No niin, se on oikein hyvää iltaa täältä Videospacein toimituksesta 16.5.2026 ja sehän on suuri ilta tänään, sillä nythän on kaikennäköistä lätkää ja mitä Euroviisua, mutta ennen kaikkea videopörssi numero 52. Oi. Puhutaan tänään vähän videokaupoista ja sitten lopussa on sitten viimeiseksi ja sitten ohjelman numeroksi vähän vapaata selailua ja sitten siinä välissäkin sitten on ensimmäistä kertaa videopörssi Visa sitten, että on vähän terottanut jälleen kerran pelijärjestelmää saakeli. Ketäs meillä täällä on messissä? Niko on siellä, sanotaan viisut kiinnostaa ja lätkä myös, näinkö on? Joo, mua ei kyllä nyt ihan kamalasti molemmat kiinnosta, mutta ei se mitään. Mua kiinnostaa videopörssi, videokaupat kyllä, ja sitä te varmaankin tulitte tänne kuuntelemaan. Mulla ei aavistustakaan, mitä Euroviisoissa on siis, niin ei mitään. Ilmeisesti Linda Lampenius Suomesta on siellä, mutta that's it, mitä minä tiedän kyllä, joo. Joo, ei mitään muuta tietoa kyllä. Ja eikä mulla tietoa, onko siellä joku jääkiekkopeli nyt meneillään sinne? Onko joku jääkiekkopeli tänään meneillään? Ja Niko, oi, kyllä Goldbarissa vielä riittää puhtia Goldbarissa. Kyllä, mä vähän odotinkin, että sieltä tulee. Kiitos tuesta todella paljon, Niko. Ja pelin henki on se, että jos tulee toi satku täyteen, niin pelataan sitten toi arpa- ja leffarallipeli, ja sitten jos oot Supersäkki-jäsen tai Superchatannut tai kanavan jäsen, niin palkinto on sitä isompi sitten, ja myös on saatavilla uunituoretta Videocop Blu-rayta vielä tossa sitten, kyllä. Kaikki muut on toisarvoista, paitsi tämä lähetys. No niin, Siri Limpsis, Niko, sieltä sitten. Saakeli, nyt on kyllä viski maistuu nimittäin. Saakeli, aika väsynyt päivä on ollut tänään, että jotenkin helvetin huonosti nukuin, mutta mä koitan nyt olla todella täynnä energiaa jälleen kerran ja puhua tosiaan tästä nyt. Ensin DVD. No itse asiassa ajattelin, että jos aloitetaan tänään retro-tietokoneista ja sitten retro-peleistä ja sitten niin kuin retro-videonauhureista ja sitten DVD, sitten Blu-ray, Laserdisc ja sitten aina lopuksi vasta VHS sitten kyllä, oi jumalauta. Huatsa, 2 euroa, jumalauta, oi, After Eight. Ai mitä After Eight? After Eight, mitä se tarkoittaa, mutta niin Suomi-Unkari, paskapeli. Hei, otetaan tässä nyt myös virkistysjuomaksi Janne S:n lahjoittamaa Haista Kusi 3 olutta. Sitten näyttäisi olevan perusolut. Ei kun koffia on tässä, joo, Dudi Karjala. Mitä, että Linda soittaa vihdoin myös seisoi. Mitä se tarkoittaa? Ja sitten pistän alustaksi tietysti Videospace tämän Kaivera-setin sieltä sitten, jota saa tuolta osoitteesta kaivera.com. Siinä on linkki siinä. Ja nyt sitten, hei, viime kerralla valitettiin, ettei saa sinne arpajaislistaan pistettyä nimeä. Pitäisi toimia kyllä nyt. Ihan varmasti pitäisi toimia, kun testasin sitten, että se on se videospace.fi kautta osallistu osoite. Niin jos ei ole vielä sinne lisännyt, ei sitä nyt aina tarvitse, mutta jos on kerran lisännyt, niin sitten mun on helpompi löytää sun nimi sitten niin tonne arpajaispalkinnon voittajaksi sitten kyllä. Rankka viikko täällä jotenkin pyhä tuossa keskellä. Joo, niin. Siis nyt oli loppiainen tossa. Ei, mikä vitu loppiainen kuin helatorstai. Tossa oli Sami ja Mätsi oli käymässä täällä sitten. Kuunneltiin vähän levyjä ja sitten eräskin katsoja tuli hakemaan arpajaispalkinnon siinä sitten samaan aikaan sitten Näitkö painoja? En mä nyt oikeastaan nähnyt painajaisia, vaan mä heräsin saakeli, se johtuu varmaan tuosta valoisuudesta. Nyt alkaa olemaan sen verran valosaa, niin sit mä heräsin joskus 4:30 ja en oikein saanut unta. Meikäläinen katteli Eyes Wide Shutin sitten siinä, aloin siinä 5 huitteella katson Eyes Wide Shutia ja sitten menin nukkuun sit vielä muutamaksi tunniksi sen jälkeen, kun se loppui, niin kyllä, no joo, ei kauhean hyvät unet, mutta kuitenkin. Hei, mitä E180 videokassette man? Linda olin. Mitenkäs toi biisi? Kiitos, hei Videocassette Man, kiitos todella paljon. Otetaan hörpyt sitten. Linda, Linda mielessäin. Vai miten se nyt menee? Joo. Eilen tuli Kuutamo-sonaatti-elokuva Yleltä.
Mikä mielipide? No kyllähän se ihan hyvä suomalaiseksi on kauhuelokuvaksi, vaikka ehkä se nyt enemmän komedia-elokuva on, mutta no, ihan hyvä sellainen. Ja Jartsa 82 heittää tätä kääriä perkelee. No niin, ja muistakaa, kun superchatti jos laittaa, tai jos oot kanavan tukija, tai uijujui, tai supersäkki-jäsen, niin jos sattuu palkinto napsahtaan tuosta arpajaisista, mitä tässä nyt on, tai leffaralli, tietovisa, niin sitten palkinto on sitä isompi. Linda, muista mua. Niin joo, sillain se menee jo. Linda, Johan Lustig, ennakkovarauksessa on kesällä Arrov tuuppaa ulos. Ja mitä tulee Arrovilta? Tää live suorastaan räjähti käynti. Alright. Haista kusikaljaa ja supersäkki viskiä, niin kyllä sieltä kuule virtaa piisaa. Ja Ande Silver heittää 2 euroa. Oh. Kova leffa, Eyes Wide Shut. Toi on muuten semmonen kanssa tommonen sitkeä huhu, että niin kun sitä muutettiin sitten Kubrickin kuoleman jälkeen. Mutta mä en oikein usko tohon, koska siis tässä oli muuten hyviä ekstroja tässä Eyes Wide Shutilla. Mä kattelin ne kaikki tänään, tai no kuuntelin, niin siis tekijöiden haastattelu, esimerkiksi Director of Photography haastattelu, niin mun mielestä just ennen kuin se Stanley Kubrick kuoli, se oli näyttänyt niin kuin, tiedätkö, Warner Brosin executiveille niin kuin final cuttia. Ja siis ne kaikki olivat tosi tyytyväisiä siihen, että niin kuin mun on jotenkin vaikea niin kuin, tiedätkö, uskoa, että sitä olisi merkittävästi muutettu. Siis sen verran sitä muutettiin, että siis kun toi MPAlle se lähetettiin se filmi, niin sitten ne sanotaan, hei, te saatte NC-17, tässä on niin rajuja seksikohtauksia, niin sittenhän kuuluisasti siihen amerikkalaiseen versioon lisättiin niitä niin kuin digitaalisesti niitä tyyppejä seisoskelen niihin bylsivien ihmisten eteen. Niin kuin, onko se 2 tai 3 kohtaa, mihin niitä lisättiin, mutta siis Eurooppaan aina tuli se Kubrickin versio kyllä. Että mä en oikein jaksa uskoa, että se olisi ollut jotenkin siis ratkaisevasti erilainen sitten, mitä niin kuin Kubrickin joku oma versio sitten, mutta mistä sitä tietää? Mistä sitä tietää? Itse heräsin 6 tunnin känniunien jälkeen 8 pyykkitupaan. No nyt uuteen nousuun. Ai saakeli, Samvan on kyllä, se on kyllä kova sissi kyllä, perhana. Mennäänkö Samvani sitten katsella Euroviisuja? Onko Samvan suuri Euroviisi-fani? Tai lätkäfani? Mutta kiitos vielä. Ja niin kuin sanottu, niin aletaan nyt kohta perkaamaan sitten Videopörssin antimia. Ja muistakaa, että siinä on se videopörssi.fi-urli. Ja sitä kun painaa videopörssi.fi kautta live-urli, niin sitä kun painaa sinne, niin periaatteessa sun lähetys on samaan aikaan mukana. No okei, mä oon tietysti, te olette vähän edellä siinä lähetyksessä. Te olette 20 sekuntia edellä, mitä te näette. Siis se leffa, se muuttuu siinä urlissa, mitä mä painaan sinne sitten, koska se tapahtuu siellä heti, mutta te ootte aina 20 sekuntia niin kuin striimissä jäljessä, mutta kuitenkin pystytte seuraamaan suurin piirtein, että missä mä menen siinä lähetyksen. Siinä sitten, ja niin, eipä siinä muuta. Sen verran ehkä voisi ilmoittaa vielä, että ensi viikolla sitten mä veikkaan, että sitten, jos ei nyt mitään ihmeellistä tapahdu, niin sitten voitaisiin aloittaa ensi viikolla sitten, ensi lauantaina 1986 vuoden leffojen perkaaminen. Mä ajattelin, että mä alan olla jo sillä lailla valmis, että voidaan ottaa ensimmäinen jakso sitten, että ai, hyvää filmiä tulossa kyllä, että ainakin Hitcheri ja Cobra ja mitä kaikkea siinä nyt sitten oli siinä ensimmäisessä setissä, ja vielä nyt en oikein tiedä, että montako näitä tulee sitten, mutta kyllä nyt ainakin 2 tulee. Todennäköisesti 3. Mutta katsotaan nyt vielä. Ja saakeli Kubrick live, jumalaude mä just mietin semmoista, siis me ollaan ton Jeren kanssa puhuttu, että pitäisi Kubrickista puhua, niin jos me otettaisiin Jeren kanssa joku niin kuin Kubrick-sarja, koska periaatteessa ei ole vaikea tehdä kaikista Kubrick-filmeistä niin kuin videokaan, koska oliko se nyt niin, että 14 elokuvaa vaan sillä on, niin ei se mahdoton ole. Sitten siihen päälle vielä live, niin olisi kyllä kovaa settiä kyllä. Samvania ei nappaa Euroviisit, eikä kyllä lätkäkään. No ei Samvani, me ollaan samiksia siinä sitten kyllä. Ja Anneko on kyllä kiekko- ja viisufani. No. Otin keskiviikkona jäykkäkouristus sekä punkkirokotukset. Sen jälkeen vielä pari päivää ihan järjetön väsymys päällä ja
vielä jäsenten kolotusta ynnä muutakin. Vieläkin vähän Toipilanakin. Kovalta. Ai jaa. Mitäs puriko sua, oliko punkki perseessä vai mitäs puriko sua Jyri joku oli jo sitten? No niin, Petrilainen, serkku on nukkunut pois. Nonne, ei onnea vaan otan osaa sitten siihen. No niin, Petri. 86, eli Uno muuttaa maalla. Joo, ei ihan vielä Uno oteta tähän ensin, että antaa Uno vielä ottaa jännitystä, mutta kyllähän mulla Uno muuttaa maalle on tossa kyllä tulossa ihan taatusti sitten. Mutta kiitos Samuan, 5 € pistetään siitä ensi viikolla todennäköisesti eka Sorsapuiston kirppis, jos sä sallii. Eli nyt vika mahdollisuus ryypät. Se on kovaa bisnestä se. Toivottavasti Samanille napsahtaa arpajaispalkinto, niin voin tuoda tiputtaan taas kirppikselle sitten Niin, joo. Alright, hei, ennen kuin lähdetään katsomaan perkaamaan noita kaikkia osastoja tässä, niin siellä oli viime huuto videopörssistä oli palautetta, mikä sitten on poistettu kyllä, että se oli jotakuinkin niin, mä en muista kuka sen kirjoitti, mutta sillä lailla, että pitäisikö sun lopettaa vaan nämä videopörssin tekemiset, koska sä et selvästikään tiedä, mikä maksaa mitäkin. Ja myös sitä, että sinä kritisoitiin, että mä oon myyjien puolella ja kannustan aina kovia hintoja. Sinänsä ihan aiheellinen kritiikki, että mähän yleensä käsittelen näitä isoimpia ja korkeimpia hintoja tietysti, koska A, ne on helpompi löytää tuosta, ja B, niin kun siis saattaa ehkä olla mielenkiintoisempia sitten. Mutta tässä jaksossa sitten ajattelin, että vähän vastapainossa käydään myös sitten ainakin DVD ja VHS ja Blu-ray-osastolta sitten, ja 4K-osastolta sitten myös niitä halvimpia sitten. Jos siellä on mun mielestä jotain todella hyviä löytöjä, niin käydään muutama semmonenkin läpi sitten, että en mä ole todellakaan kenenkään puolella näissä, vaan siis mun tarkoitus on tehdä tässä ainakin minun mielestäni paras mahdollinen ohjelma ja kiinnostavin ohjelma, mitä mä keksin, ja myöskin se kannattaa ottaa huomioon, että siis jos ei näitä jos ei myyjä saa hintaa niistä, niin eihän kenenkään kannata myydä mitään, tiedätkö, että jos kaikki pitäisi saada halvalla sitten, mutta joo, ei siis. Ja vielä sekin, että kyllä mäkin olen näitä kovia hintoja maksanut näistä, että vaikka jotain filmejä tulee lahjoituksena, niin ei se tarkoita, että saakelisti menisi rahaa filmien ostamiseen, että jos se mun käsissä olisi, että kaikki olisi halpaa, niin totta kai mä valittisin sen, mutta valitettavasti se ei varmaankaan ole. Mikäs peruna on maramaski edes? Ei, se on maramitalli. Mitalli on siellä. Martti Ahtisaari mitalli tietysti. No. Vilho tietää kaiken VHS-leffoista. No en ehkä sentään, mutta kiitos kuitenkin kehuista. Siellä Niko 75. Kiitos Niko. Cheers. Cheerilimpsis ja sitten, eiköhän nyt mennä katsomaan nyt. Lähetät chiigailemaan, kuulkaas. Vähän videopörssin maailmaa. Mulla on siellä valmiiksi säädetty nyt sitten, muistaakseni siellä oli tietokonesivu. Ei kun ei olekaan, siellä joku Vestroniko siellä on, mutta tarkoitus oli nyt aloittaa tästä tietokonesivulta. Ensinnäkin tämmönen puhuinko mä jo viimeksi, että Atari ST, STFM, kotimikrotietokone. Niin tämmönen on myyty 260 ja mä väittäisin, että mä en ole ikinä nähnyt Atari ST-konetta, mutta nyt kun mä rupesin miettimään, niin olikohan siellä retroluolassa Atari ST? Kyllä siellä varmaan oli, mutta nyt se on nähnyt kyllä jo. Miksi ei ole maailman parhaat inkkarileffat eli Thunderit taustalla? Koska minä olen katsellut ne jo. Thunderit on päässyt omaan hyllyynsä jo kyllä jo. No. No niin, onneksi olkoon elokuva maailman 500 tilaajasta. Täällä näyttäisi olevan todella kovaa grafiikkaa. Tämä jotenkin nyt hitaalla toimii nämä kuvien lataukset sitten. En tiedä mistä on kyse. Atari S. Turrican näyttää. Kenen mielestä oli Turrican ihan sika hyvä peli?
Sitten on kyllä niin historiahavinaa tämmönen IBM XT-tietokonepaketti. Ai. Tää olisi kyllä niin hieno rekvisiitta, jos olisi loputtomasti tilaa, niin tää on niinku oikein, mitä 512 kilotavua OK maalauta. Tää on varmaan jostain 85 vuodelta tai 86, 87 tai jotain, mutta hieno laite ja 305 € on maksanut kyllä jo. Tässä onko Kimmon elokuvamaailma kerännyt IBM XT tietokonepaketteja sitten? Joo, omaan kaade. Sitten on vähän uudempi kone, että Mikromikko, ai että mä tykkään tästä, Mikromikko. Muistatteko, siis mä muistan aina, siis oli Mikrobitti-lehdessä oli näitä Mikromikko-mainoksia, niin oliko se jonkin sortin, siis kotimaassa koottu tietokonepaketti. Ja mä ai saakeli, jospa meillä olisi niin paljon rahaa, niin 10 000 markkaa, niin saisin Mikromikko PC:n sitten, Pentium-prosessori ja kaikki. Ui, vois pelata vaikka Doomia tai sitten Wolfensteinia, näitä pelejä, mistä voi Nintendo-poika vaan saattoi haaveilla sitten, mutta ei meillä ollut rahaa semmosia. Mutta nyt tosiaan 545 on maksanut kyllä tämmönen masina sitten. En mä tiedä, mikä järki on niin kuin ostella tämmöisiä? Siis mä en niin kuin ymmärrä tätä, kun tää on niin kuin PC, tiedätkö? Että siis, niin, kai siinä joku järkikin on siinä sitten, mutta no, täytyy näitä kyllä. Mikromikki tai Minuutti Mikko, kyllä sen kärsi. Mikromikkohan oli Nokia. Niin, Nokialta taisi olla muuten. Siis Nokian tarkoitan siis valmistaja. En mä tiedä, mistä muuten Nokia on saanut nimensä. Sakeli, jos mulla olisi se kuva tallessa, mikä joskus meillä oli, että oli jostain kaupan seinältä oli otettu kuva, että TV28 Tuma, Noki, hyvä, toimii. Niin, että lukihärö parantaa voidaan. Noita paiskottiin Romulaarin päiviä sitten läjäpäin. Niin joo, siis näitä on varmasti mennyt niin sikana roski. Vielä yksi tietokone tässä, niin ollaan lämmittelykierros päästy läpi. 870 on tämmönen laite kuin Amiga A1200 Blizzard 1260 Turbo plus Flicker Fixer. Ole aavistustakaan, mitä tämä kirjainyhdistelmä tarkoittaa, mutta kenties sen verran mä nyt ymmärrän, että tämä on Amiga se parempi versio sitten. Mähän joskus se Amiga Live, kun pidettiin, niin siinä noin mallit käytiin läpi, mutta mä en nyt oikeasti muista, mikä ero on Amiga 500 ja Tonni 200. Varmaan se joku keskusmuistin määrä on se merkittävä ero tai jotain muuta, mutta en muista nyt enää sitten. Mutta 870, että kyllä siellä kuule kysyntää on Amiga A1200-sellekin kyllä. Vain sadepäivänä ilmoitus, ei ollut kyllä jo. Nokia, eli ei tykkää korealaisista autoista. Ai mitä, milloin Ville on saanut Supersäkki-viestit käyttöön omalle kanavalle ja muut YouTube? No siis sun pitää olla se tosiaan 500 tilaajaa. Se oli aikaisemmin, se oli 1000 tilaajaa, mutta mun mielestä se oli sillä lailla, että 500 tilaajaa ja sitten 1000 katselutuntia piti olla. Onko se nykyään sillä lailla? En mä tiedä montako katselutuntia sulla on, mutta niin se pitäisi vielä saada täyteen sitten. Ja sit sä voit tehdä se hakemuksen sinne ja sit sun täytyy syöttää verokortit ja kaikkea semmoista. Mun tietääkseni sitä ennen ei saa sitä käyttöön vielä. Eli verokortti pitää olla tai sitten Y-tunnus. Niin, että ne voi maksaa. Joo. Mulla oli 1200, se tuli vähän myöhemmin, sillä oli peliä jonkun verran, joka toimi vaan Tonni 200. Ai jaa, okei.
Jaa, en tiedäkään, että on ollut, onko se vähän semmoinen tapaus, kun oli silloin, kun oli Commodore 128, eikö niin? Commodore 128 ja sitten Commodore 64. Airolla sanoi, että noilla vanhoilla koneilla on parempi pelata niiden aikakauden pelejä, kun uusilla koneilla täytyy käyttää jotain virtuaalikoneelta, joka ei toimi niin hyvin kuin aitokone. Joo, eli vähän sama kuin vähän niin kuin emulaattorihomma. Niin joo, siis mä ymmärrän. Eli eikö nykyään käytetä jotain DOS-boksia ja jotain semmoista, että sä voit säätää sitä, että miten se pyörii sitten. Joo. Joo, sitten mennään katsomaan sitten vielä tähän samaan hintaan sitten, kun on lämmittelykierros, niin sitten toinen lämmittelykierros ja katsotaan vähän, oliko täällä jotain hyviä retropelejä sitten, semmosia, mistä minä ymmärrän jotain, en mä nyt ihan kaikkea ala käymään läpi, eikä tää nyt on tarkoitus, tää on kuitenkin leffa-ohjelma, niin ei keskitytä niihin nyt niin kauheasti, mutta kyllä siinä mun mielestä on jotain hauskaa näitä pelejäkin sivuta. Esimerkiksi Ghostbusters 2. En nyt kyllä tiedä, että onko mä edes pelannut tätä Activision-peli. Se aina lupaa hyvää, kun on kuusnepan peli, niin ei ole mitään kuvia. Ei kun on siellä, sehän ei se ole kuusnepan peli, ei kun on se kuusnepan kasettipeli, niin siellä on jotain takakansikuvia, tosi pieniä, mutta isoimmat kuvat on itse elokuvasta sitten. Joo, onko joku pelannut tätä Ghostbusters 2? Sitä ensimmäistä kyllä tuli renkattua vaikka kuinka paljon kyllä. Joo. Sitten kattokaas toinenkin jatko-osa sitten Gremlins 2 Amigalle. En ole kyllä tämmöisestäkään pelistä kuullut ikinä yhtään mitään. Ja hyvin vaan takakannessa on ovelasti vaan tästä Amigan Gremlins-pelistä, niin on jälleen kerran vaan kuvia niin kuin elokuvasta. Miltähän tämä peli näyttää sitten itse kyllä. Tutipuntti on pelannut niin Ghostbusters, joo, siis kaikki varmaan on pelannut tätä ensimmäistä Ghostbustersia, mutta en kyllä muista kakkoista pelanneeni. Mutta mä oon nähnyt sitä AVGn video, mutta mä en tiedä, onko toi kuusnepan versio samanlainen mikä Nessillä sitten. Että noi takakansikuvat on yleensä eri koneen kuvia. Tossakin oli varmaan Amiga. Joo, siis mä kiinnitin huomioon tässä Ghostbusters 2, niin ei kuusnepalla näin hyvää grafiikkaa kyllä ollut, mitä täällä näyttäisi olevan niin kuin tuo pienissä kuvissa, niin vähän kuulostaa kyllä sumutuksesta nyt. Niin, hei, oi, nämä oli kyllä niin hyviä. Mä muistan Rampalla pelattiin. Just tää Konami Arcade Collection ja sitten Gold, Silver, Bronze. Oliko se noin urheilupelejä? Niin näitä tuli kyllä pelattua kyllä. Mitäs tossa oli? Jailbreak. Joo, Jailbreak. Se oli ihan sikahyvä se Jailbreak. Se oli Särkänniemessä oli siellä pelihallissa oli toi Konamin Jailbreak. Sakeli, sitä voisi joskus striimissä pelata. Se oli niin hyvä. Mennään poliisilla, pitää ampua rosvoja, jotka on kadonnut vankilasta kadulla. Ja kerää sinkoja ja konepistooleita ja kaikkea, mitä siellä oli. Ihan sikavaikea, mutta sika hyvä. Sain joululahjaksi tuon pelin. Minkä pelin? Siis Gremlins 2 vai Ghostbustersin vai Konami Arcade Collection peli. 32 € on tästä. Niin, ne oli kasetteja. Hei, good luck with that, että saakohan näitä enää nykyään toimintaan. Niin, että, no, kyllä siellä varmasti on kasettipeliä harrastajia, joilla on ihan arkipäivää ladata 15 minuuttia kasetilta peliä kyllä. Ei juman kautta, Niko heittää 5. Harmi homma, kun pitää lähteä radalle. Kehu edes kerran Tappava salaisuusleffa, se on moro. Mihin radalle sä meet, mutta kyllä Niko, sinä olet oikeassa. Tappava salaisuus, Fire Down Below. Se on niin kova peli, ettei ole mitään järkeä edes, että ei peli, vähän väsynyt, sori. Niin kova Steven Seagal-elokuva, ettei mitään järkeä. Harmi, että siitä ei ole Commodore 64-peliä. Minä ainakin olen sitä mieltä, että Tappava salaisuus on täyden 10 elokuva. Tai ainakin 5/5 € kyllä. Mihin radalle sä meet? Mikä rata? Ravirata.
Nyt on kyllä kovat kisakatsomat meneillään. Lätkää, Ice Skate. Niin joo, tänään on se Ice Skate. Oliko se niin, että Apassi sanoi, että se menee Ice Skatesia kattelee? Joo. Niin sehän on tuo Nokia-areenalle. Ainakin mun velipoika sanoo, että menee Nokia-areenalle kattoo, kun äijät hakkaa toisiaan. Päitä lentää, verta roiskua katsomaan. Irtojäseniä ja irtopäitä lentää vaan, kun äijät hakkaa niin vitusti. Joo. Mutta oliko sitä nyt niin puhetta, että toi Apassi meinasi lähteä kanssa sitä katsoa? Mä en nyt oo hetkeen aikaa jutellut Apassilla, mä en edes muista enää, mutta joo. Sitten oli 38 eurolla Leisuresuit Larry Passionate Patti Does a Little Undercover Work. Joo. Moneskohan Larry-peli tää on? Ja onks tää nyt sitten Amiga? Eiku Macintosh? Joo. Se on jännä, kun toi Macintosh, niin missä vaiheessa sitä alettiin kutsuun sitten Applex? Vai oliko Macintosh erikseen? En mä muista. Kattelin tänään Sam Raimin uusimman, aika paska. Niin oli kyllä, joo. Siis semmonen niinku ihan, joo, kädenlämpöinen 3 tähteä, siis tämä Send Help. Mä tein siitä videonkin tossa, oliko se vuosi sitten vai koska se oli sitten? Ei kun se taisi olla ihan tämän vuoden alussa. Moniko muuten teistä oli otti sen Finkino Plus jäsenyyden? Luin, että Tapparan salaisuus. 3 eri kenellä muulla on 3 näytön taktiikka siellä niin muuta kuin Veli-Pekalla, että tulee kaikki pelit samaan aikaan. Toivottavasti ainoa missä on ääni on Video Space. Kunnolla rottaa oli, kun takakanneisilla laitettiin kuvat pelin arcade-versiosta. Joo. Uskomatonta kusetusta kyllä, ei saakeli, ei niinku mitään järkeä kyllä. Mutta joo. 209 ihmistä silti katselee, vaikka maailma on täynnä erilaista viihdettä sitten tuolla. Maailman turut täynnä. Joo. Missäs mä olin? Muutama pelijuttu vielä tässä. Lämmitellään. Ai että Spy vastaan Spy, tää oli niin legendaarinen peli. 49 € sitten Atarille oli sitten 86 vuodelta. Eli tähän perustui siihen Mad-lehden niihin sarjakuviin. Mä en oo kyllä Atarilla tietenkään tätä pelannut, mutta kyllä tätä tuli hakattua ihan sikana kuusnepalla. Tää oli jotenkin sika hauska peli, kun pystyi tekemään ansoja ja sitä pystyi kaksin pelaa ja sitten pystyi tekemään ansoja. Tiedätkö? Ja se oli hyvä musiikki kanssa. Sitä tuli kyllä höylittyä. Mutta en ole kyllä ikinä muista, että olisin tämmöistä pakettia siihen kyllä näin. Joo. Alhaalla pyörivä teksti ei näy kokonaan. Jaa. Onko se päässyt vähän luikahtaan tonne? Tää on niin pienellä tää mun meikäläisen ruutu tässä, niin mä en oo. No, ei se näköjään ihan koko. No ei, no hyvä kun sanoit. Mä pystyn sen helposti siirtämään sen tosta. Avataan se tosta toi lukko. Joo, pieni hetki. Pitytään kanssa. Pitu. Satana on. Noin. Onko se nyt vähän parempi sitten? Joo. Hyvä kun sanoit. Kiitos. Kyllä se nyt varmaan sai selvää, mitä siellä luki, mutta kuitenkin. Tuo oli kyllä hauska kaksinpeli, kyllä. Ice Cage, Euroviisut ja Ville Livet. Ja olutta nyt on kontenttia, sanoo Henksu. Hyvä Henksu, yeah. Henksu vetää tiukkaa settiä. Ja varmaan kaikki muukin. Ja muistakaa, jos te olette 2 ruudun käyttäjiä, että teillä on kännykkä vaikka siinä, niin te pääsette sitten tuosta QR-koodista meneen tänne live-sivulle, joten te näette, kun tämä myyntikohde vaihtuu siinä sitten vähän ehkä aikaisemmin sitten, niin pääsette. Voitte interaktiivisesti seurata sitä siinä sitten. Joo, Lemmings. No niin, onko elokuvien maailmassa pelannut Lemmingsia sitten?
Psygnoksiksen peliä. Kyllähän tätä tuli pelattua muistaakseni Matchilla Amigalla. Hei, taisi mulla muuten olla Super Nintendollakin tämä Lemmings sitten, että 56 € siinä näyttäisi olevan aika hyvässä kunnossa tämä paketointi tässä, että ihan mintin näköinen paketti, että siinä on kyllä varmasti hyvä keräjän matsku, että 14 € lähtöhinta ja sitten 56 € on päädytty sitten tähän kauppoihin sitten. Joo. Jep. Ai vitsi, tää oli niin hyvä. Siis uskokaa pois, 80. Mulla oli tää ihan sama, Ossilta ostin. Mun kaveri Splatteri Ossi, jolla oli aina kaikki Splatteri-elokuvat, niin mä ostin siltä silloin Commodore 64. Ja oli nimenomaan Ultima 5 ja siinä oli kaikki noi kirjaset ja kartat mukana, alkuperäinen peli. Vittu, sitten Jaana Vileen saakeli heitti sen roskiin koko setin sitten. Voi perkele. Mutta 80, osta heti, hintaa on mennyt ja mun mielestä saakelin siisti paketti toi kyllä, että siinä on kaikkia näitä tilpehööriä tällä. Vähän niinku nykyään justiin on näitä limited editioneita, missä on kaiken näköistä vipstaakkelia. Niin. Ja on hyvä pelikin kyllä, se täytyy sanoa. Joskin Amiga-versio oli ylivertainen, koska siinä huomattavasti vähemmän tarvi ladata sitten. Että. Ja siinä oli musiikkikin Amiga-versiossa. Muistaakseni tässä 6-nepan-versiossa ei ollut musiikki. Airola sanoi, että mulla oli tää kanssa. Oi. Tepataatti katsoo vaan videospacea ja juon viskiä jäätelöpallar. Wow, siis nyt täytyy kyllä antaa Tepataatille kyllä omaperäisimmän juoman palkinto. Eli siis jätskipalleroita viskissä. Joo, Lemmings oli hauska pulmapeli kyllä. Mulla pyörii vaan telkussa Indy 2026 Mekum autohuutokauppa. Ei kiinnosta muut. Toivottavasti Videospacekin pyörii jossain. Mutta hei, Indystä puheen ollen sitten oli tämmönenkin myyty sitten kun Indiana Jones ja Fate of the Atlantis sitten, joo. Siis mä varmaankin oon maininnut tästä aikaisemmin, mutta siis mä olisin niin halunnut pelata tätä silloin killinä, tätä seikkailupeliä, mutta ei ollut ei ollut tätä. Ja vittu, en ole tähän päivään mennessäkään kyllä tätä pelannut sitten. Että. Ja kuuleman mukaan ihan sikahyvä peli kyllä, että Amigalle tää oli. Ja oliko se PC-kin versio sitten olemassa sitten, jossa oli semmoinen VGA-grafiikka, jos nyt en väärin muista sitten, mutta tämä tarvitsee 1 megatavun muistia, muuten on turha yrittää edes pelata kyllä. Gauntlet oli hyvä peli aikana, kyllä. Gauntlet oli ihan sika hyvä. Ja varsinkin arkadessa. Ja muistaakseni ainakin tuolla Tampereen Siperian siellä, mikä se nyt se on se lasersotamesta tuolla. No, niin, mutta siellä Siperiassa on se pelihalli, niin siellä on mun mielestä Gauntlet arcade-peli. Se on ihan sika hyvä kyllä. En jäätelö, vaan jääpallo, siis pallonmuotoinen jääpallo. No, okei, mä vähän ihmettelin kanssa, että joo. Mutta hei, tää oli hieno peli. 130, varmaan on harvinainen. Match of Gallios. Tää oli Blackpexillä pelattiin tätä MSXlle. Tää oli ihan sika hyvä musiikki tässä ja sitten siis tää on peli, mitä ei ollut millekään muulle koneelle mun tietääkseni. Mentiin satella ritarilla sitten niin kuin ympäri sitä linnaa ja sitten niin kuin sanoin, sika hyvä musiikki ja hyviä bosseja ja mitä kaikkea siinä. Joskus mä etin, että mikähän se peli oli. Mä en oo kuvitellut tätä. Ja sit mä joskus löysin sitten joku YouTube gameplay-video, Match of Galios. Niin. Onko siellä joku, joka on joskus pelannut Match of Galiosta? Ja viimeisenä pelinä sitten, vanha kunnon. Mikä se voisi olla? Tiidi. Kyllä, Uno Turhapuro muuttaa maalle Amersoft kasettipeli. 200 €, 199 lähtöhinta, joten 200 €
muistetaan se, että se levykeversio on mennyt niin kuin ihan sikakovalla hinnalla, mutta onhan tämä melkein ulkoisella habituksella melkein samanlainen sitten kuin se toi levyasema-versio sitten. Ja kyllä me tätä tullaan tänä vuonna vielä pelaamaan, älkää siitä yhtään epäilkö sitten, mutta ei nyt tänään varmaankaan sitten. Siellä on vielä tommonen takuukortti sitten, että mitä tässä lukee, että palauta tämä osa Amersoftille asianmukaisesti täytettynä heti ostotapahtuman jälkeen, jotta takuu astuisi voimaan. Joo, okei, mä voin vittu pistää takuun, että hei, vittu, tää on täyttää niin kuin hermojen menetystakuuta siinä. On taattua, että hermot menee kyllä. Tusker oli parempi indie-peli kuin mitään yksikään Indiana Jones-peli koskaan. Mikä on Tusker? En tiedä. Mistä tulee nimi Black Pexi? No sen nimi oli Pekka ja sitten se pukeutui aina mustaan, niin se oli Black Pexi. Ja kuunteli black metallia muistaakseni. Black Pexi. Black Pexi näkyy meidän elokuvassa Verirahat. Se on se yksi jätkä, mikä tapetaan kirveellä sinne alikulkutunneliin. Pää hakataan irti kirveellä. Niin se oli Black Pexi. Ja kyllä, siinä kohtauksessa hänellä on mustaa päällä. Joo, ei toimintatakuuta, että niin kun siis ei ole voitu testata sitä sitten kyllä. Takaan, etten enää koskaan katso sinua pelaamassa Unoa. Minkä takia, veli-Pekka? Ootteko käynyt Pinball Unionissa? En ole käynyt, mutta sehän on ihan lähellä tässä, missä mä asun, mutta siis ei ole kyllä ikinä käynyt. Tarvitsisi siellä joskus käydä. Mitenköhän se on auki? Että onkohan mä ymmärtänyt oikein, että se on jotenkin auki vaan sillain niin kuin pyynnöstä tai jotain? Voi olla, että mä oon ihan väärin käsittänyt. Okei, se oli retropelit sitten ja sitten kuulkaas, mennään tällä lailla asteittain kohti herkkupistettä niin sanotusti ja katsotaan seuraavaksi sitten vähän näitä vanhoja kunnon retrovideolaitteita sitten. Valittakaa vaan, pistäkää sinne, että oot kyllä helvetinmoinen paskahousu, jos tää on niinku huono järjestys teidän mielestä sitten, että jätetään noi leffat sitten vähän myöhemmin. Kattokaa, tässä on kyllä sairaan siisti videonauhuri. Ai että, sopis mullekin kyllä. Siis tää on tuonne vähän niinku C-kasettinauhurin näköinen, että siis tommonen, siinä on oikein kannettava kahva ja kaikkea, että Versatile Video Recorder. Onko siellä Jyrillä tämmönen? Ai että, siinä on, mä katsoin, että oliko siinä Super VHS, mutta ei nyt sentään, että mikä saakeli toi tommonen liitin on, toi video, toi ei ole komponenttiliitin, vaan se on komposiittiliitin. Toi on se samanlainen, mikä mulla on tuossa V2000 soittimessa. Mä en millään muista, mikä toi tommonen vanhanaikainen videoliitin on tommonen, mihin menee tuo vähän erilainen pää sitten kyllä. Ai se on perjantaisin ja lauantai-iltaisin auki se Pinball-uni. Kiitos tiedosta. Ehkä joskus pitää mennä käymään siinä. Mutta tää olisi kyllä 40, mutta tyydyttävä kuntoinen kannettava videonauhuri. Kelaus toimii ja kuva tulee näkyviin. Kuvassa kuitenkin toistuu pieni häiriö eikä trackin säätäminen vaikuta asiaan. Kertoisi se mulle varmaan vähän kertoisi siitä, että siinä on joku kuvapäässä jotain pientä häikkää sitten. Ei ole S-video. Toi on se toisenlainen komposiittiliiti. Se on erilainen se pää. Joo, tää on justiin semmonen, niin kuin Jyri tuossa arveleekin, että siis semmonen niin kuin pistetään olalle kannetaan. Ja tossahan näkyy olevan liitin sitten tuolle kameralle, että se on vähän tommonen S-videon näköinen liite. Mä en usko, että se on S-video liitin kuitenkaan, vaan samalla on vähän niin kuin tommonen, miksi se sanotaan, tommonen mikrofoniliitin, XLR-liitin sitten. Joo, mutta ei tää näytä kyllä tätä Super VHS-laite, kyllä ei niinku pätkääkään sitten. Sitten on toinen sairaan siisti vanha sotaratsu, vanha kunnon Betamax-nauhuri ja on kyllä kunnon mololaite perhana. Oi, mitä herkkua, varmaan painaa ainakin 50 kiloa. Tommosen kun heittää mummon päähän parvekkeelta, niin taatusti joutuu istumaan linnaan kyllä murhasta saakeli. Joo, siellä on sitten vielä kauhea määrä kaikkia säätöjä sitten ton paneelin alla ja no liittimet on nyt sitten vaan tietysti
Video out ja video in sitten, ja onko tässäkin nyt siis samanlainen toi kummallinen liitin sitten, audio out, audio in, eli monolaite on kyseessä sitten. Joo, ja nämä ei ole mitenkään älyttömän siis mullakin on toi kannettava Betamax, niin pelkästään se keskusyksikkö varmaan painaa joku enemmän kuin 5 kiloa kyllä. Joo, että nämä ei ollut niinku ihan niin kannettavia laitteita, jos tuossakin vaikka jos kuvataan joku elokuvateatterin arvostelu Apassin kanssa, niin siinä olisi jo vähän efforttia, kun lähtee tuommoisen nauhurin ja sitten kameran kanssa niin tuohon Koskikeskuksen eteen kuvaan, niin se on ihan niin kuin joku TV-porukka olisi kuvaamassa. BNC, joo, se taitaa muuten olla, BNC-liitin, joo. Se kannattaisi muuten munkin lukea joskus välillä näitä ilmoituksia, niin sehän siinä lukisi kyllä sitten hyvin. Paino, kevyet 17 kilogrammaa. Malautat. Tää on kyllä peto. Tää on peto. 60. Vuosia poissa käytöstä, koneisto ainakin jäykkä. Lataus toimisi, mutta ei jaksa. Toimii hieman avustettuna. Joo, kuulostaa huonokuntoiselta sitten, että ehkä joku niin kuin videolaitteiden laittaja niin saattaa saada siitä toimivan kalun sitten, mutta sitten on toinen siisti, Sanyon Betamax-nauhuri, jumalauta, tää on futuristinen laite, jumalaude, jumankaare, mikä kaunotar siinä on, Betacord videokassette recorder, mikä on Betacord, jumalaare. Joo, nauhuri on testattu toimivaksi perustoiminnolta PlayStop, kelaus ja eject, eri liitäntöjä paljon. Ja eri namiskoita joka lähtöön kyllä, joo, on mahtava kyllä. Tässä ei ole HDMI-liitintä kyllä, sen voin sinulle taata kyllä, ystäväiseni Henksu. Ennen miehet oli rautaa, kyllä. Ennen oli videot rautaa. Mikäs tässä ei ole painoa, mutta veikkaan, että painoa ja se toimii. Painoa on kuitenkin ehkä just saman verran sitten. Myydään as-is-kunnossa, koska käytössä on vanhaa elektroniikkaa. Sitten on hei vähän modernin, tää on viimeinen nyt videolaitteista ja JVC SVHS HR S6600 nauhuri. Mä oon tainnut antaa vastaavanlaisia laitteita peräti 2 arpajaispalkintona aikanaan pois. Joskus mulla oli tää ja siis mun täytyy sanoa, että mun omat kokemukset kaikista JVC-nauhurista, että ne on ihan paskaa saatan. Siis suuri ongelma näissä JVCissä on se, että ainakin niissä kappaleissa mulla on, niin tracking ei yksinkertaisesti, se ei vaan suostu toimii. Se ei vaan niin kuin, siis joissain kasetissa se ei vaan toimi. Se niin kuin menee, aina se on vaan niin kuin automaattinen tracking ja se aina niin kuin, mulla on vaikka kuinka paljon kaappauksia, mitä mä oon noita VHS:ia kaapannut, niin aina niissä on stereoääni. Hirveä pörinä kuuluu siinä, koska en mä oo huomannut sitä, että se ääni pörisee. Sitä olisi pikkusen pitänyt trackingia säätää, mutta se on siinä. Kaikki tuon ikäiset laitteet pitää huolta konkat lopussa. Jos sattumalta toimii, niin toimii ainoastaan, jos käyttää aktiivisesti. Niin, ja ne oliko siinä sillä, että se kuivuu jotenkin ne kompressorit ja sitten ne halkeilee ja näin. Year 2000 compliant. Eli sitten kun vuosituhat muuttuu, niin se myös toimii senkin jälkeen vielä sitten. Mutta onkohan se, kiinnostaisi tietää, että onkohan toi Year 3000 compliant. Hei, katsotaan sitten, nyt kun ollaan tässä, niin laserdiskejä. Arvokkaas kuinka paljon laserdiskejä oli myynnissä nyt. Tänä kautena nyt sitten 7. päivä huhtikuuta viiva tähän päivään, niin tasan 0 Laserdisc-levyä ja sitten 0 Laserdisc-laitetta oli tässä osastossa. Mutta lohdutukseksi voidaan nyt ehkä katsoa Ruotsin Traderasta muutama siisti laserdiski sitten, koska sitäkin se kritiikki silloin valitti, että mikähän siinä on, että sä toivot, että Suomessa pyydettäisiin tosi paljon laserdiskestä. En suinkaan. Mä mielestäni puhuin silloin, että Suomessa ei yksinkertaisesti ole semmoista samanlaista laserdisk-keräilykulttuuria, että täällä olisi niin paljon laserdisk-kauppaa.
Ei siis mun mielestä mä oon sanonut, että mun mielestä on tosi kiva. Tiedätkö, jos nyt itsekin haluaa mennä ostaa laserdiskejä, niin sitä ei tarvitse pulittaa niin paljon, että saa aika hyviäkin kyllä. Toisin kuin esimerkiksi Ruotsissa on aika paljonkin. No nyt ei ole mitään kauhean erikoista, mutta katsotaan tästä muutama sitten. Esimerkiksi, mun mielestä ihan hyvä hinta tää Back to the Future, 2 ja 3 japanilaisina laserdiskeinä, niin 26,57 € sitten. Ostaisitko sinä nämä? Ja hei, sitten tässä on siisti Terminator-setti. Olisin voinut vaikka ostaa ja ei ole paha hinta, 24 €. Siis tätä mä just tarkoitan, että siis että Suomessa ei ole tämmöistä laserdisk-kulttuuria, niin siinä on sekin huono puoli, että ei Suomessa ole tämmöisiä myynnissä. Että niinku, mä veikkaan, että Suomessa tämmöisetkin tuotteet menis kyllä varmasti kaupaksi. Joo, mun pointti ei suinkaan ollut niin kuin peräänkuuluttaa kalliita hintoja, vaan niin kuin todeta vaan tämmönen asia, että Ruotsissa on hieman erilaista kuin täällä. Blade Runner, Balderunner, ai, Harrison Ford, ja on kyllä niin sairaan siisti Warner Home-videon japsi laserdiski, ettei mitään järkeä kyllä, vai mitä ootte mieltä? Harrison Ford is Balderunner, ja tässä varmasti on sitten kyseessä on teatteriversio, missä on siis tää kertojan ääni sitten. Se on ihan totta, justi niin kuin Veli-Pekka sanoo, että Suomessa ei yksinkertaisesti saa vaan hintaa noista niin kuin vähänkin erikoisimmista laserdiskeistä, varmaankin. Ja siis se on ihan saletti just niin kuin Tapukissa sanoo, että ainakin minä itse, jos mä nyt satun laserdiskejä ostamaan tai Eismanin vaikka niitä lähettelee, niin ne on tosi siistejä, kun siis nimenomaan kansien takia, koska nämä on niin sairaan isoja ja siis LP-tyylisiä. Kattokaa nyt tätäkin. Ai että kun on sairaan siisti, vai mitä olette mieltä? Japsi, Mad Max, tää on Beyond Thunderdome. No ei vaan, on tää siisti silti, mutta ei elokuva nyt niin hyvä, mutta kuitenkin niin laserdiskinä siisti 34 € kyllä, että en kyllä usko, että ikinä Suomessa saisi tuommoista hintaa kyllä joo. Kympillä saa ihan hirveälaatuisen SCART HDMI muuta. Joo, mä oon ainakin tullut siihen lopputulokseen, että mulla joskus on varmaan 2 niitä muuntimia ollut, ja ne ei vaan ollut kauhean hyviä kyllä. Ensinnäkin se semmonen niinku, niissä muuntimissa on aina niinku joku tämmönen toiminta epävarmuus, että koskaan ei oikein tiennyt, että se joskus toimi vähän niinku sitä huvittaa. Ja silloinkin kun se toimi, niin sit oli aina jotain niin kuin jossain yläkulmassa joku häiriöjuova menee. Ja ei kyllä ei saa kelittää. Varmasti näitä on tosi hyviäkin, mutta mä en ole vielä semmoista nähnyt. Siinä on labyrinttiä, on taas hieno kansi. Kyllä 80-luvulla osattiin, mä oon sitä mieltä. Filmikin on aika hyvä kyllä omassa lajissa, ei se mitään. 35 € on Traderassa myyty sitten tämä. Mutta nytten sitten, oi, siinä olisi kyllä niin hieno Friday the 13th Part 6 Jason Lives, oi kattokaa nyt mikä kaunotar. Stereo laser videodisk sitten, että tätä mä just tykkään, että jos laserdiskissä on tämmönen niinku customikansi, että siinä on niinku sillä lailla niinku ettei ole mitään tosiaan reunoja, vaan niin kuin on ihan tarkoituksella tehty niin kuin laserdiskin kokoinen, niin ehdottomasti tämä kelpaisi kyllä hyllyyn, ehdottomasti. Mutta maksaisinko mä 42 €, niin ai saakeli, se saattaisi olla vähän tall orderi kyllä. Niin, kyllä Mad Max Thunderdome on ihan hyvä siihen asti, kun ne kakarat tulee ruutuun. Pitäisi hankkia kyllä Laserdisc pyöritin, kun löytyy Japsi-julkaisut, jota olisi kiva katsoa. No, mähän satuin saamaan siltä työkaverilta, sen toimivan soittimen ja mun täytyy kyllä todella isoksi häpeäkseni myöntää, että mä en ole vielä tähän päivään mennessä katsonut yhtäkään laserdiskiä, siis sillä niin kuin kokonaan elokuva. Mutta sen mä voin sanoa kyllä, että tässä on elokuva, mitä mä en ole koskaan nähnyt. Tää on mulla katsomislistalla ja sitten siellä oli myös se Kulli.
Eli Cool the Conqueror, niin mikä tuli Antti Koolta, niin sekin on mulla katselulistalla sitten, mutta jonain päivänä mä kyllä junttaan sen sinne sisään ja sit mä kattelen tän varmasti täydellisen hyvän elokuvan sitten, Fair Game. Joo. Mun täytyy kyllä sanoa, että siis pieksee kyllä ihan mennen tullen, siis ihan minkä tahansa muuttimen, siis kun on toi Panasonicin toi HDMI-liittimellä varustettu soitin, niin siis se on todella hyvä skaalaa ja upscalaa ja siis toi VHS-kuvalle kyllä, että voihan niitä hyviä muuntimiakin olla, mutta mä en kyllä löydä mitään huonoa sanottavaa siitä siis sisäänrakennutusta HDMI-skaalarista. Fair Game on sentään hupaisaa juustoa. Niin mä oon ymmärtänyt kyllä. Sitten vielä hei yksi laserdiski Svedumaasta. Monster Squad. Joo. Onkos kukaan muuten katsellut Monster Squad-elokuvaa, eli Fred Deckerin ensimmäinen elokuva, eli oliko se tää oli Night of the Creepsin jälkeen tehty, niin tästä puhutaan sitten tuolla VHS-osastolla sitten vielä tarkemmin sitten, että se ainakin aika pienelle huomiolle on jäänyt tämmönen, vähän voisiko sanoa Goonies-tyylinen tämmönen nuorten kauhuelokuva. Mutta Svedumaassa on maksettu 55 euroa ja 60 senttiä tästä Laserdixistä. Laserdix. Joo, mutta siinä oli vähän Laserdixiä. Suomessa ei tosiaan yhtäkään myyntiä nyt ollut tässä ajassa sitten, että katsotaan sitten, kun pyydettiin kerta myös halpoja, niin mikä on sitten ollut tosi halpoja löytöjä sitten? Okei, Ruotsin maasta. Die Hard with a Vengeance, hienon näköinen japsi laserdiski. Ei se mitään, kyllä mulle kelpaisi. 4 euroa ja 55 senttiä. Bruno Reichsek, oi, just became member, yes, Bruno Reichsek, yeah! Tervetuloa ja muista tulla Discordin serverille, jos et ole vielä ollut siellä, lue teksti tosta, kuvausteksti, että miten sinne tullaan sitten, niin tervetuloa kyllä, helkkaristi jees. Se oli yksi ainakin löytö sitten, ja hei, tässä oli kans japsi, Indiana Jones ja Temple of Doom. Olikos mulla tää sama versio? Mä taisin sillä 10 ostaa sieltä retropelimessuilta. Muistanko mä oikein? Mutta jotain semmoista oli. 6 euroa ja 37 senttiä. Hieno kansi ja Samperi siisti kyllä Samperin siisti kansi kyllä. Tähän mä höpisen tässä. Mutta näitäkin on mun mielestä mulla on tää Thunderballin myrskypallin japsi ja toi Obi-Stripella varustettu, niin juurikin tää, ja tässä on aina toi kun se Warner Home-video, ja sitten jotenkin noi reunat on, vaikka mä sanon, että mä tykkään enemmän niistä, missä ei ole reunoja, mutta jotenkin Warner Brosin äijät on osannut kyllä tämän reuna-gamingin kyllä hyvin sitten, mutta maksettu 9 euroa, se on aika lailla semmonen Suomi-hinta kyllä. Ja vaniljapullo heittää, Suomi voittaa, mutta äänestäkää viisuissa Bulgariaa. Niin, siinä kuulitte, Bulgariaa äänestäkää. Voi juman kautta, mä en oo ikinä kyllä elämässäni äänestänyt mitään Bulgariaa kyllä missään, tai en mitään Euroviisoissa kyllä. Tradesta myyjällä on useita. Vois sitten joskus kattookin Traderasta sillä silmällä sitten. Mutta mennään sitten nyt tähän julisteosoitteeseen ja tosiaan tai julistekauppoihin sitten. Tosiaan nyt on vähän erilainen tämä järjestys. Toivottavasti tämä on mieltä lämmittävä järjestys. Vähän vaihtelua välissä. Ja nythän ei nyt ihan mitään älyttömän ehkä kenties nyt sillain päräyttävää. No on tässä aika hyviä, mutta niin kuin ei sillä lailla, että ei ollut mitään ehkä niin korkeita hintoja, mikä varmaan on ihan positiivista tai sitten negatiivista, riippuen sun perspektiivistä. Mutta ensimmäisenä tässä on Harrison Ford.
Balderunor. Ja mä tykkään tästä Metropolis 2020. Well. No, mä en nyt tiedä, onko toi nyt Metropolis 2020. Tavallaan se on ihan hyvä. Tavallaan se on ihan kiva suomalainen nimi, mutta mä en kyllä tiedä, että se olisi missään muussa kuin suomalaisessa julisteessa tota nimeä käytetty. Metropolis 2. Ja tästä mä tykkään kanssa, että tässä lukee tää, että erään Nexus 6 kaimat ovat ylivertaisia voimissa ja taidoissaan. Älykkäitä kuin heidän luojansa. Kaimat ovat orjatyöläisiä, joiden avulla ihminen tutkii ja nauttii uusia planeettoja. Ei kun asutti uusia planeettoja. Erään Nexus 6-yksikön verisen kapinan jälkeen kaimat julistettiin lainsuojattomaksi maassa. Erikoispartiot, kaimaanit. Komennettiin tappavaan maahan tunkeutujat varoitukset. Siis, okei, mä oon nähnyt tuolla Niagaran elokuva-arkistolla, mä oon nähnyt tämän Blade Runnerin, sen suomalaisen teatteriversio. Siinä todellakin Replicants, ne on käännetty kaimat. Ja ilmeisesti tää just Blade Runner oli käännetty kaimaani. Niinku, tätä mä en hyväksy. Mä voin hyväksyä Metropolis 2020, mutta mä en hyväksy Kaimaania. Toi ihan, siis todella paska käännös. Todella helvetin typerä ja siis ei toi kerro mitään niinku. Kyllä tänä vuonna tulee voitto kotiin. Pistin 10 Suomen voitolla. Onko näin? Tässä kuussa sitten tykitellään, kun viikon päästä loppuu huudot. Mitä sä tarkoitat, Jari Meistamo? Lopetatko sä nyt sit myyntihommat sit kokonaan vai? Olikos tää sun myyntis sitten tämä Metropolis 2020? Täällä ei näy noita myyjiä. Kyllä mä en saa näkyville, mutta ilmeisesti tää nyt on tää API-lisenssi on sillä lailla, että ei saisi niin yhdistää myyjää niin kuin sillä niin. Mennään nyt sillä sitten. Mutta Oulusta on se myyty kyllä sitten. Kaimaanit sitten, joo. 81 € oli Kaimaanit ja sitten on aika siisti luotikuja. Siis mä en tiedä kuka tämän julisteen on maalannut, mutta tää on niinku ihan sairaan siisti. Tää kyllä täytyy se myöntää, että Genom Gulregnet. Jari Miestä mä sanon, että 2 alkupään julisteessa jälkimmäinen. Ensimmäistä puuttuu noin yläosan tekstit, niin nämä kaimaanit. Toihan on just siisti, kun siinä on toi kaimaaniteksti kyllä. Genom Gulregnet. No niin, luotikuja. 80 lähtöhinta ja on myyty Helsingissä sitten 82 € hinta. Tää on muuten semmonen Clint Eastwoodin filmi, että siis mä oon nähnyt tämän joskus ihan sikakauan vaan yhden kerran. Tekis mieli kyllä nähdä uudestaan kyllä. Pähä juliste on kyllä ja pitäis kyllä se nähdä uudestaan. Okei, Plade oli Jarilta ja en ole lopettamassa, mutta listailut loppu. Ai, mitä tarkoitat siis, että et lisää uusia vai? Mutta kattokaas tätä. Muistatko elokuvan Halloween naamioiden yö, joka vei sinut kauhun äärirajoille? Nyt saapuu toinen osa, täydellinen kauhuelämys, joka vie sinut sietokuvin yli. Halloween 2, tappajan paluu, Mördaren Ätervander. Joo. Hieno juliste kyllä, ehkä vähän, onko tämä vähän huonossa kunnossa sitten, että vähän repaleinen tuosta reunoista, mutta en muista kyllä aikaisemmin nähneeni tätä Halloween 2. Ja olihan se niin, että sillä lailla se oli, että toi oli Suomessa kokonaan kielletty ja jonkun verran jouduttiin leikkaamaan sitten suomalaista teatteriversiota varten sitten, että en tiedä mitä siitä puuttuu, mutta kuitenkin. Huonokuntoinen taustapuolella sinitarran jälkiä kautta jäämiä. Hieno Frazettan taide luotikuessa. No siis Frazetta mä olisin melkein voinut veikata, että se on. Ja todellakin. Ui. Joo. Joo.
Varmaan seuraavissa videopörissä käydään jo vaateosastokin ja huonekalut läpi. Pitäisikö pysyä vain kuvatallenne osastolla, muuten ei voi puhua videopörissä. Hei, Iron Maiden, siis mä oon aina käynyt julisteet ja pelit ja noi tietokoneet läpi kyllä, mutta nyt mä käyn näitä vaan vähän eri järjestyksessä. Yleensä mä oon aina aloittanut tuosta DVDstä tai sitten Blu-raysta. Me ollaan kyllä menossa sinne kohta. Mutta kiitos valituksesta, niin täytyy ottaa tämä huomioon sitten. Tässä on ehkä typerimpiä suomalaisia nimiä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Yeah, tässä me tulemme. The Beatles, yeah, tässä me tulemme. Yeah, tässä me tulemme. En mä tiedä, minkä takia tää kuulostaa niin tyhmältä. Mutta joo, yeah, tässä me tulemme 102 €. 49 € lähtöhinta. Hard Day's Night. Yeah, tässä me tulemme. Ai vittu. Täytyy sanoa, että mä en ole kyllä mikään Beatles-fani kyllä missään mielessä, en kyllä varmasti 100 tästä maksaisi, mutta kyllä tavallaan toi nimi on niin pöliä, että se on kyllä jo jonkun arvoinen kyllä. No okei, yeah, tässä tulemme. Okei, mä keksin itse tuo me, mutta ei se nyt kauheasti tee tästä järkevämpää tästä. Yeah, tässä tulemme. Sitten on Total Recall, unohda tai kuole. Täytyy kyllä sanoa siis vaikka mielestäni Total Recall on 10/10, 5/5 tähden elokuva, niin siitä huolimatta mä en ole ihan kauheasti ikinä kyllä välittänyt tästä julistetaiteesta, vaikka no tää on kieltämättä vähän miten sanotaan, nyt mä en muista enää sanojakaan, siis semmonen yksinkertainen, siis simppeli, ei autistinen vaan. En mä muista. Mä en enää osaisi puhua. Mutta niin kun, siis saakeli hyvä leffa kyllä. Ja mun mielestä olisi pitänyt niin aina pitää toi, että jokaisessa Schwarzeneggerin filmin nimessä olisi pitänyt aina tee jotain tai kuole. Esimerkiksi Lastentarhan kyttä, että hoida lapsia tai kuole. True Lies, hoida tehtävä tai kuole. Terminator 2, tuhoa tai kuole. Mitä kaikkea? Eraser, pyyhi tai kuole. Minimalista, joo kiitos, minimalistinen. Joo, se oli se sana mitä mä hain. Joo, anteeksi, mä oon vähän väsynyt kyllä nyt. Askeettinen, se oli se sana eikä autistinen. Se oli se oikea sana mitä mä hain. Askeettinen, joo. Kato nyt tässäkin, siinä on toinen Schwarzenegger tai kuole juliste. Eli tää oli se ensimmäinen kerta, kun siinä oli toi juokse tai kuole. Joo, eli The Running Man, juokse tai kuole. Mun mielestä se on hyvä ja kuvaava elokuvan nimi kyllä, sitten suomalainen nimi kyllä. Junior, synnytä tai kuole. Twins. Ole kaksonen tai kuole. Ai mitä, siis onko siellä 300 katsoja? Herranjumala. 200, no ja eikö se ollut 269 katsoja? No, se on ihan hyvä määrä katsoja silti kyllä. Ottaen huomioon, että se on maailma on täynnä viihdettä ja silti joku tuli vanhaa väsynyttä vilhoa katsomaan kyllä sitten. Kiitoksia kaikille katsojille. Painakaa tykkään nappia. Minä painan teille tykkään nappia kyllä. Se on ihan totta, että just toi Total Recall, niin se vähän petaa sitä 90-luvun kasvojuliste-tyyliä kyllä. Joo. Hei, siinä on kyllä, tää ei ole mitään tylsää kasvopatsasteluja, vaan New Yorkin kostajan palannut Charles Bronson, väkivallan vihollinen 3.
Ja tää on kyllä niin sairaan siisti kyllä juliste, ja tässä kyllä on samaa onneksi käytetty sitten VHS, josta puhutaan myöhemmin sitten. Älkää huoliko, me mennään kyllä elokuviinkin sitten tässä, mutta nyt mentiin tällä lailla toista järjestystä sitten. Eräser kumite tai kuole. Ulosta tai kuole. Nussit tai kuole. Nuole tai kuole. Nuole tai kuole olisi hyvä kyllä tommonen aikuisviihde-elokuvaversio siitä. Mutta joo, hei, 135, hieno juliste, ja lähtöhinta on ollut 99 ja 17 huutoa siinä sitten on ollut kyllä. Joo, ihan erittäin sweet juliste kyllä. Kyllä joku näistä kaiketi maksaa oikeasti noin paljon. Kyllä julisteet on siinä lailla kerättyä kamaa, kuten niin kuin on myös sitten noin VHS ja kaikki nämä. Uskoo se kai pitää. Ja vanha kunnon Cobra, lain vahva käsi, rikos on sairaus, tässä on hoito. Stallone Cobra, siinä se on, ja ihan klassinen juliste, ja kelpaisi kyllä meikäläisenkin seinälle. Pitäisi varmaan joskus hommata se semmonen replikajuliste sitten, missä on toi Stallone Cobra sitten toi justiin tämä. No, niin mä en tiedä, onko Suomessa sitten tuosta isoa julistetta, mutta mä haluan saada isomman. Nämä on aika pieniä, nämä on 40x60, että ne on ton kokoisia, no ette enää, mutta ne on tommosia, no, tämän kokoisia, niin pitäisi olla justiin semmoinen, mikä se toinen, kun 90 kertaa jotain, niin nuole tai kuole. Julisteet olisi hienoja, mutta en olla keräileen kansioihin, koska niiden paikka on seinällä. Pitäisi olla messuhallin kokoinen kämppä. Silloin kun mä kävin siellä Raahessa, niin silloinhan sillä yhdellä kaverilla oli hienosti julisteet. Ne on sellaisessa niin kuin, mä en tiedä, siellä varmaan Jari meistä mun tietää, miksi et sanota, mutta siis semmosia niin kuin, vähän niin kuin hyllyjä, mutta niin isoja, että niihin meni joku niin kuin tyyliin, tähän se olisi varmasti joku 30 julistetta. Ne oli sellainen niin kuin niputettu erikseen, että sä voit niin kuin kätevästi vetää sieltä niin kuin esiin sen. Että sillä lailla, mutta onhan ne silti kyllä vähän niin kuin siellä piilossa sitten kyllä. Mutta hei, 170 on 2 huutoa, 169 ja sitten 170. Onkohan tuossa joku vahinkohuuto sitten taas? En mä tiedä, mutta kuitenkin ei varmaan mikään halpa juliste kyllä sekään kyllä. Löydä turbomies tai kuole. Osta lahja tai kuole. Siis killinä mä olin kanssa sitä, niin kuin ihmettelin kanssa, että miksi se niin kuin ampuu tolla lailla. Että en mä tajunnut, että se on sillä lasertähtäin tossa. Mä niin kuin jotenkin oletin, että siinä on niin kuin 2 piippua siinä. Se ampuu niin kuin samalla niin kuin, vähän niin kuin niin kuin ylöspäin sitten. Niin. Mutta miksi se on niin kuin noin rauhallinen, jos se ampuu tolla? No, joo, I realize that now, että se on lasertähtäin kyllä. Olisiko se räkki sitten? Hei, siinä on taas hieno juliste. Halloween 3, pahuuden yö, ja taitaa olla taas sitten samaa julistetyyliä käytetty tässä VHS:ssä sitten, mistä puhutaan myöhemmin, niin joo. Niin elokuvissa löytyi kyllä Halloween 3:nkin sitten, ja oli tämäkin varmasti tätäkin leikattu sitten, ja varmasti harvinainen juliste. Aika siisti kyllä mun mielestä, jotenkin siisti toi, että se tulee tuosta naamasta tollain toi Halloween. Joo, tulispa Cobra 3 sitten. Hei, tässä on ollut paljon huutoja. Tässä on ollut 28 huutoa. Kattokaa siitä. 28 huutoa ja lähtöhinta on ollut 10 euroa. Kyllä sillä varmasti ollut kysyntää, koska 180 oli hinta. Sitten vielä yksi juliste ja lopulta vihdoinkin päästään sitten, mennään DVD-osastolle sitten. Niin. Conan Barbaren. No siinähän se on, varas, soturi ja gladiaattori sekä kuningas. Siinä se on John Miliuksen suurelokuva ja Arskan, no
ei välttämättä voisi ehkä vielä sanoa, että läpimurtoelokuva, mutta sanotaan, että taatusti elokuva, joka pisti Arskan niin kuin vakavasti otettavien näyttelijöiden listalle sitten kyllä. Mä ehkä sanoisin mieluummin, että Terminator on sitten se läpimurto, sitten se viimeinen niitti siihen sitten, mutta kiistatta iso elokuva Schwarzeneggerin uralla ja 271 €, mutta on kyllä hyvän kuntoinen juliste näyttäisi olevan kyllä. No jonkin verran kulumaa ja nastarreikää on, mutta pääsi hyvä kuntoinen kyllä. Barbaren. Ai saakeli, joo, ei ole kyllä nämä julisteet ehkä mun kuppiteitä, että en välttämättä ehkä noin paljon maksaisi, mutta en mä sitä kyllä, en voi kiistää, ettei olisi todella siisti juliste kyllä. Halloween 3 on kohtuullisen harvinainen, mutta hinta olisi aika lailla 100 luokkaa. No, Jari varmasti tietää noi hinnat kyllä hyviä, mutta mitäs mieltä tästä Conanin hinnasta sitten? Onneksi Conan saa jatkoa. Siis mä en nyt välttämättä niin ole kauhean innoissaan sitten joku moderni Conani. Niin siis, vaikka kuinka on Schwarzeneggeri siinä, niin siis, jotenkin se on onnistuttu vetää ihan paskaksi. Se on ihan taattua. Sanokaa mun sanoneeni kyllä. Conan Barbarella olisi kova jatkoos. Ja mitä, Cobra ei ole häävileffa? No kylläpäs on. Puhutaan muuten Cobrasta sitten ensi viikolla, kun 86 vuoden elokuvia aletaan perkaamaan sitten tällä kanavalla samaan ohjelmaslottiaikaan siinä sitten. Elikkä samaan lepakkoaikaan, samaan lepakkokanavaan. Niin puhutaan siitä. Hei, let's go check out some DVDs, my man. DVDs. Ja nyt sitten ensimmäinen DVD, minkä mä spottasin tästä, mistä mulla on jotain sanottavaa, on tietysti vanha kunnon hittimies. Sacre bleu, Chuck Norris, siinä se on. Kyllä, minun action. Ja muistetaan se, että tästä on aikanaan pyydetty vaikka mitä rahoja, mutta 63 € tällä kertaa ja täältä alempaahan se löytyy sitten, että missä on mennyt 50 sama, sitten 65 ja 40 on mennyt sitten sama. Jotenkin mä muistelin, että tämä on mennyt kalliimmallakin sitten, joku 99, mutta minä en ainakaan löytänyt semmoista, mutta tämä ja Hellbound on tästä Men of Action-sarjasta. Uskaltaisin väittää, että ehkä ne halutuimmat siinä sitten, mutta ei olla vieläkään Apassin kanssa katsottu Hitman ja Hellboundia, vaikka kyllä vähän sitä uhotteita. Joku kerta katsotaan double featureinä nämä vähän niin kuin Chuck Norrisin sitten tämmöiset myöhäisemmät klassikot sitten kyllä. Ai Chuckin paras, no ei kai sentäs. Ei kai nyt sentäs. No Veli-Pekka Koskinen sanoo, hittimies ei ole häävielokuva. Täytyy kyllä sanoa, joo, tää on kyllä aika rasistinen elokuva. Siitä kyllä ei kyllä pääse mihinkään kyllä. Joo. Se oli ensimmäinen DVD ja lähtöhinta on ollut vaan 43. No okei, no ei se mikään ihan ilmanen ole kyllä siinä ollut, että sekään, mutta siitä sitten tullut sitten paljon huutoja siitä sitten. Siinä muuten löytyy myös Videospace-linkki sitten. Hittimies. Sissiboksi, ei sentään kommandoboksi. En tiedä tästä mitään. Eikö ne oli jotain typeriä, jotain satuelokuvia, jotain vähän tästä herttasarjaa, jotain 60-luvun elokuvia? No okei, anteeksi, en tiedä onko nämä typeriä. Varmasti, anteeksi, siellä on varmasti sissifaneja, mutta minä olen enemmänkin kommandofani sitten kyllä jo. Mutta tämmöisestä Sissi 4 DVD-boksista on maksettu 64 €. Jee. Sissi missi. Sitten ohitellaan näitä sarjoja taas. Mä en ole vieläkään keksinyt sellaista järkevää tapaa, miten voisi suodattaa noita niin sarjoja erikseen. Ne monesti vähän sellaista tervassa tarpomista, mutta... Hei, Jaate Sakari sanoi, että tuli Conanista mieleen, että ootko nähnyt uuden Deathstalkerin? Rauli taisi siitä vähän tykätäkin. Entä löytyykö viski? Kyllä löytyy. Siihen ainakin minulla on vastaus täällä. Kultaharkkua löytyy tästä. Viimeiset tosta... Mikä tää nyt oli se Skattesark? Mikä viski nyt mulla oli Kuttysark, joo. Niin pitäisi olla täällä vielä vähän Kuttysarkkia. Tässä on vaikea tietää, että paljon täällä on. Mutta siis vastaus kysymykseesi on, että en ole nähnyt. Voisin kyllä sen mielelläni katsoa, ei siinä mitään, mutta
Se taitaa olla vielä niin kuin jossain teatterikierroksella sitten. Kiitoksia Jaate Sakari ja hyvää illan jatkoa. Meinaatko katsella Euroviisu? Rauli ostaa tuon, kun kuulee, että siellä on jotain kovia sotasissa. Taitaa olla Raulin rahat sijoitettu höyhenpylly-elokuviin. Hei, sitten oli Kuutamo-sonaatti. Pitää varmaan videomanne Gizmolle sanoa, että isättänä vihjases Death Crocodilelle, että pistäkääs kuule Blu-ray pihalle Kuutamo-sonaatista, koska mä en muistatteko sitä, mutta kuuleman mukaan videomanne Gizmo oli saanut multa idean Videotalk-lähetyksessä, että pistää pihalle tätä, en ole vielä kattonut, Teivo Tulio-boksi, eli tää on jenkkiboksi, Blu-raylla löytyy Sensuela, niin. Jos tarina on totta, niin vois videomannelle sanoa, että isäkeli sanoi Death Crocodilelle, että tässä olisi kunnon julkaisu. Saatais vihdoinkin kunnollisella kuvalla tää Kuutamo-sonaatti, että näähän on näitä, eikö nää jostain vanhoista televisiomastereista taas sitten. Euroviisut. Fuck that shit. Joo, Death-talkkeri on kyllä misogynistien kuningas kyllä. Sensuelaa pyörimään. Siis Sensuela on niin sika hyvä kyllä. Joo, mutta siinä oli noita ensimmäisiä DVDitä sitten. Mennään tässä hinnassa ylöspäin ja lopulla katsotaan vielä ennen viimeistä sivua sitten, että oliko tässä jotain löytöjä sitten, jos kerta halutaan vähän niitä halvempiakin sitten nähdä siitä sitten. Onko joku nähnyt Kummelin mankelia? Minä en ainakaan ole nähnyt sitä, että yhtäkään jakso 68,50 €, mutta jälleen kerran täytyy ottaa se huomioon, että kyseessä on televisiosarja. Tässä on paljon katsottavaa. Otetaan viskiä. Kummelin mankeli sitten ansioksi. Sitten, hei muuten, leffa, jota en oo kyllä, en oo koskaan nähnyt, eli Sinipukeinen paholainen, missä on Denzel Washingtoni. Jonkin sortin taitaa olla joku tämmönen gangsta-elokuva sitten, tarkoittaa siis tämmöistä kieltolaki-aikaa, mutta antakaa mulle ihmeessä palautetta siis, tai kertokaa kommenteissa, että onko te kattonut Sinipukuista paholaista, ja oliko se nyt niin sitten, että tästähän löytyy tämän Egmont-levyn lisäksi sitten myös suomalainen Blu-ray. Jos ulkomuisteta muistelisin tämmöistä settiä kyllä. Nitropotti sanoo, että Kuutamo-sonaatit on ollut ainakin Yle Areenassa ihan HD-laadulla. Levynä olisi kova. Niin siis mä voisin kuvitella, että Yleisradiolla, siis ne on jossain arkistossa, on kyllä HD-skannina. Mutta eihän tietenkään Suomessa, jossa vaan ainoastaan karvalakkia myydään kansalle, niin eihän Suomessa semmosia saada. Mutta hei, 0 € lähtöhinta sinipukuiselle paholaiselle ja 70. Maan kautta 70. Varmaan aika haluttu setti kyllä, joo. Loistava kirjalle, erittäin hyvä vilmatisointi. Ai mikä, siis tämä sinipukuinen. Niin joo, Saksassa on Kuutamo-sonaatti. Oliko se joku niin sanonut, että ei kuulemma ollut mikään kamala hyvä laatu sitten tuossa Saksa Blu-rayssa. Näin mä jostain muistan lukeneen. Hei, muuten hei, tiedättekö sitä? Videospace-kanavalla on nyt tällä hetkellä tasan 7300 tilaajaa, joten au, kai, karamba! Pistäkää kanavaa tilaukseen, niin ootte osa 7300. Kuka haluaa olla 7300 ensimmäinen tilaaja sieltä Ai juman kautta. Sitten kun on 8000 tilaajaa, niin sitten on 8000 tilaajaa. Sinipukuista paholaista DVDnä myytiin noin Egmont kansin 2 peräkanaa 140 kappaleen hintaan 5 vuotta sitten. Hyvin muistettu Iron Maiden. Joo. Sitten hei koko sarja ja näyttäisi olevan ihan siis suomalaisina ja saakeli jos ja Janne S, niin
on tosi iloinen vieläkin, kun Janne S. lahjoitti ohjelmaa varten sitten tämän V-sarjan jatkosarjan sitten. Joskin minä en ole nähnyt tätä remake-sarjaa sitten, mutta kukas tää Hottis nyt oli, mikä tässä Remakessa oli? Saakeli, kun siitä oli joskus puhetta. Ja mä sanoin, että ai saakeli, että oli hyvän näköinen muija. Ja sitten joku sanoi, että niin, että toi on siinä uudessa V:ssä Diana. Mutta mä en millään perhanallakaan muista kyllä, että kuka se nyt olikaan. Mikä sen nimi nyt sitten oli kyllä? Mitä pelejä pelattaisiin? Tilasin. Oletko sä sitten ollut 7300 tilaa? Todennäköisesti kyllä. Ja Jyrikin siellä onnettelee. Hei, ei mitään, kiitos Jyri. Ja eiköhän se ihan tuosta pikaa sinullakin ole sitten, kyllä. Mitä pelejä pelattaisiin, niin huomaa, että olen tehnyt näistä V ja sen jatkosarjasta olen tehnyt kanavalle videoon sitten kyllä. Mortal Kombat, mikä on sinusta paras sarjan elokuva? Hei kuule, Silikana pelaa, me tehtiin kaikista justiin video tässä, niin kun, jopa siitä uudesta ensi-ilta-elokuvasta, niin katso tämän jälkeen tonne kanavan videoita, niin se on siinä ihan uusimpien joukossa, on molemmat niistä videoista, mutta jos oli liian pitkä, en katsonut, niin sanotaan nyt näitä, kyllä se varmaan se, jos mun nyt pitäisi valita, niin mä melkein katsoisin Mortal Kombat Annihilation, koska se on niin sikahyvä. Yes, sitten pultti pois. Se on siinä. 71 €. Ai. Jaksot 1-58. Ai saakeli. Ai. On tästä varmaan aikaisemminkin sanonut, mutta kyllä se aika sitkeä sissi saa olla, joka kattelee nämä kaikki kyllä jaksot, mutta älkää lähettäkö mulle, älkää lähettäkö haasteeksi mulle, ei, please, pyydän armoa. Mitä pelejä? Siihen on vain yksi vastaus tällä kanavalla. Uno Combat. Katsoin, mutta no ei mulla nyt varmaan mieli sillain ihan kauheasti vaihtunut vielä tästä. No joo, Jyri, kato, nyt alat tekee, 2 videoa päivässä, sieltä kuulet kovaa tuuttia pihalle ja sano emännällä, että se on semmoinen homma, että mies lähtee nyt töihin, että hoida lapsia sen aikaa, niin nähdään 10 vuoden päästä sitten, että älkää häiritkö mua työhuoneessa. Kun teet paukun, niin kaadatko eka viinan vai laanterin? No riippuu, mikä paukku se on. Kyllä nyt yleensä varmaan viinan kaadan ensin. Siitä tulikin mieleen, että pitäisikö ottaa slammeriralli tohon. Joo, jälleen kerran slammeriralli. Pitäisikö pistää tohon niin. Videopörssi, slämmerit. Katsotaan sitä, lyödään tavoite siihen. Ja kenenkään ei ole pakko heittää mitään. Mutta mitä silloin tapahtui, sen näkee sitten. Mutta hei, sitten Robert Zemeckiksen, oliko kenties ensimmäinen elokuva? Siinähän se on, Autohuijarit. Eli Egmontin kohtalaisen harvinainen DVD on tämä tässä kyseessä sitten. Meikäläiselläkin kerrankin sattuu joku näistä olemaan, niin 74,90 € sitten. Ja no, kyllä tämä nyt ihan ok, ihan katsottava elokuva, mutta ei nyt kyllä missään nimessä mikään klassikko. Vaikka tässä on kyllä Kurt Russell ja sitten on toi Frank McRae on. Mutta komedia-elokuva, mikä nyt ei ehkä kauheasti ollut, en mä tiedä, ei ehkä kauheasti niin kuin, tiedätkö, ollut. Ja taisi olla aikamoinen floppikin vielä siinä sitten. No slam, sanoo Tutipuntti, Grand Slam. Ai, Tutipuntti, ei se mitään.
Mulla on huono kokemus ollut videopörssin kanssa. Viittaatko videopörssi.com-sivu? Huomasin muuten, että täällä on bugi, että jos menee niin kuin, tää sivu on joku enemmän kuin 100 tai jotain semmoista. Se vähän vaihtelee riippuen siitä, montako tulosta sivulla on, niin sit se antaa errorin, koska se menee yksinkertaisesti, se menee se timeouttiin se haku siitä, koska se on käytetty skip ja limit komentoja siinä MySQL-hakussa. Mä en oikein tiedä, miten mä korjaisin se, että siis en mä tajunnut, että se menee tällä lailla, mutta niin kun, mun täytyy jotain keksiä. Mä todennäköisesti vaihdan sen sillä, että näkyy vain niin kuin 10 sivua tossa, että sit sitä pitää niin kuin määritystä niin kuin muuttaa siinä sitten, että jos haluaa nähdä pidemmälle sitten, mutta ne. Onko Kummituskopla enemmän Zemeckis vai Jackson-leffa? Ihan hyvä kysymys. Kyllä varmaan, kyllä voi ehkä sanoa, että vähän enemmän tulee ehkä Zemeckis elokuva siitä mieleen kyllä. Hyvä leffa minusta, sanoo Iron Maiden, mutta on myyty 120 euroon toi autohuijari kyllä. Outo kysymys, mutta tiedätkö mistä näkee Texas Chainsaw Massacre 2? Niin, ai suoratoistossa. Mahtaako sitä missään suoratoistossa olla nyt kyllä tällä hetkellä? Onkohan siellä kirjastopalvelussa? Muistatteko mikä se kirjaston palvelu? No siellä saattaisi jopa ehkä ollakin Texas Chainsaw. Se voisi olla semmoinen palvelu kyllä, mistä sen saattaisi ehkä jopa nähdä. Katsotaan Cineast. Siis mulla on pitkään on tässä niinku do-listalta. Mä haluaisin tehdä niinku videon tästä Cineastista, että Cineast-suositukset, mutta arvaa onko taas tullut tehtyä sitä. Ei ole Texas Chainsaw. Sen siinä Blood Simple tuli ja Leslie tulee sieltä kyllä esiin sitten. Mä en tiedä miten toi Texas Chainsawiin liittyy, mutta joo. Noniin, sitten mennään eteenpäin DVDissä ja missäs me niin joo, tää oli uusi sivu tässä nyt, mikä mulla nyt täällä näkyy. Ohitetaan nyt, mikä saakeli, joku lasten elokuva. Miten joku lasten elokuva, miten tää on 80? Kaiken karvanen Charlie, niin kuin, siis puhumme suomea. Niin tää näyttää kyllä niin tämmöisen niin kirppis tykiruokaa elokuva. 80, osta heti hinta. Okei, selittäkää mulle, onko tää nyt joku harvinaisuus? Joo, videopörssi äijä, minä en tiedä kaikesta todellakaan kaikkea, mutta sen takia tämä ohjelma on, että voimme keskustella, kaikki pääsevät osallistumaan keskusteluun, ja mielenkiinnolla nyt otan vastaan kommentteja kaikenkarvaisesta Charlieista elokuvasta. Mikä on mielipide V for Vendetta elokuvasta? Muistaakseni ihan ok, on tosi kauan kun mä oon nähnyt se. Milloin Raulin kanssa taas videoa? Niin, hyvä kysymys. Suunnitelmissa oli, että menisin Raulin tykö kuvaan se komiat kokoelmat sitten. Mikä mun mielestä on klassisin leffa? Vaikea kysymys. Niin miten määritellään klassisin leffa? Mä sanon, että Alien 8. matkustaja. Don Bluth-elokuva on tämä ainakin, mutta Iron Maiden ei ymmärrä. Pistäkää ihmeessä kommenttia, jos ymmärrätte. Nimittäin minä en. Ja niin kuin, yleensä niin kuin SF-filmin niin kuin nämä DVD, niin mun mielestä nämä on aika yleisiä. Siis näitä on tehty isot painokset, vähän sama kuin Future-filmi. Mutta edelleen minä voin olla todellakin kohtalokkaasti väärässä tässä. Mutta sillä mentiin 80 se kyllä. Ja peräse 2000. 50 huijakoilla on pyörinyt, sanoo Paskahanska. Joo, ei siis niin kuin, hei, veli-Pekka Koskinen eikä kukaan muukaan, niin mun todellakaan tarkoitus ei ole väheksyä kenenkään makua. Siis mä vittu ostan ihan tyhmää paskaa, saatan. mä oon se ensimmäisenä myönnän ostavani helvetisti paskaa, mutta niin kuin se, että sitä mä kysyinkin, että minä en ymmärrä. Että sitä niin kuin katsojan palautetta niin kuin otetaan vastaan kyllä. Sitten mennään eteen. Hei, siellähän kyseltiin, että mistä näkee Texas Chainsaw Massacre, niin siinähän on myyty sitten moottorisahaa kerrakseen. Siinä on ensimmäistä moottorisahaa, toista moottorisahaa, kolmatta moottorisahaa
4. moottorisahaa, Next Generation moottorisahaa, Remake moottorisahaa, Letterface moottorisahaa ja vielä sitten toi, mikä Remaken jatko-osa siinä sitten. 85 €, no huhuja. No onhan se nyt sillä lailla ihan hyvä, että ne on niin yhdessä paketissa. Ymmärrän kyllä sen toki, mutta näin ei taida olla mikään näistä edes suomikantisia sitten. Niin. Siinä on on halunnut nähdä moottorisahamurhaajaa siinä sitten. 85 €, osta heti, kättä päälle, Sirilimpsis. P niin kuin perseen reikä on kova leffa. Mikä on paras supersankarileffa? Mä uskaltaisin väittää, että varmaan mikäs tää, Watchmen. Okei, saman tietää, että ainoa painas kaikenkarvaisesta Charlieista, pieni painas Don Bluth ja FIFA. No siis mä tiedän kuka se on ja eikös Don Bluth oli se äijä, joka teki sen peli se Dragon Slayerin kanssa ja Space Ace. Ja siis tuossa oli vielä Suomi-duppaus, että niinku sekin varmaan nostaa arvota. On joku, tiedätkö, tyyppi, jolla on niinku nostalgiset sävärit tuohon filmiin, niin haluaa kilulle lapselleen näyttää sitten ton, niin haluaa sen nimenomaan Suomi-dupauksella sitten, että jos se nyt jossain suoratoistossa on, niin voi ihan hyvin olla, että siinä ei suomalaista duppausta sitten. Ai. Paljonko Frankenström-elokuvasta pyydät? Etitään tähän väliin Frankenström. Onko myyty Frankenströmiä? Taas toivia pois tästä. On Frankenströmiä myyty. Kuule, Frankenströmiä löytyy hintaan 8 € on myyty Frankenströmiä ja sitten 3,5 € kanssa on Frankenström, 9 € Frankenström ja sitten on sanotaan näin, että sillain 8-9 € varmaan Frankenströmin hyvä hinta siinä sitten. Linkitin samalla sen tuohon videospaceen että ehkä toivottavasti seuraavalla kerralla, kun on videopörssiohjelma, niin seuraavalla kerralla mulla on näyttää teille toi kaava. Eli jos on linkitetty useampi samanlainen kohde, niin mä teen siihen sitten kaavioon sitten, että miten se hintakehitys menee. Että esimerkiksi äskeisessä kohteessa nähtäisi sitten, että okei, 8 €, sitten se putuu 9 €, sitten se on 0 €, mitä se nyt menkää. No tuossa tapauksessa sillä ei ole kauheasti hyötyä, mutta niin kun esimerkiksi sitten vaikka Star Wars VHS, Tähtien sodassa, niin siinä voi olla hyötyä. Hei, tätä mä muuten en näyttänyt teille, mutta Sininen salma piti. Tämä on Egmontin harvinaisempi DVD sitten. On muuten hyvä filmi ja tämähän justiin tuli tuolta Arrow-videon 4K, niin ilman muuta tarvii kyllä tämä leffa ostaa kyllä 4K:na sitten. Mä ehkä odottelen alennusmyyntiä sitten, että en ostanut täydellä hinnalla, mutta kyllä tämä pitää uudestaan katsoa ja kyllähän me puhutaan varmaan sitä Blu-raystakin tänään, muistaakseni vielä siitä sitten. Ai kaikki Godzilla-elokuvat arvostelussa. Ai saakeli, se on aika paha. Siinä on aika paljon kuulee vilmiä. Näinkin voisi sanoa. Mutta mennään eteenpäin sitten. Skippaillaan taas vähän sarjoja tästä ja hei, vaikka tää. Future-filmin American Ninja Ultimate Collection DVD. No, laatu nyt ei päätä huimaa. Ja okei, mikälainen, vähän tyhmä kansi taas tässä. Mutta leffat on tietysti täyttä rautaa kyllä. Ja oliko se niin, että ne oli kaikki niinku täyskuvaversioita sitten, että mulla ei ikinä tätä ollut, että en osaa sanoa. Melkein pitäisi kyllä niinku hommata ne Kinolorberin, ne uudet restauroinnit sitten. Vittu kun nekään ei voinut tehdä niinku 4K:na niitä, vaikka tuli justiin se 1 ja 2. Niin saakeli, jos Kinolorberi tekisi 4K-boksin. Kaikista Amerikan ninjoista kyllä. Kyllä mä oon joskus kerännyt Egmontteja, mutta en mä enää noita DVDtä kyllä jaksa kerätä. Että. Mä oon sen verta snobi nykyään, että. Sanoiko joku Blue Thunder? Kyllä sanottiin, joku sanoi.
Käytkö kattoon Top Gunin 40-juhlaversio? 40V... Eikä se nyt ollut nyt keskiviikkoja, vai koska se tulee? Mun mielestä se meni jo. Kyllä, siis joo, me käytiin se Criterionin Godzilla-boksi käytiin läpi tällä kanavalla sitten, ja Gamera-boksi kyllä, mutta eihän siinä ole läheskään kaikki Godzilla-elokuvat, ja joo, mä en ole kyllä näitä uusia Godzilla-elokuvia edes nähnyt, että kai ne joskus pois katsoa. Musiikki sain, time luotani vain. Mitenkäs se biisi meni, mutta soidin menot, tätä tuli silloin katsottua ja kyllähän tää on monta kertaa ollut huutonetissä. Onko tää nyt 86 vuodelta vai 87 vuodelta? Miltäs vuodelta tää ohjelma oli? 85-86 jo, ai että on nostalginen sarja kyllä. Mutta en mä nyt kyllä varmaan, nämä on just ehkä tämmösiä, tiiäks, että on ihan kiva muistella näitä, mutta ei ehkä välttämättä nyt sillä lailla, että viitis niin kuin ottaa asiakseen katsella uudestaan, koska saattaa olla, että ne ei ole ehkä niin hyviä kuin mitä niin kuin muistoissa on. Niin, aika hintava oli toi American Ninja boksi kyllä, että ai. Onko sulla, Jyri, se? VHS kelpaa Ville. Kyllä kelpaa. Milloin taas Apassin kanssa jotain sairaampaa settiä arvostella? Mikäs olisi semmoista sairaampaa settiä? Joo, siis muistaakseni tuossa soidinmenossa oli ihan sikana näitä biisejä. Tyyliin niin kuin oli yksi sketsi, tai ehkä 2 sketsiä, ja sitten tuli taas biisi. Mä olin silloin, kun mä olin killin, niin aina näitä biisejä saakeli. Ei näissä ole mitään hauskaa näissä biiseissä saakeli. Nämä on tyhmiä biisejä. Mä haluan nähdä sketsejä. Sitten ohitetaan taas sarjoja, paitsi, no okei, avaruusasema Alfa, niin elikkä oliko se nyt sitten season 1 on tässä näissä 2 kokoelmana. Nämä on vielä muoveissa sitten. 99 €, osta heti hintaan, niin kaupat on tullut kyllä jo. Joo, sama Jutti Tutipuntti, niin porukoitten kanssa aina katsottiin, että soidinmenot, pakko nähdä. Saunan jälkeen lauantai. Ai, kultainen 80-luvun. Jyrillä on toi American Ninja boksi. Apassin kanssa manit pois ja pultti pois. No siinä on ainakin sitä sairaampaa settiä kyllä, mitä siellä katsojat perään kuulutti. Joo, mä en näitä uusia Godzilloita, mä en niin jotenkin jaksa katsoa, että Human Centipede. No siis 3 puuttuu. Kyllä tuo 1 ja 2 löytyy tuossa Human Centipedenä kyllä. Sitten ihan oikea elokuvakin, ja tämähän on todella kova, ja se oli joku kanavan katsoja silloin, mä en muista kuka sen myi tämän ansiosta, eli suomalainen DVD 3 kaverusta, ja tämähän on muuten 86 vuoden elokuva, ja onpa kivaa, mä pääsen puhumaan tästä, nimittäin tää on ollut semmonen, minkä pitäisi pitkästä aikaa katsella uudestaan kyllä. Steve Martin ja sitten Steve Martin, Chevy Chase ja Martin Short on tässä elokuvassa sitten. Ja koskas muuten tämän ensi-ilta oli? Pitäisikö tämä ottaa jo heti ensimmäiseen jaksoon sitten tämä 3 kaverusta. Joo. Ja voi olla kyllä, että tämä ei ole ihan niin hyvä, mitä mä muistan kyllä. Miksi Trash-videon DVD maksaa paljon? Mikä DVD? Ai 12-vuotias on mitä pelejä pelattaisiin. Aika hyvin. Viisat kumoon, 2 € Koffinjoe, hei, kiitos sieltä Koffinjoelle, todella paljon kiitoksia. Paljonko meillä on slammerirajaa? Jaa, no on sitä, ei siinä vielä ihan slammereitä oteta tossa, niin. Kiitos. Joo, sitten vielä viimeinen sivu DVDtä. Joo, 3 kaverusta on ollut kallis leffa kyllä, ei siinä mitään. Että
Okei, Noki tietää sanoa, että kaiken karvaisten Charlien hintaan viitaten monesti noin pikkusen harvinaiset piirretyt voi olla julkaistu vain kerran Suomi-dupulle, ja sitten niistä ei ole pidetty huolta samalla lailla kuin aikuiset olisi. Okei, hei, toi kelpaa mulle hyvinkin selitykseksi kyllä. Ei se ole niin hyvä, lupaan, mä katsoin uudestaan. Joo, mä pahoin pelkään kyllä, mutta kyllä se tulee katsottua kyllä. Action Heroes! Ai, siinä on Action Heroes, Bruce Willis, Action Heroes, Rutger Hauer, Action Heroes, Charles Bronson ja sitten meillä on Action Heroes, Darkman. Mä tykkään siitä, että tässä niin annetaan uskottella, että niin okei, Darkman on jotenkin niin Action Hero. Ja huomattavaa tässä setissä on sitten, että Charles Bronson toi numero 1. Nämä on kaikki siis uniikisti numeroitua kappaleita kyllä, että nämä on näitä, mä en muista minkä julkaisijan nämä on, mutta siis tämmöisiä tosi halvalla tehtyjä julkaisuja. Tietyllä tapaa ihan siistejä kyllä. Nordic-julkaisuja, numero 99 of 500, niin tässä on toi numero 1 of 500 sitten tämä Action Heroes Charles Bronson. Siinä on todellinen keräilykappale sitten mennyt johonkin sitten Mutta edelleen tosiaan mä tykkään tuosta Action Heroes, Darkman. Ikään kuin se olisi näyttelijä kyllä. Joo, se oli Freakazoid. Joo, niin hyvä. Mä muistelinkin, että se oli varmaan sä, niin 170. Ai että, Freakazoid teki kyllä hyvät kaupat kyllä. En ole tehnyt ikinä Wayne's Worldista arvostelua kyllä. Valitan. Oliko nyt Mies Hermannasta DVD myynnissä? En muista. Ei ainakaan mun listalla ole tässä. Mutta... Sitten tietysti, Super Heavy Walruksen tappaja, eli SF-filmin täydellinen kokoelma, kyllä. 140. Siinä on 136 DVD-levyä kyllä. Että onko siinä montako? Onko siinä 136 elokuvaa sitten? Tai ehkä enemmänkin, mutta siinä on kyllä todella paljon katsottavaa kyllä. Nobody lähetti tarran Pierre Judge stretching his armored forward, raising his thumbs up. Mulla ei valitettavasti tässä näkymässä ei näy noi tarrat, mutta mä voin nähdä sitä oikeasta chatista kyllä tänne sen tarran. Mutta kiitos Nobody! Todella paljon kiitoksia Nobodylle tarrasta. Helvetisti jees. Kannattaa katsella Split Second, se on oikeasti hyvä filmi kyllä. Mun mielestä ensimmäinen Darkman on ihan hyvä, ja me myös tehtiin Darkmanista tehtiin video kaikista. Ne jatko-osat on tosi paskoja, siitä ei pääse yhtään mihinkään. Mutta joo, SF-filmistä en kyllä aio katsoa SF-filmikokoelmaa kyllä. Joo. Sitten tietysti vanha videopörssiklassikko, kaikki Pekko-elokuvat. Aina joka jaksossa pitää olla yhden kerran ainakin nää. 155 €, kevyt kuuli hinta kyllä siinä sitten, että en nyt tiedä sitten onko nämä ne uudet vai vanhemmat versiot. Niitähän on 2 eri kansilla sitten. Tämä on jotenkin strategisesti piilotettu sillä, että ei näy noin kansityylit siinä sitten, mutta joo, 155 € osta heti hintaan. Siellä on Hyvinkäästä tehty kaupat sitten. Ja ai. On kyllä hieno. Mitä mieltä? Olisiko siinä tarpeeksi niin sairasta settiä Apassi kanssa katsottavaksi kyllä? ...136 filmiä, mutta vähän katsottavaa. Niin Suomi-filmiboksissa. Samantre maksoi 15 € Suomi-filmiboksista kirppiksi. Montakos oot Saman katsellut siitä boksista kyllä? Joo. No, en jaksa muistaa. Mulla joskus on ollut se Suomi DVD Split Second. Mä en jaksa muistaa tekstityksestä sitä, että... Vanhat Pekko-kansiversiot. Siinä on ollut siis hyvä hinta sitten.
Ja hei, sitten on tälläkin kanavalla monta kertaa käsitelty taistelu kultaisesta taljesta, eli Egmont Entertainmentin julkaisu, ja kyllähän se multakin löytyy jostain. Se on tuo kansiossa, mä en ottanut sitä esiin, mutta on kyllä hyvä Ray Harryhausen seikkailu, ja lähtöhinta on ollut 150 € ja yksi huuta ja viitasen korotus, niin 155 on kaupat tehty sitten, ja joo. Nämä taitaa vissiin tulla, nämä Harryhausen, että pikkuhiljaa alkaa valuun sitten 4K:llekin sitten, ainakin sen verran mä olin olettavina, koska mun mielestä ensimmäinen Simbadi tulee nyt 4K:na, niin vois kuvitella, että nämä muukin tulee pikkuhiljaa. Ostin Retrogoldilta myös Split Second. Nonni, sehän on hyvä. Ei ole tarpeeksi sairasta, sanoo Nitropotte. Sitten on L-koodi 170, mutta siinä on paljon katsottavaa. Stephen King-elokuvat 219 € plus TV-sarjat. No se on kyllä aika iso paketti. Siinä on kyllä, nyt on kyllä mennään Kingiä kyllä niin, että ei meinaa paskalle taipua kyllä. Että huhhuti huijaa. Mutta no tietysti 219 € on paljon rahaa, mutta on siinä kyllä paljon katsottavaakin. Että en voi väittää kyllä, että mä olisin varmaan edes puoliakaan näistä nähnyt. Että en mä mikään maailman suurin Kingi-fani kyllä taida olla kyllä. Että toi oli mulla sitten myös Veenuksen vallottajat, mutta mä vein sen divarin ja sain varmaan europari kadottaa. Ai. Mitäs mulla oli silloin, kun mä vein kansi jonkun harvinaisen? Olikohan se just se Super Blu-ray? Eli se James Gunnin elokuva, niin mä joskus, että en mä tätä varmaan uudestaan tuu kattoo. Ja itse asiassa nyt tekisi mieli katsoa se ja vein sen vaihtoon ja just vaihtanut johonkin, tiedäkö. On niitä muitakin ollut, mä oon varmaan tässäkin ohjelmassa sanonut, mutta nyt tulee vaan se super mieleen kyllä. Varmasti on muitakin, mitä vaan silloin, tiedätkö, on kaduttanut aikanaan, että on vienyt sen vaihtoon ja sitten ei ole saatu otettu vaihdossa justiin joku, no jotain myyntikasetteja ja tälleen. Sitten hei, kattokaa, siinä nyt on kova jytke kyllä käy. Siellä on tohtori Morunsaari sitten, morjens tohtori. Marlon Brando ja Val Kilmer tässä suurelokuvassa, jota pidetään todella huonona elokuvana, mutta 149 € lähtöhinta ja 2 huutajaa on huutanut sitten sillä lailla, että on maksettu 240 €. Mä en ole ihan varma, että onko tämä nyt ennätys tästä elokuvasta, mutta kyllä se taitaa olla. On aikaisemmin myyty 16 € ja sitten 80 €, siis videopörssin aikana. Että on se joskus ollut vielä kalliimpikin kyllä sitten, mutta viime aikoinen kyllä kiistatta kallein myynti kyllä tästä kyseisestä elokuvasta. Enkä ole vielä tähän päivään mennessä, en ole katsonut tätä kyseistä elokuvaa. Että pitäisi joskus katsoa. Ei mangleria, ei jatko. Eihän toi mikään häävi. Näin olen ymmärtänyt. Ei ole mikään kamala häävi. Joo, kova hinta yhdestä elokuvasta. Ja otetaan vielä se huomioon, että siis tämähän on täyskuvalla. Että tää on niinku widescreenillä kuvattu, mutta 4:3 kuvalla. Ja olettaisin näitä varmaan saattaa olla videomasterista otettu, että ei varmaan mikään ihan paras kuvalaatukaan. Onkohan tämä tästä samaa sarjaa, missä on julkaistu toi Nixonikin sitten? Että silloinkin mä joskus sen Oliver Stonein Nixonin nostin, mutta mitä vittua, tää on täyskuvalla, niin kuin, että mitä helvettiä, että joo, mutta kuitenkin. Just voi mor. No siis tätä mä just tarkoitan, tää on tätä videopörssin kermaa, videopörssin suolaa tämmönen. Sitten oli vielä kerran Pekko, Let's Do It Again. Nyt aletaan olla DVD:tten loppupäässä sitten ja siinähän se on Pekko, Peksi ja poika. Nyt on uudemmat kannet, että tämä paketti on maksanut 249 €. Osta heti hinta, että olisiko se, mä toivoisin, että nämä on niin sama ostaja, että on haluttu vanhoilla kansilla ja sitten vielä uusilla kansilla sitten nämä Peksit hyllyyn sitten, että kyllä siinä jotain on kiinnostanut Pekko kyllä niin kuin ihan vimpan päälle sitten, että nämä on kyllä tosi muoveissa, että siinä mielessä
puolustettava asia, mutta tää on myyty Kangasalta, mutta hei, minä en käynyt ostamassa. Ja hei, jos joku mielestä Pekko on niinku paras ikinä, niin hei, that's very cool, that's very cool. Nitrobotilla on VHS, Tohtori Morun saaresta, ja se, eiköhän se riitä. Mikä boutique label on sopivin Pekko Box? No ei mikään, ei kukaan, ei. I don't think so, I don't think so. Ei mä usko, että mikään boutique label kelpuuttaisi sitä ohjelmistoa. Kattokaa, siinä oli Muumia. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumi. Noniin, juhlakokoelma Special Utgeva. Ja sitten tässä on varmaan anteeksi, tässä on alkuperäiset äänet. No hei, kiva juttu. 295 €, 100 € lähtöhinta ja 6 huutajaa. Se on siinä kuule Siri Limpsis. 28 huutoa ja on siinä kyllä muumia niin sanotusti up the ass. Siinä on paljon muumia katsottavaksi kyllä, että niin. Joo, alkuperäisellä äänellä 26 levyä. No niin, mutta ei se tavallaan jos miettii niin 26 levyä, niin 295, niin ei se ole kuin 10, vähän reilu, mitä, 13 € per levy, niin jotain semmoista, niin ei se nyt, voisi se pahemminkin olla kyllä. Sitten vielä viimeinen DVD, vaikka tämä nyt on TV-sarja, niin otetaan nyt silti Auf Wiedersehen Pet. Voin kyllä sanoa, että en ole ikinä katsonut yhtäkään jaksoa Auf Wiedersehen Pet. Mä todellakin tiedän, mikä tämä sarja on, mistä se kertoo, ja se on kuulemma hyvä sarja, brittiläinen sarja, mutta siis tää on tehty ennen meikäläisen aikaa, joten en ole sitä ikinä katsonut. Oliko tää nyt jotain onko tämä joskus 80-luvun alussa tai 70-luvun lopussa sitten tehty tämä sarja? Jotain semmoista. Mutta jälleen kerran 300 hinta, 4 kautta ja spesiaali DVD, eli tosi paljon katsottavaa kyllä. Että sinänsä ihan perusteltu ostos kyllä sitten jo. Ostatko Muumit Arrow 4K? No en kyllä osta. Muumiboksi on parhaimmillaan mennyt 700. Herran jumala. Tuon muumikokoelman voisin itse asiassa haluta, mutta en tuohon hintaan. Ne alkuperäiset äänet on vaan paljon paremmat. Alright. Siinä olkoon sitten DVD. Katsotaan nyt vielä, löytyykö täältä nyt sitten löytöjä. Eli mä käännän vähän halvimpaan suuntaan sitten tästä. Ei me nyt aloita kauhean kauan tätä selittää, tai perkaa, mutta okei, heti. Okei. Löytöjä. Bengalin tiikeri täyssarja. Ai juman kautta. 25 senttiä. Hei. Huutajia 1. 20 senttiä lähtöhinta. 5 senttiä korotus. Niin. Kyllä maan kautta. Nyt on kyllä osuttu kultasuoneen. Täytyy sanoa, että tämä on kyllä loistavin löytö ikinä kyllä Bengalin tiikeri. Myyty tosiaan toukokuun eka päivä, eli vappuna, onkohan joku ollut vappusimoissaan käynyt vähän ostamassa sitten joo se on näköjään, ei kun se on ilmoitettu eka päivä, mutta myyty ihan eilen sitten myyty kyllä, että joo. Siinä on kova löytö kyllä, toi Bengalin tiikeri 25 sentillä. Sitten on, hei mun mielestä ihan hyvä löytö on Drive-ajojahti. 25 senttiä tämäkin kyllä. Onkohan sama Forssan kaveri myynyt Bengalin tiikerimiehelle tää. Tää pitäisi joskus katsoa uudestaan. Mark Dacascos elokuva ja niin, se oli se videoversio oli leikattu jonkun verran. Ja no, olihan tässä jotain räppimusiikkia tai, mutta pitäisi ehkä uudestaan katsella kyllä tämä Mark Dacascos. Mutta 25 senttiä on mun mielestä oikein hyvä löytö, varsinkin jos se voi mennä niin kuin kävellen hakemaan sieltä sitten. En ole katsonut Bengalin tiikeriä ja en mä nyt tiedä mikä yhtäkkiä osaa sanoa, mikä on huonoin elokuva koskaan, mutta ei se nyt varmaan ainakaan Drive ole kyllä.
Sitten katsotaan vielä yksi löytö täältä ja mennään eteenpäin sitten, teimme koko ilta. Onhan se komea hyllyssä, sanoo Tutipuntti kyllä. Mikäs olisi vielä hyvä? Okei. Sininen laguuni, Egmonti, muistaakseni, Columbia TriStar, se on Suomi-kantinen. Mä en ole muuten ikinä nähnyt tätä elokuvaa. Mulla tulee aina jotenkin mieleen kun toi Top Secret tulee mieleen tästä leffasta kyllä, mutta 50 senttiä. Ihan hyvä hinta. Ja sitten myös Land of the Dead. Director's Cut. Ei ole kyllä mikään kasonen hinta tai elokuva, mutta niin kuin 50 senttiä, niin ei se nyt niin kallis hinta kyllä ole tästä elokuvasta kyllä. Joo. Mennään Blu-rayhin sitten ja katsotaan täältä sitten Blu-raysta. Nyt kun kerta ollaan halvimmissa, niin otetaan ensin Blu-ray-löytöjä sitten. Mun mielestä hyviä löytöjä Blu-rayna. Niin olisiko tässä mitään? Ai, en kyllä ottaisi tätä 50 sentillä. Vaikka mulle maksettaisiin 50 €, niin en kyllä hyllyyn ottaisi luokkakokousta 50 sentillä, mutta se on vaan mun mielipide. Sitten on hyviä löytöjä mielestäni, niin esimerkiksi löytyy täältä no hei, okei. Eurolla esimerkiksi. First Man, loistava filmi. Mä ainakin tykkäsin siitä, että vähän erilainen tämmönen tositapahtumiin perustuva avaruuselokuva. Tai siis tositapahtumiin kertova kuulentoelokuva. Attack the Block, mun mielestä ihan hauska elokuva. Ja 1,20 € hintaa kyllä. Ja oliko tässä vielä Suomi-kannet kyllä. Elikkä toi Nick Frost vastaan, on Suomi-kannet, niin Nick Frost vastaan Alien ne jokut pedot, mitkä tipahtaa Lontooseen sinne. Se oli ihan hauska. Vähän niin kuin Shaun of the Dead, mutta ei nyt läheskään niin hyvä kyllä. Aika paska toi Drive, muistelen, mutta vois katsoa. Joo, pitäisi katsoa uudestaan. Mutta siinä oli hei Blu-ray-löytöjä sitten, että ei jäädä nyt asumaan näihin löytöosastoihin. Mennään sitten tänne, mistä on legendat valmistettu sitten, että vähän kalliimmat julkaisut siitä sitten. Niin, aloitetaanko tästä sitten Blu-rayna? Sanoiko joku Blue Thunder? Kyllä, sininen salma sitten ja oi. On hyvä, siis näin sen ekaa kertaa vasta tästä Blu-raylta, kun ostin sitä, oliko tämä nyt 84 vuoden vai 85 vuoden elokuva, niin sitä varten ostin. Olin pitkään etsiä, että löytyisi hyvää hintaa tämä, mitähän mä nyt maksain, oliko se 29 € vai 30 jotain semmoista, niin, ja katoin sen ja olin yllättynyt, että tämä oli, en odottanut näin hyvää elokuvaa, että suosittelen kyllä filmiä ja nythän se tulee tosiaan Arrow Video 4K:na, niin se ehkä kannattaa hommata sitten kyllä. 51 € on myyty sitten tämä Blue Thunder, niin kannattaa se ehkä katsoa, no en tiedä onko se, lähtöhinta on ollut 1 €, että se olisi ollut löydöt osastossa, jos se olisi siihen mennyt. Olisi ollut osta heti hintaa, mutta ei nyt ihan ollut osta heti hintaa sitten. Moniko siellä on ollut katsomassa, tai on joskus nähnyt Blue Thunder-elokuvan kyllä? Joo. Sitten hei, kattokaas. Bullet, Steve McQueen. 50. Tää pitäisi nähdä uudestaan, että mulla ei ole tätä filmiä niin kuin oliks mulla toi VHS, mutta 52 €. On pitkä aika, kun on viimeis kattonut Bulletin. Onhan se
kauheusleffojen klassikko, ei sitä mihinkään pääse. Mutta lähtöhinta 50 ja 1 huutaja ja 52 sitten on tehty kaupat. Niin. Bullet. My bullet, it's a bullet, ja it's a very good bullet. Sitten maailman suurin kusetuselokuva, eli Päättymätön tarina. Että kyllä mä oon melkein varma, että kyllä tämä tarina päättyy, kun sä katsot tämän elokuvan, niin se loppuu siinä niin kuin 2 tunnin kohdalla suurin piirtein tämä elokuva, 90 minuutin kohdalla. Tätä ei kestä edes 2 tuntia, että miten se voi olla päättymätön tarina. No anyway, 55 € suomikantinen päättymätön tarina sitten. Mä en ole ikinä nähnyt tätä. Tämä näyttää vähän liian lapselliselta meikäläiselle sitten, mutta tämä on semmoinen, mikä olisi pitänyt varmaan killinä nähdä, että miltäs vuodelta tämä oikein oli tämä päättymätön tarina, että veikkaisin 86 tai 87. Voi olla kyllä, Georgio Moroderin musiikki, oi saakeli, Wolfgang Petersenin ohjelmat, okei. Muistaako joku, miltä vuodelta oli Never Ending Story? Oon nähnyt ton, ostas. En mä voi, kato, ne on toteutuneita kauppoja, mä en voi ostaa näitä kyllä. Blue Thunder on näkemättä, kiinnostaa kyllä. Joo, suosittelen tosiaan, se helppo saada se 4K sitten. Tutipuntti meinaa kans kytätä alennuksesta sitä Blue Thunderia Arrowilta. Joo, Arrow on sitä hyvä, että kyllä mä veikkaisin, että se varmaan niin kuin, sitä saa sitä limitettiäkin varmaan alennuksesta sitten. Että. Päättymätön tarina on hyvä ja se on klassikko, että katso se siellä, huudellaan sieltä sitten. Paljon meillä on katsoja? 292 katsoja, kukaan ei sanonut melkein 300 taas. Melkein lähellä 300. Muistakaa tilata kanava ja painakaa tykkäystä. Montako tykkäystä? Hei, 100 tykkäystä, painakaa tykkäystä nyt. Ja käske kaveri tilaan kanava, saakeli. 7301 tilaajaa nyt, että on tullut lisää tilaajia. Kuka haluaa olla 7302 tilaaja sitten, niin se on niin kuin magic number kyllä se. Peräaukkoni on hänelle aina avoinna. Joo, niin. Mennään eteenpäin, jos löytyy peräaukko-elokuvia. Esimerkiksi jos Rauli taidehtyy kysymään Howard the Duckista, niin alkaa päättymättä tarina. Kyllä, se on taattua. Hei, tässä on hyökkäys poliisiasemalle, eli John Carpenterin onko tämä nyt toinen elokuva sitten, eli ton Dark Starin jälkeen. Mielestäni huomattavasti parempi elokuva kuin Dark Star. Ja on kyllä klassikkoelokuva, että saakeli hyvä. Jotenkin hauska tää kansi. Tässä on jotenkin mielenkiintoinen tää tämmönen piirretty kansi, että mä tykkään siitä. Ja tykkään, että siellä lukee hyökkäys poliisiasemalle myös. Ja 56 €, että onhan tää varmaan joskus ollut kalliimmallakin sitten, että näkyisikö täällä sitten suomalaista. 44 € on ollut sama julkaisu, 50 on ollut, 63 € on ollut sama, 70 on ollut sama ja toi Nordicki, niin tätähän on saatavilla Nordiccina sitten, että kyllä tää sillä aika lailla keskihaarukkaan hinnoissa sijoittuu sitten tää 56 € sitten. Hyökkäys poliisiasemalla. Eikö veli-Pekka on nähnyt hyökkäyspoliisia, vai tarkoititko kenties päättymätöntä tarinaa sitten? Lähdin röökille, kuulin liikaa. Joo, mä oon muistaakseni kans ostanut hyökkäyspoliisiasemalle Discshopissa silloin aikana, että melkein varmasti niin kuin heti kun se on ollut uusi, että niin kuin, mä en muista mitähän se uutena olisi silloin maksanut, ehkä 19 € Blu-ray ehkä, että on siitä lähtien ollut hyllyssä kyllä. Aina hämännyt tuossa poliisiasemassa, kun VHS-kasetin eka tekstitys on joku Scorpio, eikä se taida hetkeen kuulu. Okei. No, en tohon osaa ottaa kantaa kyllä. Carpenterin paras on kyllä mielestäni The Thing, mutta kyllähän tämä ja Halloween ja sitten vaikka They Live, siinä on paljon hyvää katsottavaa kyllä.
Päättymätön tarina kolmosessa on niin kammottavan kökköjä, efektejä ja käsittämättömiä kohtauksia, että vahva suositus. Joo, Slayera, niin mä en edes kattonut. Me lähdettiin baariin Darkstarissa, että ei tultu kattoo, että mä en ole mikään Darkstarin yliystävä kyllä, täytyy ihan suoraan sanoa se kyllä. Että. Siinähän sitä on Human Centipede kyllä, että siinähän onko tässä nyt sitten Collection das Tres Películas, eli olisi siinä kaikki kolme Human Centipede siinä voisi olla Apassin kanssa katsottavaa sitten, mutta se nyt on myyty, niin ei siinä sitten sen enempää puhetta siitä sitten. Joo, sitten tässä on aika paljon taas ulkomaisia, mennään niistä ehkä ohi sitten, että mä tykkään mieluummin puhua näistä Nordic- tai Suomi-versioista sitten, koska onhan täällä paljon justiin näitä paketteja ja sarjapaketteja ja sitten näitä tämmöisiä uudehkoja kalliita importteja sitten. Niin. Mutta hei, tässähän on tää Miracle, eli tää lätkäelokuva. Tästä on aikaisemminkin ollut puhetta, että Miracle, heidän pelinsä teki heistä voittajia, heidän tahtonsa teki heistä sankareita kyllä, että 70 ja 50 senttiä sitten on tässä, että tääkin on ollut varmasti vaikka kuinka ja monta kertaa kyllä täällä varmasti videopörssi, no ainakin 2 kertaa. No ei nyt näy kyllä, jotenkin, vai onko se joku toinen Kurt Russellin jääkiekkoilla, voiko näitä olla useampi sitten? Unelma voitosta. No, ei nyt löydy. Ja minä en ole nähnyt Miracle-elokuvaa kyllä. Kyllä on Predator Review. Taitaa olla kaikista kyllä. VHS-nauhojen tekstitysajastukset on välillä kyllä niin päin päristä samaan aikaan huvittaa ärsyttää. Joo, mä luulen varmaan, että ne on ollut ehkä vähän vaikeampaa tehdä noita VHS-tekstityksiä kuin sitten taas digitaalisesti noita kyllä. Jäätelöautokohtaus jäi lapsuudesta mieleen. Joo, se on kyllä brutaali kyllä. Onkohan Senttispeden Suomi-versio myynnissä? Mun mielestä sitä ei taida olla Suomi-julkaisuna, siis sitä Nordic-julkaisu kyllä, mutta mä en muista, oliko Senttispedestä DVDnä. Onko Suomi-kansilla? Mulla on se semmonen Nordic-julkaisu, missä on 1 ja 2. Onko enää tulossa kuukauden 3? Ai niin kuin siis mitä tahansa kuukauden vai kuukauden Bronsoni? Silloinhan mulla vähän jäi se kuukauden Bronsoni kesken, kun mä huomasin, että siis niin kuin suurinta osa ihmisistä, katsojista ei vaan kiinnosta. Mutta voisihan sitä jäsenille tehdä kyllä sitten vielä. Koska mä tiedän, että siellä on kuitenkin jäsenillä paljon Bronson-faneja. Vai mitä oisko? Katotko Euroviisat? No en mä kyllä. En mä. Kova leffa, joka perustuu tositapahtumiin, toi Miracle 81 vuodelta, jossa USAn yliopiston pojista koostettu joukkue voitti Neuvostoliiton joukkueen ja mestaruuden olympialaisissa 8. Tässä muistaakseni on aikaisemminkin puhuttu. Siinä mielessä historiallinen konteksti kiinnostaa kyllä. Joo. Sitten ohitellaan näitä paketteja. Hei, no okei, tästä voidaan puhua. Tässä mulla löytyy peräti tää Nordic Levy, House of the Devil. Tästä on kyllä ihan sikakauan, kun on kattonut tämän leffan. Pitäisi kyllä varmasti katsella uudestaan, mutta en kyllä yhtään muista. Mutta 75 €, tämä sama kyseinen Nordic-julkaisu Newta Filmsiltä sitten on tässä kyllä. Another World Entertainment ja Newta Filmin toi julkaisu. Tässä näkyy olevan Mary Voronov ja D. Vallasekin näyttää. Ja Tom Noonan oli kyllä joo. Löytyy, siis on ostanut tämän varmaan just näistä Dish-shopista silloin kun tää tuli ja kerran katsottu ja en muista, niin kuin en yhtään mitään kyllä, mutta 75 erkkiä, että kiitos, kaching, thank you, drive through. Mikko Heinät, what?
Sanokaa mulle kommentteja ihmeessä kyllä Jaa, 150kin Miracle on mennyt. No sittenhän toi oli aika halpa hinta kyllä sitten toi 70, vaikka se 80 pieni. Jep, siinä on Bondia, 90 € juhlajulkaisu ja sitten on vanha kunno muija ja tosi muija. 90 on tällä kertaa maksettu tästä Suomi-kantisesta. Hauska filmi, ei siinä mitään, mutta kyllähän tääkin on vähän tätä, tiedätkö, videopörssin ehkä tätä neikon. Melkein joka jaksossa on aina yksi muija ja tosi muija kyllä, että eikä siinä mitään. Voisin kuvitella, että tätä on tehty niin kuin tosi monta kappaletta. 80 ja 56 € löytyy aikaisempia hintanoteja. 50, 60. Joo, kyllä tätä on myyty kyllä 60. Näin löytyy vaikka kuinka paljon kyllä tätä filmiä sitten. Ja täytyisi katsoa uudestaan. Kyllä tämä varmaan on Jim Carrey paras elokuva kyllä. Ei siinä mitään kyllä. Joo. 90. Can you freaking believe that? Can you believe that shit, man? Oliko se T-Westin elokuva toi tosiaan toi House of the Devil? Tämä varmaan joo. Nitropotilla löytyy Nuija ja Tosinoja Blu-ray muoveissa vielä. Saattaa ehkä kannattaa pistää myyntiin. Meinaan voi tirvasta kova hinnan siitä. Hei, näköjään oli Serbian filmikin. Mä en huomannut sitä ottaa tähän, mutta kyllä se löytyy. Olisiko tässä tää rankkuusfilmi Apassin kanssa sitten? Tosiaan Serbian filmi on Nordicina julkaistu Suomessa ja Blu-ray, ja tätähän on ollut vaikka kuinka paljon, mutta nyt on mennyt 90 osta heti hintaan sitten, ja kyllä se Serbian filmiä varmasti löytyy aikaisempia noteerauksia, varmasti useampikin sitten. Ihan Nordic-julkkanakin sitten on siitä melkein varma, vai löytyykö ne yhtään sitten? No ei nyt tässä listassa näy olevan kauheasti sitten, että en mä tiedä. Mutta joo, Serbian film on kyllä, se on semmonen filmi kyllä, että 90. Tää on varmaan sillä lailla niin saavuttaa tämmöistä kulttimainetta, että kaikki haluaa nähdä, että on pakko nähdä Serbian filmi ainakin yhden kerran, niin pakko näyttää kyllä. Anne K. sanoo, että ei varppina katso tota ainakaan ikinä kyllä. Älä nyt. Eikö se ole Anne K. Vai siis puhuiko sä Nuija ja Tosinuijasta? Onko nähnyt jatko-osa? Niin siis Nuija ja Tosinuija 2. Joo, se oli tosi paska. Se oli tosi paska. Morena Bakkarin taisi olla toi nainen, mitä kyllä. Tarkoitatko sä V-naista? Onko Serbian vörtti kattoo? No, riippuu vähän minkälaisista filmeistä yleensä tykkäät. Sitten oli otetaan vielä yksi Blu-ray. Tää on suomikantinen. Tässä on kyllä näitä paketteja tällä, mutta kuten sanottu aikaisemmin, niin ei niitä nyt jaksa katsoa. Niin Flatlinersi, Raja tuntemattomaan. Ja herran jumala, nyt aletaan tavoittelemaan niin kuin Blu-rayn korkeimpia hintoja. Eli Flatlinersi suomikantinen 178 €. Lähtöhinta 1 €. Tää on näistä, mistä meikäläinen tykkää, että on lähetty pienestä hinnasta ja sitten on päädytty kyllä niin kuin aika korkealle, kyllä. 178 €, Jesus freaking Christ, kyllä. Ui. Ja okei, jos multa nyt kysytään, niin ei ehkä välttämättä mikään ei mikään kauhean erikoinen elokuva, niin suoraan sanottuna kyllä, että minä sanon sen suoraan, kyllä. Mä en tiedä, onko siellä Flatliners-faneja, mutta tosi harvinainen Blu-ray tää kyllä on, että sitä ei pidä kyllä kiistää, että seitä löytyy kyllä, Flatliners kyllä. Morena oli kyllä veessä, Flatliners. Mutta tässä on kova näyttelijäkaari. Tässä on Kiefer Sutherland ja sitten Kevin Bacon ja sitten Julia Roberts.
Men Behind the Sun. Kyllä se, sitä mulla ei olekaan. Ei ole Men Behind the Sunia ollenkaan. Ei kun oli mulla se VHS, joo. Se multa löytyy. Otetaan yksi kalja tosta. Jano juoma. Alkaa suuta kuivaan kun höpisee niin saakelisti. Nekin tosi raukea olo. Yhtäkkiä tulee tämmönen kaljaraukeus, viskiraukeus. Taitaa just Flatliners olla 90 tasan tullut elokuva. Siinä on se idea jo, että onko ne sillä tavalla jotain opiskelijoita sitten ja ne niin kun kuolettaa itseensä, että ne pääsee tutkimaan tuon puolesta. Ja sieltähän, oliko se sillä lailla, että niiden mukana tulee sitten jotain kauheaa sieltä vai jotenkin niin, jotain sellainen. Lasse Nu sanoi, että todella hyvä elokuva. Tai hyvä elokuva. Tämä on hyvä elokuva. Joo. Mutta hei, siinä alkaa Bluegatkin olemaan ja sitten kuulkaas, meillä on enää 2 osastoa jäljellä. Ja niistä toinen on VHS, mutta me menemme nyt ensin mennään 4K Ultra HD:seen. Ei täällä nyt, jälleen kerran vähän samat sanat tässä 4K Ultra HD:ssä on kuin tuossa Blu-rayssa, että ei jaksa nyt noita importteja niin silleen selätä, että tai no oikeastaan suurin osa tässä on niin kuin vaan Nordickia ja importtia. Että mä koitan tästä nyt valikoida sillain. Nämä on liian uusia nämä 4K, että näissä on niin kuin sillain siinä mielessä niin kuin keräilyarvoa, jos ymmärrätte mitä mä tarkoitan, siis että niin kuin että nämä on niinku about sama hintaisia, mitä ne on uutena. Että siis monesti näitä ostetaan, tiedätkö, ja sä myyt niitä eteenpäin. Kuten esimerkiksi tässä. No okei, no tässä on mun mielestä ihan hyvä. Ja oi sootan, kattokaas mikä saakeli megajytky tässä on. Perkate sentää. Että nyt on kyllä niin Film Vaultti Collection. Ja mä taisin maksaa vielä enemmän tästä. Että 56 € on maksettu tästä. Mutta tosin tässä on kyllä tää rypyssä tämä. Siellä on joku damage tullut, mutta mulla tää on niinku ihan minttikuntoinen, joskin vähän pölyinen ehkä, pitää vähän pyyhkästä pölyä. Mutta kyllähän se on helvetin kova science fictionin elokuva, vai mitä ootte mieltä? Mitä siellä on jäbät ja girlit mielessä kyllä? Seksilelutkin on. Onko Vilho Sopranosia katsonut? No, mitäs luulat? Kyllä olen katsonut monta kertaa koko sarjan kyllä. Katson ekaa kertaa nyt. No juman kaadesi. Ootko tykännyt kyllä? Samuel lähtee Prismaan hakemaan ryykiä. No niin, tuu takaisin Mutta joo, siinä on hieno paketti. 2 huutajaa ollut ja lähtöhinta on ollut 49, että ei siinä kauheasti ole tarvinnut kauppaa hieroa, kun on kaupat lyöty lukkoja. Tämähän oli Nordic-paketti sitten, tämä 56. Videopörssissä ei ole K18 osastoa. Joo, mä tiedän, että Huutonetissä on kyllä. Mä joudun aina vaan niin kuin, aina joutuu vittu jokin mustalle listalle, kun mä selaan seksileluja. Se pitäisi käydä vähän taustatutkimusta tekemässä siinä sitten, että niin kuin, mitkä on hyviä kohteita siellä. Siellä on välillä ihan hyviä kohteita kyllä. Sitten tää on kyllä tää Night of the Living Dead, tää Nordic Steelbook, niin onko tästä vieläkään tullut sitten tätä uutta painosta sitten? Että ei mä usko, että edes tulee. Että. Mutta tämähän oli sillä lailla tätä, taitaa muuten tää Fight Clubikin olla siis. Nythän on tulossa multa tää Fight Club 4K-arvostelu. Sain Levykauppa X:stä arvostelukappaleen, niin tää tulee nytten maanantaina tulee tää Fight Club, niin ei tätäkään kuulemma kauhean isoa painosta ole tehty. Joskin Fight Clubista mä tiedän, että on tulossa se perusversio sitten, 2 viikon päästä siitä sitten. Mikä juju näistä Vault-julkaisussa on? No siis ne on vaan helvetin isoja paketteja. Siinä on kaikkia tämmöistä tilpehööriä sisällä, että on jotain tämmöistä valokuvakirjaa ja joku tämmönen. Pitäisikö mun oikein avata toi? Niin,
mutta siis levy siellä itsessään sisällä on ihan sama, mitä on julkaistu. Että niissä ei ole mitään lisäekstrata. Se on niin kuin lähinnä tämä paketointi on näissä se juttu, että siinä on tämmöinen muovi päällä ja sitten kaikkea siistiä kuvitusta täällä ja tällä. Että, no en mä tiedä, onko tämä kansikuva nyt niin hieno sitten, että vähän ehkä liikaa taiteellista vapauksia otettu. Mutta sitten tosiaan siellä on sisällä näitä tämmöisiä kaikkea roinaa. Oho, Krome sanoo, että pidän enemmän Savinin versiota. No jopas kyllä, pomppas nyt. Niin, sitten oli 4K:ssa, oli sitten vielä, vilkastaan muutama vielä 4K. No, onko se nyt enää? No, okei, täällä on muutama näitä, eli Nightmare on Elm Street-boksi, että tätä kyllä myydään kyllä niinku käytettynäkin. Tämähän oli kans näitä, että näitä tuli myyntiin, niin näitä ei tullut läheskään niin paljon kappaleita myyntiin kuin mitä oli niin olisi kysyntää ollut. Nostaa se joku lommo sitten. Toisella puolella pieni painava pellis. Ai, sääkeli. Se on kyllä, ai että. Mutta siis sisältöhän tässä on ihan sama kuin siis levyperusteella kuin siinä perusversiossakin. Mulla oli vaan se perusversio. Mutta en sitä kiistä, etteikö tuossa ole siistejä noita steelbookeja sitten siinä, mutta ei saatana vähän kyllä kallis boksi, että jos vertaa siihen, että se perusboksi maksoi niin mitä? $89 vai $99. Missä on siis muovikoteloissa ne samat levyt sisällä, niin sitten tämä maksoi uutena mitä? $279 tai jotain. Korjatkaa, jos on nyt väärässä, että mä en tarkkaa hintaa muista dollareissa, mutta kuitenkin mun mielestä oli merkittävästi kalliimpi tämä boksi, missä on sitten vaan niin nämä steelbookit, niin meikäläistä jäi se nyt kyllä ostamatta. Sitten tässä oli toinenkin Nightmare on Elm Street steelbook, oli tässä sitten €240. Lähtöhinta satku ja 6 huutajaa, että kyllä sillä on kysyntää sitten, eikä nyt sinänsä ihmettele, että onhan nämä nyt sen verran legendaarisia vilmejä kyllä, niin harmi kun tässä ei näistä steelbookeista kuvia, mutta onhan tossa, niin on tossa tää pieni kuva sitten, että siis on nämä alkuperäiset kansitaite, mikä on siis todella hienoa siinä. Oliko se muuten niin se, että perusversiossa oli myös Blu-rayt mukana? Taisi muuten olla. Ja taisi muuten olla... Joo, Samuli, sä oot ihan oikeassa. Siis tässä Steelbookissa on myös Blu-ray mukana, mutta siis niissä perusversioissa on vaan 4K mukana. Kyllä, siinä on ihan oikeassa kyllä. Ja Kippistä heittää tutiputti, yes! Kippis, tutiputti, yes! Joo. Otetaan vielä toinen kippis. Mikä mun mielestä on paras Nightmare on Elm Street? No varmaan se ensimmäinen tai sitten 3 tai 4. Mutta sitten vielä yksi. Niin, hei siinä, joo mä olin tästä boksista puhunut. Sama juttu siinä James Bond-boksissa, että niissä Steelbook-boksissa, niin niissä on myös Blu-rayt mukana, mutta sitten on taas perusversio, niin niissä on vaan 4K. Oliko ymmärtänyt oikein? Niin? Sitten vielä yksi Freddy-boksi, niin se on tässä, onko tämäkin muoveissa sitten? Ei ole, mutta onko tämä ihan sama ilmoitus sitten, että samat kuvat, mutta €251, kyllä se Freddy vaan myy saakeli. Niin, ei siinä mihinkään pääse. Einarilla on tämä sama boksi. Oon vähän kateellinen, että Einarihan voisi lähettää sen mulle. Saat lentosuukoon, jos lähetät tänne sen boksi. No meni jo, sori, mä otan sen takaisin tästä. Joo. Mutta siinä on hei 4K, mutta otetaan vielä löydöt tästä. 4K-löytöjä ja on muuten löytö. Siis kattokaas jumalta Vigilante, €1, lähtöhinta 50 senttiä. Vigilante 1. Tosin
tossa ei taida olla onks toi lentikularliinsi tossa, kun tässä nyt ilmoitus ei sano, että onko tässä lentikularkantta, mutta kyllä se siltä samalta näyttää, mutta tämähän on sikasiisti tää holograafinen kansi kyllä tässä. Kattokaa nyt vähän lähempää tää Vigilan. Oi. Ja on muuten hyvä vilmi. Ja jos tää nyt on se vielä tällä kannella, niin on kyllä aikamoinen löytö kyllä, mun mielestä kyllä. Sehän voi olla, että se on jos se on vaan tää kansi. Saattaa ehkä olla, että se on toi käännettävä kansi vaan tossa, niin saattaa olla, mutta en tiedä. Mutta tää on ehkä tässä on ihan ideaakin katsoa välillä näitä löytöjä kyllä. Hei te Sampola, oikein hyvää iltaa 5 €. No oikein hyvää iltaa te Sampola. Hei. Otetaan vähän lakushottiakin väliin. Ei oo yhtään shottia otettu. Joo, mutta Vigilante on mennyt kyllä niinku todella halvalla hinnalla sitten toi. Nyt on käynyt, ja siis helvetin hyvä leffa, ei siinä mitään. Todella hyvä leffa. Hei, te Sampola, ole hyvä. Tai siis kiitos. Olisin, I'd buy this for $1. Mutta siis vaikka lentikular coveria ei ole, niin siltikin hyvä kauppa kyllä. Mätsin täytyy tehdä seuraavan Trash-videon julkaisun homografinen kansi. 3 minuuttia on ollut auki. Virhe. Niin, olisiko siinä käynyt sillä lailla, että jos se on niinku vahingossa, se on pitänyt pistää vaikka niinku viikko aikaa ja se on vahingossa pistänyt samalle päivälle. Ehkä. Voi olla. Katsotaas Hei, mitä? Slammerikin on täynnä vai? Miksi tuossa lukee vaan 2/5 slammeri? Tavoite on umpeutunut. No okei, no en mä nyt ala mitään niin. Eiköhän me voida sopia, että tavoite on suoritettu kyllä. Vaikka siinä oli vaan se puoli minuuttia aikaa kyllä. Kyllä, oon mä varmaan tehnyt Poltergeistista arvosta. Varmaankin on. Ainakin se on käsitelty 82 vuoden elokuvat lähetyksessä. En tiedä, onko se erikseen video kyllä sitten. Mutta joo, otetaan slammerit. Mä ihmettelinkin, että minkä takia se ei liiku ollenkaan toi slammeri-laskurin. Slammeri. Otetaan slammeri, otetaan slammeriä, nautitaan slammeriä, juodaan. Slammeriä ei kusta, eikä paskanneta, eikä mitään tehdä vaan juodaan. Slammeriä, otetaan. Joo, otetaan tästä Mä oon tehnyt Spritea slammerik juomaksi, landrinkiksi. Sprite slammeri. Ai, nyt tulee hyvää. Oi, tulee niin hyvää. Parasta jyrätä pöytä sitten puhtaaksi. Slammeriä tulossa. Slammeriä, juodaan vaan, slammeriä, juodaan vaan. Me otetaan slammerit, eikä nyt lähdetä mitään kuseskelemaan. Noniin, pistetään Slammer Vision. Noniin, lasi, tequila, kaadetaan tequilaa. Toi on varmaan ihan hyvä määrä. Sprite slammeri. Sitten kaadetaan slämmäysjuomaa. Eli tästä tällainen. Sitten otetaan nenäliina. Näin. Ja sitten slämmät. Noniin, poreilee. Ja ei vaiskaan tosi hyvä.
Se oli videopörssislämmerit. Kiitoksia. Kiitoksia Tutipuntti, että muistutit siitä. Slämmeriä lärviin. Jos olette alaikäisiä, älkää nyt missään olosuhteissa kokeilko tätä kotona. Slämmää kätees. Okei, täytyy slämmätä käteen sitten seuraavassa slämmerissä. Pistetään sitten toinen slämmeri. Mä en kyllä tajua, että vittu kun tää ei voi niinku hyväksyä niinku kaikkia niinku siis niinku tarroja näitä. Siis tää hyväksyy vaan superchatit. Joo, tehdään nyt uusi slämmeritavoite. Ei nyt ole kenenkään pakko näitä heitellä mitään, että mä vaan pelleilen tässä. I fuck around. Mutta kun tämmönen ominaisuus on tässä, niin let's do it, man. Eiks noi ole peltibokseja? Ai mikä vai? Niin ne Nightmare on Elm Street, niin ne sisällä on, kyllä. On. Ei ole Tia Tequila, vaan Ville Tequila. Oliko täällä vielä muita 4K-löytöjä? No siis joku myy, tää on kummallista, joku myy slipcovereita, ja siis pelkkiä slippareita. Eli 4 € hintaan sitten. Että joku on varmaan ostanut justiin nämä filmit ja filmin itsellään myy pelkkiä slippejä. Että, no on jollakin ne kelpaa kyllä, eikä siinä, mitäs mä en nyt tässä lähde mitään arvostelemaan sitä Silver Bullettia. Hei, tässä on kans tosi hyvä löytö, että Scream, 81 vuoden Scream. Ja näähän on näitä, sanokaa nyt, mikäs tää studio, mikä on julkaissut nää Scream 4, se on se pieni lafka, se on se joku, mikähän se saakeli, nyt joku siellä asiantuntija, niin ilmoittakaa, mikä se nyt oli se pieni lafka. Se on se joku, olisin voinut kyllä itsekin ostaa 1 € lähtöhinta ja 3 €, 3 huutajaa vaan. Slam, kaima lasia, jee, perkele. Slämmätään lasia, Einarin kunniaksi slämmätään lasia. Kiitos Einari, sitä ennen otetaan vähän, herrytetään vähän viini. Mistä saa ladata kuusella taas soittaa? Sun täytyy itse tehdä. Joo. Itse asiassa tämä 4K löytöosasto, tää on ihan hyvä, koska niin nämä muakin kiinnostaisi kyllä. Halloween Kills, vittu kun oli paska. Ei kun tää on tää Halloween 2008. Ihan vitun paska. No okei, tää oli niistä paras, mutta silti kyllä niin paska trilogia, että ei mitään järkeä. Jos joku siellä on tosi iso fani tällä, niin mä saatan, hei mä oon eri mieltä sun kanssa, että vitsi. Sitten, oi että kun on hyvä leffa, siis At Close Range, 7 €, Arrow Video. Siis tää, ja tästä muuten puhutaan sitten ensi viikolla sitten Christopher Walken ja sitten Sean Penn, ihan loistava leffa. Siis mikä tää nyt oli? Elossa todistamaan on suomenkielinen nimi. Ai että kun on hyvä. Täytyy melkein ehkä katsoa jopa uudestaan, että Samperi hyvä filmi kyllä. Ei siinä mitään. 7 € Arrow Video. Mun täytyy kyllä sanoa, että okei, Naked Gun 4K 5 € tai 7 € myynti, mutta mua oli kyllä vähän hämää tää Die Nakte Kneppe. Mikä? Die Nakte Kanune. Niin, ei. Die Nakte. Jaate sakarit, lämtä klösmän, slämtä fucking ass man. Ja muistakaa, jos tulee satku täyteen, niin sit on leffaralli, ylimmäinen leffatralli. Leffaralli, rally on the freaking leffas, mean. Tää oli positiivinen yllätys. Joo, siis tosi hyvä leffa. No joo, puhutaan lisää siitä sitten, ensi viikolla sitten. Jep.
No, siinä oli oikeastaan löydöt sitten tosta, okei, no otetaan vielä Casino 4K, ai, kun on hyvä vilmi. Ja kun on alkuperäiset kannet, eikä niitä, mikä ihme se joku AI Steelbook-kannet tuli, niin ei. Tässä on alkuperäinen kansitaide. Joskin vähän noin BBFC-pallot vähän häiritsee tuossa, mutta Casino, jos siellä vaikka esimerkiksi mitä pelattaisiin kakkonen etsii hyviä elokuvia, niin kannattaa katsoa Casino vuodelta 96. Eikö se ollut 96? 96 tai 97. De Niro ja Peksi ja Sharon Stone, niin ai. Tää chatti ei autoscrollaa enää. Mitä sä tarkoitat? No siis jos YouTubessa chatti ei scrollaa, niin mä en kyllä mahda sille yhtään mitään. En yhtään mitään. Sun pitää kelata se sinne ihan alaspäin, koska jos sä kelat sitä ylöspäin, niin silloin se ei scrollaa. Se pitää olla aina siellä alhaalla kyllä. Joo, siis tietäkää se, että jos se lopettaa scrollaamisen, se pitää painaa se nuoli sinne alaspäin. Nötte i strassen hömmen glögen, slassen und slussen. Oho, kyllä Tekilas Lämmer vähän kolisee kajuuttaa. Se on ihan taattua kyllä. No tietysti myös varmasti nämä nautitut viskikin kyllä. Jo riittää humala höpinä ja nyt mennään sitten viimeiseen osioon ja kaikkein parhaaseen osioon ja tietysti kaikki on odottanut tätä, eli Traderan ruotsihuudot kyllä. Ja me katsomme nyt kalleimmasta vaan, ja sitten me otetaan suomalaiset kyllä. Mulla oli muuten pieni bugi tässä, parin viikon osalta meni Tradera-ilmoitukset ohi tässä jaksolla, koska siellä on semmoinen pieni bugi, että mä en tiedä, onko se muuttanut jotain tuo järjestelmässä, mutta se aika timestampi ei enää toiminut, niin ne kaikki niin kuin meni aikaan 0 aikaa, joten sieltä osa ei näy. Ne on siellä jossain ihan 00 ajassa sitten. Mutta täytyy ehkä joskus tehdä joku semmoinen korjaus, että hae kaikki, missä closing date on 000 ja muuta siihen vaikka viikko eteenpäin siitä, kun se on ilmoitettu. Joo. Mutta otetaan nyt siitä huolimatta, niin otetaan muutama ruottalainen videolöytö täältä. Ja täällä on kans, kyllähän se Ruotsi on siinä mielessä, että kyllähän on pakko, Suomi-poja on saakeli pakko myöntää se, että kyllä se on niin, että kyllä se svenski-ruotsi videotarjonta on kyllä Ruotsi oli kyllä videonauhan suurvalta verrattuna Suomen säälittävään itsibitsi-tarjontaan, mutta koitetaan nyt kestää pojat ja tytöt, ei sille mitään mahda. Mutta otetaan tästä nyt, ettei nyt kaikki kuolla kateuteen, niin otetaan vaan täältä parhaimpia sittenpä. Mä en oikeastaan just sen takia. No okei, tää on kyllä niin ruotosessa kunnossa, mutta Video Invest, huset på kyrkokaaret, te hauspaite sementeri. Onpas kyllä joku koira on käynyt, pääsi todella pahasti järsiin näitä koteloita sitten tässä. Mutta joo, 65 €. Ja mä en tiedä, onko tää nyt sitten O-klippet. Kraftigt inklippet. Mitä se tarkoittaa? Onko se voimakkaasti leikattu? Jos siellä on vanhoja keräilijäpartoja, niin muistaa sen, että näitähän tuli 90-luvun lopussa tosi halvalla näitä myyntikasetteja. Ja jotkut niistä oli niitä ny-version Video Invest. Ja sitten Huset på kyrkokardet, se oli muistaakseni leikkaamaton versio näissä Video Invest, näissä pienikoppaisissa myyntikaseteissa. Ja sitten taas Zombie Flesh Eaters oli ihan sikana leikattu versio. Ja olikohan se just se sama versio, mikä tarkastettiin Zombieläskin syöt nimellä sitten. Kertokaa virilille ihmisille, miksi 4K-julkaisujen mukaan laitetaan Blu-ray. No siis sen takia, että niin kun, se on varmaan niitä varten, jotka haluaa ostaa uuden julkaisun, mutta niin kun, jolla ei ole vielä 4K-julkaisua, mutta haluaa niin kun, te ei tarvitse tehdä kahta julkaisua, mutta esimerkiksi Arrow Video tekee mun mielestä 4K- ja Blu-ray-julkat erikseen. Mutta useimmiten se on varmaan ihan kustannuskysymys, että se on helpompi tehdä ja yksinkertaisempaa tehdä niin kuin yksi julkaisu ja sinne vaan sujautetaan Blu-ray mukaan.
Joo, tilatkaa Videospace. Niin just, tilatkaa Videospace. On tullut nyt 7300 täyteen kyllä, ja se on niin mahtavaa. Sitten hei, Vilmi, ja tietysti House by the Cemeteryä ei koskaan Suomessa julkaistu, mutta sitten Inseminoid on kans tämmönen, eli Norman J. Warrenin tieteiselokuva. Tätäkään ei Suomessa koskaan julkaistu, minään versiona sitten. Että, no mä en tiedä, mitä tässä, oliko tää in-klippet vai o-klippet, eli leikkaamaton tai leikkaamaton. Ehkä leikkaamaton. Ei mun mielestä siis, mä oon nähnyt Inseminoidin ja löytyyhän se kyllä multa toi Norman J. Warren toi Blu-ray-boksi, niin ei se kyllä mitenkään erikoisen raaka tai edes hyvä elokuva ole, mutta ai saakeli, on kyllä hieno kasetti, sitä mä en todellakaan kiistä, että niinku, ai saakeli, että satana perkele, suomalaiset satana juntit perkele, miksei ne hankkinut kunnon videoita tänne Suomeenkin niin levitettäväksi, saakeli. Onko siellä joku nähnyt Inseminoidia? Koska tää on aika harvinainen film. Ja se on ihan totta muuten, Paskahanska mainitsi, että silloin kun Blu-ray oli uusi, niin siihen tuli monta kertaa, siis pitkän aikaan tuli DVD vielä, se oli ihan standard DVD tuli mukana. Olisiko tämä jatkunut niin kuin jokin 2010-luvun loppuun asti, että se oli yleensä standardi, että tuli DVD siinä kanssa. Elitestifoorumin mukaan House by the Cemetery ID 2010 olisi 21 olisi leikkaamatta. Se on muuten, siellä Jere, jos on katsomassa, niin ollaan Jeren kanssa tekemässä toimintoa tässä, että voi lisätä tosiaan täältä Videopörssin kautta Videospaceen julkaisun, ja tästä esimerkiksi pystyy kroppaan sitten sillä lailla, että pelkkä tämä kansikuva, ja sitten valita Videoinvest, ja sitten Ruotsi, ja näin. Ja sitten se lisääntyy sinne. Lisääntyy julkaisu. Taattua Norman J. Warren. On kyllä vitun paska filmi, sanoo paska. No joo, okei. On se kyllä aika paska filmi, joo, okei. Suomessa oltiin fiksejä ei otettu noin huonoja. Okei. Teillä on ihan hyvä pointti kyllä tässä. Mun on melkein pakko jo olla samaa mieltä kyllä tässä. Sitten vähän parempi Videoinvestin setti on Staden mitt levande döda, Rysare. Onko hei, ei tainnut olla Rymdimperiet slår tillbaka. Mutta Staden mitt levande döda, Rysare, eli Lucio Fulcin City of the Living Dead. Joo, tää on 108 € on maksettu. Nämä on itse asiassa ihan kohtuullisia hintoja. 26 huutajaa. Okei, tää järjestelmä ei näytä niitä erittele niitä huutoja, koska Traders on se paskapuoli. Siis se appin käyttäminen, se maksaa aina krediittejä, kun sä luet sieltä tietoa. Ja siis se on niinku about 100 krediittiä päivä. Se ei riitä mihinkään, tiedätkö? Se riittää ehkä just hakea parhaat myynnit, mitä on tullut näistä osastoista. Mutta jos sä alat erikseen hakea näitä bits sieltä, niin se maksaa jokainen aina 1 krediitin. Se on äkkiä maxed out kyllä se sun bit-määrä päivässä. Ei sitä sen enempää. Mutta joo, hei, siis erittäin paljon kateellinen, koska eihän Suomessa Staden med levande döda julkaistu missään muodossa. Mutta tääkin on hauska, että Traderassa myös sitten Motorsaag Massakern, eli tämähän on tanskalainen kasetti. Motorsaag Massakern, niin mä en tiedä, ei toi näytä kauhean vanhalta, mutta aika kallis hinta kyllä on ollut, 130 €. Ja 7 huutajaa, että tanskalainen kasetti kyllä, että Tässähän oli justiin tää Motorsaag mulla löytyy mun mielestä tää, onko tää juliste? Kun on se VHS. Eikö tää mennyt saakeli just ihan sikaisolla hinnalla vähän aikaa sitten? Mutta jo, ei nyt puhuta siitä. Melkoista tervajuontia oli katsoa Norman J. Warren leffoja, kun Indikaatti yrkäs. No joo. Okei. Siellä Friikasoid on ainakin ylpeänä sanoo, että Inseminoid Pluukka löytyy hyllystä ja hämmentävän tutulta nimeltä kuulostaa Inseminoid.
No siis sehän on vähän niin kuin, miksi se voisi kääntää? Siittäjä. Siitozoid. Hei Freakazoid, muuta sun nimeksi. Siitozoid. Siitozoid. Joo, mutta joo, ei se... En mä nyt voi millään sanoa, että se olisi niinku vitu hyvä filmi kyllä. Ei, kukaan tervejärkinen ei voisi väittää. Mutta otetaanpas Norman J. Warrenin kunniaksi vähän lakua. Eiku tervaa siinä. Eiku fisua. Fish shot. Sitten, hei. Mun mielestä tämmöistä leffaa ei Suomessa ole julkaistu. Apache Quinnan, Al Cliver ja Jera Keva. Eli Apache muija ja Hem-videofilm, mutta hei, mun mielestä ei ole Suomessa julkaistu ollenkaan tämmöistä. Vaikka tää on Hem-videofilm, eli tämmönen pitäisi olla Nordic Videon katalogissa, mutta ei kyllä mun mielestä oo. Apache Quinnan. Joo, mutta 231 € mennyt kyllä kovaa hintaa ja aika siisti kansi. En mä sitä kyllä voi mitenkään, en mitenkään voi kiistää. Tää on Apache Woman -niminen elokuva ja ei ole Suomessa julkaistu kyllä. Ilmeisen italialainen. Tää on myös semmonen, minkä voisin lisätä sitten, kun se toimii se lisääminen tuossa. Niin ilmeisen italialainen elokuva, koska se on Al Cliver sitten. George McRoots ja Tommy Al Cliver och Jera Keva i rollerna. Textnitt finns på svenska. Se bilder någon störning kan förekomma bagia filmens alder svårhittat film. Elikkä svårhittat film, elikkä vaikeasti löydettävä filmi niinkö. On kyllä komeen näköinen kansi, ei pääse mihinkään, kyllä. Mutta se oli hei Ruotsin traderasta herkut parhaat päältä pois. Ja nyt sitten se, mitä kaikki on odottanut vesikielellä, varsinkin naispuoliset katsojat, eli suomalaiset VHS-kasetit sitten kyllä. Otetaan vaan plus 50. Hei hetkinen, wow shit man. Joo. Täällä on kyllä, on tosi paljon hyviä. Mutta jos teillä on kiire katsoa Euroviisuja, niin aletaan perkaan tästä. Ensinnäkin, hei, Pimeyden läheisyys, Near Dark. Ja just tuli uutisia, että tuolta tulee, mun mielestä tuolta tulee, sano nyt tuolta mikä tää nyt on tää julkaisija, sikakalliita leffoja, mutta hyviä julkaisuja toi. Miltä just tuli se Hunter's Blood, niin heiltä tulee nyt sitten vuoden loppuun mennessä tulee Near Dark, uusi 35 milliseltä masteroitu setti ja soundtrack CD, Tangerine CD mukana, Tangerine Dream CD mukana ja uudet extrat ja kaikki. Ja kyllä täytyy sanoa, että on kyllä sika hyvä filmi, ei sitä kyllä pääse mihinkään. Mutta hei, kertokaa, mikä se oli nyt oli toi? Pitäis mun mennä kattoo, se mua alkaa häiritsee. Kuka nyt julkaisi justiin ton, okei, vittu, mä käyn, vittu. Hunter's Blood. Synapse, minä puhun Synapse-filmistä, joo. Synapse-filmistä. Niin Synapse-filmiltä tuli Hunter's Blood, mutta pitäisi tulla vuoden loppuun mennessä Near Dark. Jotenkin on kyllä, tämähän oli sillä lailla tämä kasetti, tämä Transworldin kasetti, ja oliko se niin, että tämä on leikkaamaton? Tämä taitaa olla ihan leikkaamaton kasetti, tämä Pimeyden läheisyys kyllä, niin tarkastetaan vielä. Läheisyys, niin se oli sillä lailla, että tämä meni Suomessa kokonaan kieltoon, kun tuli videolaki, ja silti Anttilassa myyntiin tätä niin 30 markan hintaa, ja sieltä on haettu kopioita. Kyllä tämä kuule varmaan leikkaamaton on. En kyllä tiedä, no kansi on kyllä mun mielestä aika paskan näköinen, ihan suoraan sanottuna, että jos vertaa
mikä se toinenkaan sitten, jos muistat sen, missä Bill Paxtonin naama sulaa sillä lailla, niin eikö se nyt ole aika helvetisti hienompi kansi kyllä kuin tää kyseinen kansi. Hei, siellähän tää on jotenkin taas, no, nyt mulla vuorostaan on jumissa tää chatti, nyt sit se ei päivity tänne. Mä koitan refreshata tän. Joo, Synapse Films. No niin, hyvä. Nyt ollaan taas right on the money, man. No niin, mees mummun kanssa kattoo vähän Eurovisionia. Ei! Mitäs me pelattaisin? Sano mummulle, että shut up! Nyt pistetään. Kuules mummu, se on semmonen homma, että me katsomme nyt Videospace live-lähetystä. Eurovisiot jää tältä vuodelta katsomatta. Ja tällä ilmeen. Ei vaan. Terveisiä mummulille ja käske tilata kanan. Koska mummu on varmasti kohdeyleisöä kyllä. No en mä tiedä, kyllä Brainless Kontulla, niin kyllä mun mielestä Near Dark on huippufilmi kyllä. Pitäisi hankkia toi VHS-versio. No ei tää kyllä mun mielestä vaikea on löytää. Niin kuin sanottu, ei tätä kyllä kauheasti ehkä liiku, mutta mä veikkaisin, että tää hinta on just tätä tyyliä, 30, 40 ehkä. Mutta kieltämättä ei ole hetkeen kyllä näkynyt myynnissä. No 15 € on ollut näköjään marraskuussa sitten. Mä pistän samankaltaiset linkit tähän, joo. Mutta joo, 15 € 30 puolen vuoden sisään 2 noteerausta, niin ei nyt oikein, ei kyllä ole. Hinta oli 39 markkaa siellä Anttilan varastoissa. Okei. Joo, ja siellä on niinku varmaan paljon muitakin. Mä veikkaan, että niinku Anttilaa ja näitä, ei niitä kiinnostanut yhtään niinku vitu elokuvatarkastamon päätös. Ja tää on kokonaankin, että oh really, I don't care, pistetään myyntiin vaan. Mummut laittaa niin paljon superchattia, että menee veri. Nobody muistaa. Joo, siis mä oon joskus selittänyt, että kun aikanaan pelasin tosi paljon Nintendoa. Mä taisin muuten olla ainoa mummun niin kuin lapsenlapsi. Tai ei ainoa, mutta niin kuin ensimmäinen. Niin, että mä tykkäsin pelata Nintendoa tosi paljon ja sitten, ettei vaan me pelit veriin. Mitähän se pelaa noin paljon, että ettei vaan me verin nää pelit, saakeli. Siinä on hyvä leffa, niin peliverissä. Okei, mennään nyt eteenpäin, ettei nyt koko iltaa jäädä tähän norkoille. Hei, mieletön raivo. Chuck Norris. Ihan saakelisti leikattu leffa kyllä, että 39 € on hinta ollut ja yksi huutaja vaan, että 38 € on siitä huudettu ylöspäin. Ja joo, mutta ihan ok filmi kyllä ja tästä tulikin mieleen, että ei mulla taida edes olla kuin joku DVD-rippi tästä. Mä joskus kopsasin jonkun vanhan DVDn siitä. Ja kyllähän tääkin on saatavilla nykyään Blu-rayna kyllä, että se ei ole mikään harvinainen. Ja vähintään yhtä pahasti saksittu Invasion USA. Joo, hieno kasetti, mutta ihan törkeä torso kyllä, että 5 minuuttia vai mitä mä kellotin tästä leikkauksia. Että ei mitään järkeä kyllä, ei mitään kyllä katsottavaa tässä ole kyllä. Joo, elokuvat meni veriin, se on ihan totta. Mutta Chuck Norrista oli siinä ja sitten ei vitsi, hei, ihan loistava filmi Leviathan. Ja tämähän löytyy Kinolorberin 4K:na, mutta siis mä muistan, että tää tuli niin monta kertaa killinä vuokrattua. Kansio jo siis ihan sika hyvä. Ja siis tää oli just näitä, mistä mä tykkäsin, tiedätkö, että tieteiskauhuelokuva ja veden alla ja hyvät efektit ja tää taisi olla leikkaamaton kasetti ja tosi jännittävä elokuva. Kannattaa katsoa ehdottomasti Leviathan, jos ei ole vielä nähty. Nimittäin tässä myös näyttelee Robocop.
tai siis Peter Weller ja sitten toi äijä, mikä oli yksin kotona ja äijä, mitä oli Rampossa, Trautmani, niin näyttelee tässä filmissä sitten. Mun mummu hakkas Nepaa 64 Donkey Kongia ja Mario. Taisi olla pelit verissä. Heittäkää kommenttia Leviathanista. Ja hei, nyt on kyllä tämä on löytöosastolle, stilettikiltsit. Siis ihan törkeä harvinainen kasetti. Joskin tää näyttää, että toi kansipaperi olisi vähän leikelti kyllä. Eli niin kuin, että se mahtuu tuolla ja ehkä vähän ruotoisen näköinen, mutta siis todella harvinainen kasetti. Että onkohan tätä niin kuin ehkä kerran justiin näkynyt koko videopörssiohjelman aikana aikaisemmin myynnissä. Onko Jyrillä tätä Switchblade Sistersia, eli Jack Hillin elokuvaa kyllä? Leviathan on 5/5. Alkaa oluet menemään veri. True that, man. Leviathan on vieläkin oikein maine. Kyllä on. Niin just, ei kannata juoda vodkaa, varsinkin jos löytyy venäläiseltä haaksirikkoutuneelta tutkimusalukselta meren alta. Ei kannata. Niin, sitä mäkin mietin, että mun mielestä Apassi sanoi, että se menee Ice Cageen, mutta en nyt muista kyllä tarkkaan. Mitä? Leviathan jää itselle vähän piippuun. Monsteria näytetään liian vähän ja se loppuun menee jotenkin liian nopeasti. Nää nyt viitti. Come on. Isä aina kysyy, onko diskossa kuumia giltsejä. Sanoi, että siellä on stilettigiltsejä. Joo, mutta hyvä löytö kyllä mun mielestä tohon hintaan. Sittenhän ei 80, tai siis Betamax, miten mä... Betamax-nauha Alien 8 matskustaja. Stereo-äänellä. Oliko beta-nauhurissa stereo-ääni? Oi vitsi, ne on kyllä niin tosi high-end beta-nauhureita kyllä, noin stereo-beta-nauhurit. Oho, 2 tilaajaa tullut taas lisää. No niin, keep 'em coming ja painakaa tykkää nappia. Mutta Alien on kyllä kovaa settiä, 42 €. Löytyy iteltäkin tää ja siis leikkaamaton versio ja tää on muuten kummallinen juttu tää Alieni, että siis sitähän on elokuvatarkastamalla tieto, että olisi minuutin leikattu. Mutta oliko se just niin, että sensuuriseppo sanoi, että se koskee elokuvateatteriprintin leikkauksia, mutta siis ei tää ole leikattu tämä kasetti, ei todellakaan, eikä myyntikasetti ole. Että se on niin elokuvateatteriversiosta on sitten, mä en niin tajua, miten Alienista saisi minuutin leikattu. Ei siinä on niinku, vaikka sä poistaisit kokonaan ihan kaikki veriset kohtaukset, se ei millään täyttäisi minuuttia kyllä. Kokonaan se synnytyskohta, en tajua. Mutta joo, tietäkää se, että tää ja se uudempi myyntiversio on molemmat leikkaamattomia kyllä. Sitten, että täällä on niinku klassikon perään 43 €, vanha kunnon asfalttisoturi. Asfalttisoturi, ai. Mutta siinähän se on. Löytyy kyllä hyllystä samainen kasetti. Niin klassikkokasetti. Ja oliko se nyt niin, että tämä on leikkaamaton R-rated-versio. Eli sitä puuttuu se, kun jätkältä kaivetaan se bumerangin ottasta ulos. Ja sitten se toinen kohtaus, kun toi Benetti repii sen nuolen lähikuvassa irti, niin ne on leikattu R-rated-versiosta pois. Niin, Alien on kyllä minimalistisuudessaan on kyllä parhaita kansia. Siitä on ihan samaa mieltä kyllä. Jos mun pitäisi valita, että kumpi on parempi, Deep Star 6 vai Leviathan, niin helposti Leviathan, mutta ei Deep Star 6 huonoa kuitenkaan. Ja siis se nyt ehkä johtuu siitä, että minä tykkään vedenalaisista monsterivehkeistä kyllä. Ainoa oikea julkaisu tää Warner. Joo, tää on niin klassikko. Ja sitten aika halpaa hintaa on mennyt kyllä Kärpänen. Eikö tääkin ole joskus ollut, tiiäksä, enemmän kuin joku? Lähemmäs 100. Heitän ehkä ulkomuistista, mutta 35 €. No okei, heitin väärin sitten.
Mutta joo, tääkin on saksittu, että miten se oli sillä lailla, että sieltä lopusta on se kun ne vääntää kättä, niin se kun se käsivarsi katkee ja luu tulee esiin, niin sitä ei näy tässä. Ja sitten oli se toinen kohtaus siellä lopussa, kun se monsteri oksentaa sitä happoa sen äijän käteen ja jalkaan, niin ne oli leikattu, mutta muuten taitaa olla. Ja siis elokuvateatterileikkaukset. Muuten taitaa olla leikkaamaton. Tai no, leikkaamaton muuta. Ja ihan loistava filmi kyllä. Ja hei, eikös muuten Kärpänen ole 286 vuoden elokuva? Jes, mä pääsen puhun Kärpäsestä sitten kyllä. Joo, kyllä se on 86 vuoden. Kärpänen videoversio 1H 33 minuuttia. Joo. Ei se kyllä mun mielestä niin paljon ollut leikattu kyllä, että se olisi niin kuin tosiaan, että se on niin kuin minuuttikaupalla ollut. Hei, tässä muuten on elokuva. Mä en ole ikinä nähnyt tätä. Haluaisin kyllä nähdä, että oliks mulla tätä edes? Kamppailuerä. Ei mulla varmaan. Rutger Hauer, Powerspoot ja Kathleen Turner. Kovat näyttelijät kyllä. Tää pitäisi nähdä, mutta ei mulla kyllä tommosta. Philippe Moran ohjaama elokuva. Oho. A Breed Apart. Joo, munkin mielestä kyllä Kärpänen on aika harvinainen filmi. Ajaa, Inseminille taisi olla leikattu ruotsinauhana. Okei. Okay. Hei, sitten tätä mä en edes huomannut, mutta siis tämähän on joku hollantilainen komedia, ja siis mulla löytyy tää. Tää oli 50 euroa, siis oliko se nyt niin, että siis joku hollantilainen äijä kyseli siitä, ja sitten mä ajattelin, hei mä haluan katsoa tää, siis kun tää on ilmeisesti tosi kysytty niin kuin ulkomailla, että sitä ei kauheasti julkaistu missään, niin tää täytyy kyllä joskus kyllä katsoa. Flodderit, pähkähullut naapurit, ja tää on kuulemma joku räävitön komedia. Ei se voi olla kyllä 3 minuuttia. Siis toi vuokrakasetti, ei kyllä varmaan. Mutta okei. Mitäs siellä nyt lukee siellä Kärpäsessä? Perkele. Mä nyt vielä katon itekin tässä. Joo, 3. Ajaa. Okei. Okei. Ehkä mä puhuin paska. Ehkä joo. Että siellä niinku kokonaisia kohtauksia puuttuu kyllä. Hei, kyllä mä joskus voin muistaa väärinkin. Joo. Okei. Mä en muista. Siis oliko se nyt jotenkin, mihin mä sekoitan sen, se, että se elokuvateatteriversio oli leikattu vaan niistä kohdista, että se Kärpänen, siis kädenvääntö ja sitten Kärpänen sylkee sitä happoa. Mutta niin kun, tossa lukee paljon enemmän näitä kohtauksia sitten. Ja mitä ei tätä. Flodderin nauratti 87, olisi aika riski katsoa 2026. Kärpänen nyt videolla. Kärpänen suhisee videolle. No, alright, mennään eteenpäin. Sitten Ghostbustersit 1 ja 2, 50. No niin, ei huono. Toi kyllä, mulla taitaa olla Ghostbusters 2, tai ainakin joskus on ollut. Ei varmaan ehkä enää ole. Mutta ei mulla ikinä ole kyllä ensimmäistä ollut Ghostbustersia. Joo. Jotenkin nämä videotraden julkaisut, ne ei ole kyllä mun mielestä mitään kauhean kiinnostavia meikäläisiä. Mun mielestä ne on yksi hyvä. Okei, Simbadi ja sitten Kauhuyö. Okei, on niillä varmaan muitakin, mutta jotenkin sellainen niin kuin toi kansityyli ja kaikki, jotenkin, I don't know.
En ole koskaan nähnyt Kärpästä. Et edes mökillä vai? Ei vaiska. Kannattaa kyllä katsoa. Ihan loistava filmi kyllä. Pähkähullusta tuli mieleen Eddie Murphyn hulluattanut pähkähullu professori elokuva. Milloin arvostat? En kyllä tiedä. Mä en ole ikinä edes nähnyt yhtäkään näistä. Oli joskus Kärpänen chillaamassa kuulokkeissa. Miten sä et huomannut sitä? Tässä on hauska nimi, mä tykkään tästä. Mulla löytyy tää, mutta ei nyt ole esillä tässä. Mutta Suppose I Break Your Neck. Onko tää joku Eurospy-elokuva tai tällainen? Mitäs jos rikon selkäsi? Suppose I Break Your Neck. Nää on joo, Eurospy voi olla kyllä vähän semmonen, teksää, acquired taste. 50 kuitenkin maksetaan. No kyllä täytyy sanoa, että ei ole kyllä pitkään aikaan näkynyt tätä myynnissä. Ja siis toi teknofilmi yleensä on kyllä aika harvinainen julkaisija kyllä. Joo, kyllä mulla paskaa komediaa riittää tuossa, ei nää mitään. Hei, Vestronia olisi ollut. Olisin melkein voinut huutaa, mutta en vaan huomannut tätä. Säädytön komedia. Okei, mähän olen aikaisemmin sanonut, että okei, Vestronia se on 150 joku tämmönen random komedia-elokuva, en mä sitten, mutta no okei, 50 ei nyt ole vielä kauheasti. Sinänsä kuitenkaan on Vestronista ja harvinaisia kasetteja on, niin. Mutta no en nyt huomannut sitten ja näin. Perfect Timing-niminen elokuva, joo. 50 myyty Rantasalmesta sitten, että en tiedä yhtään, että minkälainen filmi on kyseessä, mutta varmaan sairaa hyvä sitten jo. Sitten mennään sitten tästä niin täällä on ihan hyviä. Esimerkiksi, no itse asiassa aika yllättävä hinta. Lisa Unelmien nainen. Mun mielestä oliko tää just jotain, mitä mä poistin hyllystä? Tai ehkä mä jätin just Weird Science, mutta 52 € siis niinku Egmontin, siis Esselte-videon kasetti, ja mun mielestä ne on aika yleisiä kyllä, mutta ehkä mä oon väärässä. Mutta siis onhan kyse on kyllä aika hyvä filmis. Kyse on aika hyvästä filmistä kyllä. No siis ei mun mielestä Kärpänen 2 nyt, se on mun mielestä mainettaan parempi elokuva kyllä, mutta ei se läheskään ole niin hyvä elokuva kuin toi ensimmäinen Kärpänen, mutta kyllä se on mielellään kattelen Kärpänen 2. Ja oliko se nyt niitä Kärpäs 2 ei edes ole Blu-rayna? Ei edes kunnolla Blu-rayna ole. Joo. Joo, ei kyllä, siis ehdottomasti kannattaa tsekata ensimmäinen Kärpänen. Marko Troppi, Unelmien nainen. Tell me about it. Katoin jo. Joo, sitten joo. Tää mua vitutti, saatana. Todellakin olisin ostanut, jos mä olisin huomannut nämä. Kaikki Walking Tall-elokuvat. Mä sitten ostin erikseen ton Walking Tall 3, jos no ette te näe siellä taustalla, mutta siis tämä täällä, ihan täällä toisessa reunassa, toi Walking Tall lahjomaton seriffi 3. Ja siitä maksoin 30, mutta saakelita. Siis 2 ja 3 on etsinyt kyllä ja olisin varmasti kyllä lähtenyt huutaan tähän, mutta meni vaan liian nopeasti sitten, että en käynyt 5 päivään katsomassa, niin en huomannut tätä sitten. Ja musta vähän tuntuu, että tämä uusi huutonetti, niin ei jotenkin ota esiin niin kuin näitä, tiedätkö, se huonommin näyttää tämmöisiä kiinnostavia kohteita kyllä. Jaa, Fly Collectionissa on Bluke, okei. Mutta onko sitä sillä niin kuin yksittäisenä myynnissä? Kukas siellä nyt vetää? Onko siellä viisut jo alkanut? Anteeksi, Räin.
Ja nyt sitten päästään näihin, mitä mulla alkaa tässä olen kanssa niin kuin esillä sitten. Eli top Runners. Kyllä, se on siinä. Mountain of Cannibal God, viidakon julma salaisuus. On leikattu kikkelin katkaisu ja muitakin gore-kohtia, mutta on silti aika raju filmi. Siellä no oikeastaan ei aika raju filmi. Nämä gore-kohtaukset leikkaa pois ja eläinsnuffit, niin tää on oikeastaan aika lasten viidakkoseikkailu sitten. Mutta ihme kyllä, viidakon julma salaisuus, hieno kansi ja hieno nimi, niin ihme kyllä, niin okei, no toi Betamax löytyy VHS. Ihme kyllä ei ole ehkä sen enempää sitten pyydetty hintaa tästä sitten kuin 70 tai niin 6,950 lähtöhinta ja sitten yksi huutaja vaan. Ja on ollut periaatteessa peräti 11 päivää on ollut aktiivinen huuto. Mutta Betamax, niin kyllähän se vähän laskee hintaa siinä sitten. Että. Joo, mutta sitten on Halloween 3 ja sehän löytyy tästä ja samanlainen kansi kuin oli se juliste, mitä aikaisemmin katsottiin tuossa, niin onhan se saakeli hieno, eipä sitä kuitenkaan mitään valittamista siinäkään ole kyllä, että ja mun mielestä on kyllä, jos minulta kysytään, niin mainettaan parempi elokuva kyllä. 0 € lähtöhinta ja 5 huutajaa ja 70 on päästö sitten. Mä arvostan jos myyjä pistää 0 € lähtöhinta. Joo, alkuperäinen nimi varmaan tarkoittaa, että Mountain of Cannibal Godia, niin siis viidakon julma salaisuus on Mountain of Cannibal God. Sitten tässä oli toinenkin Halloween, sama julkaisu. 80 on myyty sitten tämä Halloween. Eikö nämä molemmat ollut VHS? Sittenhän myös Halloween 3 on se vielä paljon harvinaisempi se isokoppanen. Mutta sehän on mun mielestä myöhempi julkaisu, se isokoppanen julkaisu. Missä on samanlaiset kannet kuin tuossa Conan Barbarissa. Niin, se on, sitä mulla ei ole. Että se on vähän harvinaisempi sitten. Että. Leikattu minuutti 20, lukee tässä tiedoissa. Okei. Katsotaan, onko tieto tallennettu myös Videospaceen, johon lisäilee samaa tietoa. Kyllä joo. Tornemi. Ai, täällä Videospacessa taas lukee 2 minuuttia ja 39 sekuntia. Mun mielestä tämä tieto on kopioitu tuolta Hellho, ei kun Attisensor, joo. Mä oon ihan samaa mieltä. Olisi ollut tosi siistiä, jos jokainen Halloween olisi ollut niinku erilainen kauhutarina. Ja siis joka vuosi olisi jaksettu tehdä tätä. Nyt me oltaisiin varmaan Halloweenissa, mitä? Halloween 40, kai se olisi Halloween 47 tulossa nyt sitten. Jos joka vuosi olisi jatkettu Halloween. Olisihan se Michael Myers voinut joskus palata siihen, mutta niin kuin, olisi ollut aina just tommonen, vähän niin kuin Twilight Zone-mainen outo tarina Halloweeniin, jossa on niin kuin raakoja kohtauksia. Joo, mä olisin tykännyt siitä kyllä. Mutta joo, onhan siellä paljon ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että Michael Myers pitää olla ja niin. Ja ihan sikahyvät musiikit. Alan Howard ja John Carpenterin musiikit, niin ihan sikahyvät. Mutta olihan tässä vielä Halloweenin alkuperäinenkin siinä sitten. Ai. Onkos Jyrillä tästä Ui. Halloween, naamioiden yö. Yö, jolloin hän tuli kotiin. Kertookohan se tästä yöstä, jos mä lähden vähän baariin katseleen Euroviisuja, niin kertookohan se siitä, että mä tulin yksin kotiin taas. Kenties. Mutta joo, tää on samperi harvinainen kyllä. Mutta hei, täällä on muuten väärä kasetti sisällä tässä. Se on toi Median kasetti. Mutta hei, jos se olisi Tervolan jäbäsi mukana, niin mun mielestä tää Median kasetti on alkuperäinen julkaisu. Siis tosi vanha julkaisu. Ja sitten joissain näistä sateenkaarista on toi Median kasetti sisällä. Ja siis nimenomaan tämä Median kasetti, missä lukee englanniksi nämä kaikki tekstit.
Sittenhän sitä on se median julkaisema, missä lukee suomeksi sitten se teksti. Mutta go figure. Joo, tosi hyvä kyllä. Joo, tarra on ihan sika hyvä. Yö, jolloin hän tuli kotiin. Niin ja sittenhän tästä on 2 eri variaatiota. Joissain on semmoinen variaatio, missä on toi teksti yö, jolloin hän tuli kotiin, niin on punaisella. You gotta catch them all. Onko sulla Jyri, niin onko sulla se, missä on punainen teksti vai sama toi musta teksti? Yö, jolloin Vilho tuli pupiruusin kanssa kotiin. Tulisinkin. 79 € mun mielestä aika halpa hinta kuitenkin. Että mun mielestä Halloween on kyllä mennyt paljon kalliimmallakin kyllä. Tätä sateenkaarta varsinkin. Tai siis nimenomaan sitä. Joo. Hei, sitten oli tää kasetti. Mä en oikein tiedä, mihin vittuun mä pistin tän, mutta löytyy kyllä hyllystä. Ja Fred Deckerin tosiaan tää Monster Squad. Niin Suomessa löytyy tämä Kauhukopla nimellä oleva elokuvajulkaisu, siis Showtimelta. Ja vähän tunnettu elokuva, eli Killit vastaan toi ihmissusi, muumioiden Dracula ja Frankenstein. Ja tässä on se Wolfman Got Nards. Ja oliko se nyt niin, että Shout Factorilta kun tuli toi 4K vai keneltä se tuli? Mutta ei nyt mikään klassikko, mutta ihan hauska elokuva ja jotenkin hirveän niin kuin, tiiäksä, syrjään jäänyt ja unohdettu elokuva ehkä tämä Kauhukopla kyllä. Minä tulin yksin kotiin tänään, sanoin yhdelle naiselle, että pitää katsoa videospacea tänne. Olisit ottanut nainen kainaloa. Nyt katsotaan hyvää viidettä. Joo. Joo. Sitten oli joku tämmönen. Mulla ei kyllä ole tätä eikä sano mulla yhtään mitään, mutta Terassi Hill näyttelee tässä lännen nopein elokuvassa sitten. Ja Nikkessä on, ai saake nyt häivästuttaa. Hui. Pölysiä kasetteja. Ammattivaaroja. Joo, mutta en tiedä elokuvasta sen enempää. Mutta ihan siisti kansi kyllä. Ja Satkun on ollut kyllä, siinä on myyty Turusta sitten 99 ja 50. On myynti. Joo, mikään semmoinen hirveä spakuhullu ole kuitenkaan, että viittis ihan noin kallilla ostaa kyllä. Sitten tätä mä en ymmärrä. Mä en sit ymmärrä tätä yhtään, mutta siis Paluu tulevaisuuteen 3. Siis luulisi olevan tosi yleinen kasetti. Esseltä video ja siis tämmönen niinku kasetti, jota on tehty varmasti useampi 1000 kappaletta. Ja mun mielestä näkynyt kyllä monta kertaa jollain 30, mutta nyt 9 € lähtöhinta ja 4 huuta ja 103 €. Okei, excuse me, niinku mä en nyt ymmärrä kyllä taas tätäkään juttua kyllä. Joo, Kauhukoplissa on hyviä praktikaaliefektejä on. Mutta kai se on just sillä lailla, että sulla on Back to the Future 1 ja 2, niin pakko saada se 3:nkin siihen sitten hyllyyn, koska muuten se korpee kyllä. Mulla ei kyllä yhtäkään Back to the Future VHS-nä kyllä. Taisi joskus olla se ensimmäinen, mutta ei ole kyllä enää. Joo. Hei, nyt on pakko mennä niin. Siellä saa Kuselle taas kylttiä, saa sieltä kaivera.comista, mutta meikäläinen lähtee Kuselle taas. Mä menen kusemaan uudestaan. Mä olen kusemassa. En paskalla yrjöllä, enkä runkkullakaan. Aina vaan uudestaan kusemassa. Euroviisussa mä olen Kusella taas.
Mun pitäisi olla Euroviisuissa laulamassa Kuuselle taas Euroviisuissa. Mä menen Euroviisuihin laulamaan Kuuselle taas. Kuusella taas. Mä olin Kuusella vaan. Uudestaan olin kuuselimassa. Mä kädetkin pesin vaan, enkä runkannutkaan. Aina vaan Kuusella käyn kuusemassa. Kuusella taas. Olikos Mad Max 2 vieläkään leikkaamatonta versiota digitaalisena? Siis no en mä dialogista tiedä, mutta onhan se ollut siis varmaan Blu-raysta lähtien leikkaamaton versio, siis se missä on nämä puuttuvat veriset kohtaukset. Kyllä. 4K on leikkaamaton, Blu-ray on leikkaamaton, kyllä. Mun tietääkseni ainakin. Joo, mä tiedän tämän Back to the Future-pelin, se näyttää kyllä niin ärsyttävältä kyllä. Sitten kannibaalien polttouhrit. Ai, se on siinä. Vain 10 minuuttia saksittu versio, mutta on kyllä niin sika hyvä. Aikamme verinen shokki! Aikamme suurin shokki! Verinen ihmisillehän tuo heille suurimman nautinnon 3 huutomerkkiä! Muistatteko sen meidän huusi noita kansia? En mä oikeesti kehtaa. Se yläkerrassa voi olla joku, joka häiriinti. Mutta joo, Cannibal Holocaust ei varmaankaan esittelyä kaipaa. Mutta mä en tiedä, onko tää nyt sitten... Tässä on nauhasta toi kuva, mutta... Okei, nauhan pitäisi näyttää tältä. Voisiko toi olla kopiokasetti, koska... Siis mä tiedän, että tästä kasetista on tehty kopioita aikaisemminkin tästä Cannibal Holocaustista. Mutta toisaalta tässä on kyllä ihan oikein näköiset kannet. Että nämä kyllä saattaa nämä Alfa Panorama-kasetit vähän kyllä laadultaan heitellä. Nämä on vähän tällainen itse kun tein, niin halvalla sain kasetteja, mutta en mä nyt ala sitä kommentoimaan. Mutta tämä on myyty kuitenkin 110 € ja on ollut lähtöhinta 33 €. 2 huutajaa on kamppailu siitä sitten. Joo, 48 huutoa, se on aika paljon kyllä. Mistä sä tommosen kyltin oot saanut? Ihan huippu. Joo, siis näitä on eräs Videospace-kanavan katsoja halus perustaa näitä Videospace-fanituotteita tekevän kaiverusfirman, niin löytyy Mukin alusta löytyy ja sitten Kuselle taas kyltti WC:n ove ja myös kynä löytyy sitten, että se osoite lukee tuossa scrollaavassa tekstissä kaivera.com. Tämmönen löytyy. Siellä fanituotetta kyllä on, kyllä saakeli, kyllä meinaa höpö myy, niin kuin Jaana Vilen joskus sanoo, että höpöhomma myy. Ei mikään sivistys, vaan höpöhomma. Kannibaalien panouhrit. Luontodokumenttia toi kyseinen kasetti enemmän muistuttaa. Joo, ei siinä ole mitään, ei siinä ole mitään katsottavaa. Näin niin kuin Goren tasolta kyllä. Ja edelleen tämä polttouhrit, tämä mua jaksaa hämmentää. Mun mielestä kannibaalit ei todellakaan polta tässä elokuvassa ketään. Joten tästä me ollaan aikaisemminkin puhuttu, mutta se varmaan se sekaannus tulee siinä, että se oli se juutalaisvaino-ohjelma tai se toisen maailmansodan ohjelma. Sehän oli Suomessa nimellä sen nimi oli Holocaust ja sitten sen nimi oli Polttouhrit. Niin onkohan tässä nyt Alfa Panorama elokuva käsitetty, että joo, varmaan tämä holokaust tarkoittaa polttouhreja. Niin, että kyllähän ne kannibaalit varmaan uhraa polttamalla sitten ihmisiä. No ei yhtäkään ihmistä ei polteta. Kannibaalit ei ainakaan polta ketään.
Joo, siis ne on käsityötä. Se on kaivera.com. Se kaveri tekee niitä. Käykää tsekkaa. Kaivera.com. Videospace-tuotteet. Ja viimeinen VHS-sivu sitten tulee nyt tuolta pikaa, ja sitten me ollaan käyty kaikki osoitteet. Siellähän on Euroviisukin kovassa tahdissa menemässä nyt sitten. Mutta me puhumme nyt emme Euroviisioista, vaan me puhumme Clint Eastwoodin ratkaisevasta iskusta. Ja tämäkin on myyty Anttilassa sitten 39 markan hintaan sitten. On kyllä halvalla mennyt sitten tämä kasetti sitten. Ainakin joku on ostanut Anttilasta. 115 € sitten ja 4 huutajaa ja tämä on kyllä näistä Clinteistä, tai siis Dirty Harrysta se aina, mikä multakin puuttuu. Ja kiistatta jostain syystä se harvinaisimpää. Oliko tämä nyt sitten 3. Dirty Harry-elokuva? Sudden Impact. Vai ei kun 4 taitaa. Oliko se 3. vai 4? Mä oon oikeasti hävittänyt molokoppia satoja. Voitaneen puhua molokaustista. Niin, mutta kun ei holokaust tarkoita polttouhria. Holokaust on massatuho. Kansanmurha ehkä. No ei se kyllä oikeastaan kansan. Massatuho voisi olla hyvä käännös. Joo, sitten hei, kuulkaas tämmönen Roger Corman tuotanto, ja ei varmaan kauhean, mä en muista, mä olisin koskaan aikaisemmin nähnyt myynnissä. Mä en muista edes, mistähän tää on saatu, tää mun kauhun kammio. Mutta Polar Video on kyllä yksi näistä tosi marginaalisista labeleista, niin niitten tää kauhujen kammio on sitten myyty niin 120. Jälleen kerran vaan yksi huutaja, 119 lähtöhinta ja Turusta myyty taas, niin joo, Roger Corman klassikko. Ihan hieno, ainakin hieno kasetti, jos ei muuta. Ja mun täytyy kyllä häpeäkseni sanoa, että siis en ole katsonut tätä. Mehän on välttämättä tämmönen niin suurin niin Edgar Allan Poe kautta Roger Corman filmatisointiystävä, vaikka tässäkin on Vincent Price ja Barbara Steele, että kyllä kai se nyt ainakin sen takia pitäisi katsoa. Mutta jonain kertana sitten vielä, rakkaat ystävät, jonain kertana. Onko tämä jotain sukua sille Pit and the Pendulum? Onko tämä Pit and the Pendulum elokuva sitten? Näyttäisi vähän sitä ainakin kannen perusteella, mutta en nyt tiedä kyllä. En tiedä kaikkea kyllä. Tuossa lukee Pit and the Pendulum nimikasetilla, joo. Okei, se on se, juuri se. Ei se kyllä toisaalta sekään, niin jos nyt sanotaan, että holokaust tarkoittaa kansanmurha, niin eipä noi kyllä kannibaalit kyllä niin kuin, tai no siis se on kannibaalien kansanmurha, kyllä. Siinä mielessä kyllä. Ihan totta kyllä. Tuo oli Ysärilläkin jo vaikea, eli kallis. Ai siis Cannibal Holocaust, vai? Joo, Pit and the Pendulum on tässä. Kyllä kauhujen kammio on se oikein. Eikö Seben Finn puhuu muuten Magnum 44 kyllä. Se on Sudden Death on toi ratkaiseva isku. Sudden Impact. Ja kyllä se on Rareen Dirty Harry. Enkä osaa sanoa miksi. Okei, aika kökkö-elokuva tietää toi Tutipuntti sanoo siitä sitten. Okei. Mutta nyt sitten, ai. Death Wish 3. Todella harvoin näkyy kyllä tätä 3. osaa. Mä väittäisin, että tämä 3 näkyy kaikista harvoiten myynnissä. Tätä Death Wish 2 näkyy, Death Wish 1 R-video-versiona. En ole ikinä nähnyt. Mutta jopa Death Wish 2 R-video punakauntista versio on näkynyt enemmän kuin tätä 3 leffa. Ja siis ihan sikahyvä. Siis niin en mä tajua kuinka ei mitään järkeä kuinka hyvä leffa on Death Wish 3 kyllä. Ja ai. Se on nyt 139 € on myyty tämä sitten. Ja on se kyllä vähän leikattu kyllä tämä elokuva. Että oliko ainakin se kohtaus, missä
talo räjähtää ja se palava mummu juoksee sieltä talosta ulos ja sitten tämä pahis ampuu siitä konepistoolilla sitä palavaa mummoa. Ainakin se on leikattu. Ja sitten se, kun se jätkän päähän menee se puukko kallosta sisään, tai ottasta sisään menee se ansa, kun se astuu, niin menee puukko päästä sisään. Se ainakin puuttuu tästä. Mutta mä en nyt tarkkaan muista, mitä tästä puuttuu, mutta puuttuu kyllä jotain. Mutta hei, 49 € lähtöhinta ja 139 on päättönä huuto. Ja on kyllä hieno kasetti, ei sitä päästä yhtään mihinkään. Ja ihan legendaarinen tää kansi mun mielestä, niin tää Bronsoni justiin Magnumin kanssa sitten, Wilde Magnum osoittelee sieltä sitten vähän kameran ohi sitten. Kunnon kasarikansi kyllä. Because of you, I will kill an old grandma. Catch it on 6 o'clock news. Hey, what are you doing, man? Hey, what the fuck you want? It's my car. It's my car. Ai että Jyri Kilpi, eikö sä ole ikinä nähnyt Väkivallan vihollinen 3? Se on niin järjetön elokuva, siis sä tulet nauttii sitä yli kaiken. Siis se on niin silmittömän väkivaltainen ja järjetön elokuva, ettei mitään järkeä. Mutta joo, hienoa, että nyt on näkynyt edes yksi kauppa sitten tosta. Sitten oli Miami Vice, hei 3 kasettia, 141 €. Eikö mun mielestä mulla taisi olla joku yksi näistä kaseteista ja kun mä hyllyä tyhjensin, mä poistin. Tai sitten ehkä oli 2. Mutta sitten kun näitä puuttuu ne 3, niin en mä sitten jaksanut pitää niitä 2. Vaikka olisi ehkä pitänyt. Hienoja kasetteja. 141 € sitten, eli 3 eri kasettia. Ja mun mielestä ihan hyvä hinta ja hyvä pyynti kyllä. 59 € ja 50 senttiä. Ja ihmeen vähän kyllä, täytyy kyllä sanoa, että ihmeellisen vähän kyllä Suomessa on julkaistu näitä Death Wish-kasetteja kyllä. Ottaen huomioon, kuinka paljon jaksoja kuitenkin tehtiin ja kuinka suosittu sarja tässä oli kyseessä. Ihmeen vähän kyllä. Ai että, Turun kinokillassa filmiltä. Ai että, se olisi niin hienona. Ei kun onhan Cinemadromessa on kyllä näytetty Death Wish 3. Kyllä se varmaan oli justiin filmiprintti sitten. Olisiko ollut? Hyvä kysymys. Mitkä jaksot näissä on? En muuten osaa kyllä sanoa. Olisiko siinä ensimmäisestä seasonista? Viimeisessä on ainakin se, missä Chito kuolee. Eikö se ole sitten vasta joskus kolmos seasonissa sitten? Mutta olisi noita voinut enemmänkin julkaista sitten. Sitten on hei Slaugter teurastaja. Tää olisi melkein kuulunut meikäläisen hyllyyn, mutta en nyt jaksanut lähteä huutamaan, koska löytyyhän tästä se väkivallan mieskasetti sitten, että mikä on paljon yleisempi. Tätä en ole kyllä ikinä nähnyt myynnissä. Slaugter teurastaja sitten. Jim Brown. Ja mikäs tää? Niin, Slaugter on sen se englanninkielinen nimi. Ja harmi, kun sitten jatko-osaa ei Suomessa julkaistu koskaan, vaikka Ruotsissa se kyllä tuli sitten, mutta on hieno kyllä komea kansi ja 150, niin vähän nyt kaduttaa, että minkä takia, miksi en lähtenyt siihen, mutta onneksi olkoon nyt ostajille kuitenkin, että siinä on kuuma nauha niin sanotusti. Muistiin puhdasalaisen repliikin. No you won't. Everybody's gonna hurt me. I'll be back. Everybody's gonna hear about me. The whole world is gonna hear about me. No we won't. Ja sittenhän tietysti kaikkien aikojen klassikko. Kaimaanien metsästäjä, elikkä Blade Runner, ai, 150. Ja huomatkaa se, että tässähän on sitten ainoana versiona sitten
Tai no okei, no jos ei nyt lasketa DVD Special Editionia ja Blu-ray Special Editionia, mutta siis tässähän oli se kertojan äänellä varustettu Theatrical Cut, että sittenhän tuli se myyntikasetti, niin tuli missä on Director's Cut, missä sitten ei enää sitä ole. Mutta ihan loistava kyllä niin kuin, ja haluttava ja harvinainen vuokrakasetti Warner Bros. Home Videolta sitten kyllä, että eipä siinä sen kummempaa. Ja siinähän on tosiaan, okei, mulla on muuten on tässä tää myyntitarra on tässä. Mulla itse asiassa ei ole sama versio. Toi on muuten vanhempi versio, nyt kun mä alan tarkemmin katsoa. Vaikka meidän kannet on samanlaiset, kyllä. Mutta kasetti on erilainen. Siellä on toi uudempi logo on mulla tässä. Ja sitten se on myyty kotikäyttöön. Ja tässä, mikä on myyty sitten 150, niin täällähän on sitten toi vanha Warner Brosin vaakuna. Joo, ja sitten mikä toi on toi Warner Bros. Tämä tämmönen, en mä tiedä, Seal of Proof tai joku semmonen. Joo. Sitten hypätäänkin kuumaan science fictioniin. Ai, Bye Jupiter. Ai. Tää on niin kummallinen julkaisu kuin vaan voi olla. Super Video Releaseiltä kyllä. Super Video Release. Näähän on jälleen kerran tosi marginaalinen VHS-lafka. Ja en mä tiedä, voisikohan tää Bye Jupiter kenties olla ehkä niiden harvinaisempia julkaisuja. Tää on kuitenkin tohon tieteiselokuva. Ja oliko siinä joku semmonen juoni, että joukko joku tiedemiehiä lähti tekee, jotenkin Jupiteri meinaa räjähtää ja sitten niillä on semmoinen joku tieteellinen operaatio siinä sitten, että tai no okei, siinä lukee Mars yritetään saada asuttavaksi suottamalla planeetan jäätiköt. Tätä tehtäessä löytyy jotakin, joka johtaa vaaralliselle tutkimusretkelle Jupiteriin. Elokuvan retkikuntaa johtaa Eiji Honda. Aha. Joo, mutta siis tosi harvinainen ja 200 osta heti hintaa, että siinä ei ole lähdetty sitten sen kummemmin tinkaamaan siitä sitten kyllä. Joo, Bye Jupiter on elokuvan nimi. Joo, mutta siis jos et ole koskaan kuullutkaan Bye Jupiterista, niin et taatusti ole asunut välttämättä tynnyrissä. Ai Jaana Vilen on paikalla. Anteeksi, onko juontaja selvinpä? No, ei tässä nyt. Olisiko se jotenkin ihmeellistä vai? Joo. Onko siellä Jaana Vilen katsonut Bye Jupiterin koska viimeksi? Joo. Ja hei, jälleen kerran, siis nyt on, siis tosi kovia kauppoja on ollut kyllä. Captain America. Ja tämä muuten on katsonut. Tää on Rep Browni näyttelee tässä Captain Americassa. Eli nämä on näitä Marvelin televisioelokuvia, mitä 70-luvun lopusta. Ja onkin meinaan kyllä todella paska elokuva, mutta hauskalla tavalla paska elokuva. Ja näähän on ihan sikaharvinaisia näitä, mitä Esseltä Video toi Suomessa vuokralle sitten näitä Marveleita sitten. Ennen kuin Marvel oli Marvel, siis kauan ennen kuin Marvel oli Marvel, niin tuli näitä. Mutta siis, oliko se niin, että tässä oli myös, oliko tässä Christopher Lee? Ei kai. 78 vuodelta. Ikäraja suositus 12 vuotta. Pommi uhkaa hävittää kokonaisen kaupungin. Kapteeni Amerikka heittäytyy dramaattisen seikkailuun, jossa on kyse sekunneista. Joo. Mutta joo, joskus katteli ja tästähän on jatko-osakin, niin sekin pitäisi kyllä katsella. Itsellä on ainoastaan yksi supervideo release, Santi. Joo, sitä muuten mulla ei oo sitä Santiita.
Myy mulle Santi. Tää on paska, tutipo. No. Ja hei sitten, kukahan mäntti on ostanut tässä tämmösen Caligula 204 € Betamax-nauhalla? Betamax-nauhalla. Kuka se mäntti voisi olla? Se on meinaan tässä sitten. Ai. Joo, siis tää on ollut semmonen leffa, mikä mulla on pitkään ollut etsinnässä. Ja sieltä muuten myyjä sitten lähetti vielä bonuksena sitten tämä ehkä vähän kulahtaneen kylmäverisen pedon kannen. Ja tässä on saatekirje. En mä tätä nyt kokonaan jaksa lukea. Tää on aika pitkä, mutta Parahin Vilho, kirjoitan silloin, että ensimmäistä kertaa. No siis, kiitos kaupoista. Ostin tuon Caligulan beta vuosia sitten Hämeenlinnasta Vinkola-nimisestä Nostalgia-baarista, niinkö? Paikkaa ei enää ole. Piti kerätä komiat kokoelmat, mutta aloin keskittymään liiaksi Visamäkisen maailmaan sen verran, et tosin kerättävää sillä tahdo enää olla. Ja toisaalta taas ollaan huomannut, että muut ihmiset eivät enää VHS-kirjääjää arvosta. Bonuksena sinne tahdon lahjoittaa myös kylmäverinen peto, kurly, kansipaperin aikanaan, kun teet pimeätä työtä ohjeellisen muodossa, kun Lukasen löysi. Joo, kiitos paljon Video Space Live ynnä muusta ohjelmista. Tulee seurattua, vaikka nyt juuri supersäkkitilaaja en olekaan. Kiitos. Ohessa, ai niin jo, tässä oli tää porilainen lehti oli kans mukana. Mihinkähän mä sen pistin? Se on varmaan tuo pöydällä, mutta joo, oli sitten tästä kyseistä myyjästä sitten kyllä. Noniin, mutta hei, kiitoksia todella paljon. Se on nyt siinä Caligula ja määhän lupasin, mä teen sitten, jos ei nyt varmaankin seuraavaan sitten tuohon videonurkkaukseen sitten tulee Caligulasta juttu. Että sehän oli se, kuka saakeli sen nyt lahjoitti sen 4K Ultra HD ilman kansia tosin, mutta niin kun mä ajattelin, että mä katon sen ja se on hyvä aasinsilta sitten puhua tästä erittäin harvinaisesta kasetista Nordic Videolta sitten, joka on tosiaan ollut pitkään hakusessa sitten kyllä. Dear Egg, niin kirje on mukana kyllä. Joo. Mutta Caligulan ostaa tärskäytiin siitä sitten ja ai. Yksi semmonen, tiiäksä, valas vähemmän sitten. Hei, olihan täällä muuten yksi laserdiski, että tää oli näköjään VHS-osastolla, niin 205 € on myyty sitten tällä mitä kaikkea. Tässä on jotain, siinä on jonkun tämmönen stereojärjestelmä on ilmeisesti tässä. Joo, ja siinä on sitten muutama laserdisc, elikkä onko tää nyt sitten jotain special editioneita sitten nämä Star Warsit sitten, ja sitten on Terminator 2 Judgment Day, ja Terminator 1 on siinä, ja Flatliner, Rollerball, ja Terminator 2 toinen Limited Edition, ja sitten on Pulp Fiction, Judge Dredd ja Dracula ja Abyss. Okei. Se oli semmonen paketti, se on vaan niinku kaukosäätimen kuva ensimmäisenä tossa. Patakirppiksellä Porissa oli noita kansia polviin asti, joku Visan oma loosi. Ja eikö niillä kaikilla ole hintapyynti justiin joku, tiedätkö mitä, 150 tai jotain. Että joku oli sanonut, että hei, näitä ei näitä kasetteja, nämä ei ole kauhean yleisiä nämä kannet sitten. Joo. Kaksi filmiä vielä. Sitten otetaan vielä sitten toi videopörssi Visa. Mä luulen, että tänään nyt skipataan tää, tiedätkö, vapaata selailua osasto, koska kello on kohta jo 11. Niin. Vai onko siellä joku, joka todella paljon odotti juuri sitä osastoa, koska niin, olen hieman väsynyt kyllä. Kylvetäänkö yhdessä Neiti Mellow VHS? Okei. Sylviä Emanuele Kristel nyt elokuvassa. Okei, mä en arvannut, että tää oli elokuva. Mä ajattelin, että tää oli joku vaikka sarjakuvalehti. Joo, ei ole kyllä tästä filmistä mitään
tietoa, mutta siis onhan alkuperäiset kannet ja nämä kaikki kyllä, että ne siinä mielessä kyllä. 223 € ja 2 huutajaa, 99 ja 50 euron lähtöhinta sitten, että siellä on 2 tyyppiä, jotka on todellakin halunnut tämän Sick Video, Esseltä-videon kasetin kokoelmiinsa sitten kyllä. Oliko tuo se, mistä on olemassa pelkkä kansipaperi? Joo, siis kylmäverinen peto on justiin se, että pelkkä kansipaperi on olemassa. Joo, mutta en tiedä. Tuossa lukee, että totta kai Sylvie ja Kristel nakuilee elokuvassa. No totta kai. Mutta nyt sitten illan viimeinen VHS-jytypätkä. Joku atomipommi räjähdys saakeli VHS-kaupoissa. Kukaan ei voi ylittää. Ei ole tänä vuonna kauhean montaa näin korkeita kauppaa käyty. Ja tämä on semmoinen kyllä, mikä on aika harvinainen, eikä löydy meikäläistäkään kyllä. Todellakaan ei löydy kyllä niin kuin meikäläistä hyllystä. Ja nyt puhutaan Marvel-elokuvasta. Kyllä, Howard the Duck, joka tunnetusti on Japen ja Raulin suosikkielokuva. Ei vaiskaan kusetin. Me puhumme Doctor Strange ja pahan voima. Fix Esseltä video, eli 78 vuoden elokuva. Ja se on siinä. Tää on yksi harvinaisimmista noista Esseltä videon kaseteista. Ihan without any question. Joo. Ja jälleen kerran tosi askeettinen kansi. Ja siis yksinkertaisesti Vilmi, jota ei kyllä kauheasti liiku. Elokuvat, että se K18. Ai, millähän perusteella kyllä. Joo, mutta en siis ole kyllä ikinä nähnyt tätä elokuvaa, mutta siinä se nyt on sitten tämä Doctor Strange. Ja kyllä voisin harvinaisuuden takia kyllä kelputtaa omaankin hyllyyn tämän kyseisen Marvel-tuotannon sitten kyllä. 007 kultainen ase, mä huomasin sen kyllä, mutta mä en näyttänyt se tässä, koska on Bondista puhuttu muutamaan kertaan, mutta sä varmaan tarkoitat tätä. 007 ja kultainen ase. Siinä on vanhan vaakunan Warner Home Video-logo kyllä ja mikäs siinä? Bondit pitää olla kaikki hyllyssä vai mitä? Herra Brainless Kontula. Ei kun CB Finn, anteeksi. Sinäkö ostit sitten tämän kyseisen Vilmin sitten? Jack the Rattle. Ville, I love you. No, kiitos. Oliko Vilho eilen ryypis? En ollut, kuinka niin? Ei mitään muuta julkaisua ei oo tästä, kun pelkästään vain ja ainoastaan, kuten myös tästä siis Captain Amerikasta, niin ei ole muuta julkaisua, mutta nämä on näitä just varmaan, jos veikkaisin, niin tää on sillä lailla justi, että niinku, tiedätkö, pistetty vuokrakasetti ulos ja sitten kerätty, tiedätkö, takaisin näitä ja tuhottu. Vähän samaa vähän kuvittelisin, että niinku justiin toi Esseltä-videon se Frankensteinikin, ne on vähän samaa sarjaa kyllä ehkä. Oho, CB Finn, että ostin kyllä, mutta sarja tuli täyteen. Hei! Onneksi olkoon! Onneksi olkoon CB Finn. Joo, mitäs mieltä? Kyllä aika kova hinta ja siis 499,50 lähtöhinta ja 1 huutaja ja kukahan se huusi, mä en tiedä. Ei näy en mä viittinyt sieltä huudella sitten. Nää löytyy huutonetistä kyllä. Joo, mä tiedän. Tuttu sälli kyllä. Mutta jos nyt niin paljon kiinnostaa, niin löytyy huutonetistä kyllä toi sitten ostajakin. En mä tiedä, onko se nyt sillä lailla random huutonetin käyttänyt tuttu nimi, mutta kallista. Kallista. Mutta toisaalta se on halpaa, jos rahalla sen saa. No niin. Huhhuti huijaa, semmosia tällä kertaa VHS-kauppoja ja nyt on käyty kaikki osastot läpi. Ja okei, VHS nyt ei otettu noita löytöjä sitten tohon, koska
mä nyt niitä vilkaisin vähän aikaisemmin. En mä nyt yhtäkkiä löytänyt sieltä, että olisi ollut mitään erityistä mainittavaa. Yleensähän VHS ne on niitä sitten niitä jotain uudempia myyntikasetteja, mitä on justiin euron pari hintaa 50 sentillä. Ei nyt välttämättä niistä jaksa puhua sitten kyllä. Jyri sanoo, että kyllä mä Doctor Strangein kirpparilla eurona otan mukaan, kun seuraavan kerran tulee vastaan. Niin, niitä varmaan tulee kyllä aika usein vastaan. Mäkin yleensä, kun mä menen kirppiksettä tuohon 5 tähden leffadivariin, niin siellä on varmaan ainakin 3 aina rivissä. Niin mä otan, ei saatana. Ei jaksa, oikeasti ei näitä Marveleita aina jaksa saakeli. Ne on siellä sulassa sovussa sen uuden Doctor Strange-leffa vieressä sitten. Niin. Kyllä se näin on, joo. Jep. Mutta hei, nyt sitten, kuulkaas, on aika pelata videopörssivisa. Elikkä tähän kun osallistut, jos oot superchatannut tai jos oot supersäkki tai uijuju tai tukijajäsen, niin ja jos voitat, niin saat isomman palkinnon, mutta kaikki voivat osallistua tähän. Ja nyt kannattaa sitten kelata tämä niin kuin lähetyksen se aikajana niin eteen, kun vaan se sieltä, tiedätkö sun, mistä sä nyt ikinä katselekaan, niin menee. Tässä on 8 kysymystä, erittäin ekstra vaikeita kysymyksiä. Nyt kannattaa varautua kyllä niin kuin todella helvetinmoiseen teurastukseen kyllä sitten, että nyt on tää kansiruutukin tässä sitten tässä Videospace-visassa. Ja 8 kysymyksiä, monivalintakysymyksiä on tässä. Ja tämän tosiaan visan tarjoaa sitten kaikki ihanat superchattajat, keitä oli sieltä aika monta kyllä. Joo. Raha on vanha keksintö ja sitä on kaikilla. Just näin kyllä. Nyt ootteko te valmiita? Oletteko te valmiita? Videosäkki supervitsaan sieltä sitten jo. Videopörssin viisuvisa. Kysymyksiä lähetykseen 16.5.2026. Eli kaikki tieto pitäisi löytyä näihin vastauksiin tästä lähetyksessä sitten kyllä. Ja sitten no mä odotan sieltä, joku sanoo, että ollaan valmiina, niin mä odotan siihen mennessä. Sitten mä painan ensimmäisen kysymyksen. On the freaking road, man. On the freaking road, man. Noniin. Ja sieltä sanoo Brains Kontulota, anna palaa. Ja ensimmäinen kysymys lähtee NYT ja nyt. Paljonko maksoi Doctor Strange suomalainen VHS? A. 20 €, B. 120 €, C. 500 €, D. 550 €. Paljonko se maksoi? Ja aikaa on puoli minuuttia vastata siihen sitten. Ei kun minuutti aikaa vastata kyllä. Minun kellossani on mennyt jo puolet ajasta siinä sitten kyllä. Siellä pitäisi selvästi näkyä jo ensimmäinen. Siellä tulee ensimmäinen vastaus näkyy tulevaan sieltä sitten syötteeseen, joten pitäisi olla järkevässä mittakaavassa aikaa vastata siihen sitten. Ekstra vaikea kisa. Saattaa olla kompa vastaus. Älä hötkyile vastauksen kanssa. Ja siinä se alkaa kohta aika oleen loppu ja aika on loppu. NYT ja nyt. Ja oikea vastaus oli 500 €. Justa me tästä puhuttiin, että jos et sitä muistanut, niin olet varmaankin, kärsit jostain sortin muistisairauksesta. Ja kyllä siellä oli 19 oikeaa vastausta, ei tainnut olla yhtään väärää vastausta, vai oliko sieltä? Mutta seuraava kysymys sitten on, kuka näyttelee Marlon Brandon kanssa 240 € Dr. Moronsaari DVD:ssä? 240 euroa, joka se DVD maksoi. A. Robert De Niro, B. Martti Ahtisaari, C. Val Kilmer, D. Robert Downey Jr. Joo, siis kirjaimella pitää vastata, ei sillä numerolla, että
Eli, tai nimellä, että A, B, C tai D. Joo, tää olisi voinut ehkä tähdentää tässä tarkasti tämä, mutta joo. Ja sitten alkaa kysymykset olen kysytty siinä. Eli kuka oli tosiaan? Ja oikea vastaus on Val Kilmer. Siellä yksi vastasi Martti Ahtisaari, mikä on sinänsä aika hyvä vastaus. 25 oikeita vastausta. Freakazoid vastasi X. Mitenkäs se oli siellä oikeaan vastaukseen pistetty? Ehkä se aikaisemmin pisti sitten ton. Joo. No niin. Vigilante 4K lähti hyvään euron hintaan. Minkä lafka on sen julkaisut? A. Arrow Video. B. Blue Underground. C. Anchor Bay. D. Vinegar Syndrome. Eli tosiaan eurolla lähti tämä ei Vinegar Syndrome. Ai vitsi, Snake Pilsner heittää supersäkkiä, että se jää tuonne taakse, mutta kerrankin tuli tällainen supersäkkiä. Oi, pistetään vähän viskiä lisää lasiin. Nyt jaksaa ehkä salaa selata sieltä sitten noita kysymyksiä. Eli mikä lafka julkaisi ton Vigilanteen sitten? Mikä lafka? Kaadetaan tästä nyt vähän lasiin. Oi! Arrow Video, Blue Underground, C. Anchor Bay vai D. Vinegar Syndrome? Ja oikea vastaus on tietysti Blue Underground, ei Anchor Bay, koska Anchor Bay oli se ensimmäinen, eikä Vinegar Syndrome. 14 oikeaa vastausta oli siinä, mutta nyt vasta aletaan puhumaan vaikeita kysymyksiä sitten. Ehkä tuossa pitää olla vähän enemmän väliaikaa tuossa. Kuka seuraavasta ei näyttele 105 euron nopeat ja kuolleet Blu-ray-leffas? Sakkeli, eikö mä näyttänyt muuten tätä? Tää jäi multa väliin, mutta ei se mitään. Kuka siis ei näyttele nopeat ja kuolleet Blu-ray-leffasta? No niin, 105 euroa oli sillä hintaa sitten. Ja onko se A. Gene Hackman, B. Russell Crowe, C. Keanu Reeves, D. Lance Henriksen? Freakazoid kelaa sitä sun striimiä eteenpäin, saat vähän jäljessä siinä sitten. Kuka ei näyttele tässä? A. Gene Hackman, B. Russell Crowe, C. Keanu Reeves, D. Lance Henriksen. Se tahtoo olla toi mun lagi on vieläkin vähän liikaa. Jos pitää 70 sekuntia pistää vastausaikaa. Väliaikaa ehkä vähän enemmän. Nyt se on 10 sekuntia. Ehkä mun pitää pistää väliaikaa niin kuin sanotaan 15 sekuntia. Joo. Oikea vastaus on tietysti C. Keanu Reeves. Ei Russell Crowe. Russell Crowe todellakin näyttelee tässä elokuvassa. 8 oikeita vastausta siinä sitten. Siellä varmaan jollain menee hermo taas. Että ei se tänään vittu sun peli, ei toi ihan paskapeli saata. Tuossa on liian vähän väliä tossa. Montako laserdiskiä myytiin tällä kaudella huutonetissä? A. Ei yhtään. B. 8. C. 14. D. 25. Montako meni nyt siis huutonetissä? Montako laserdiskiä myytiin nyt tässä huhti-toukokuussa? Paskapeli saatana. Joo, mä lisään pikkusen aikaa lisää ja sitten varsinkin taukoaikaa vähän lisää. Ja oikea vastaus oli siis A, ei yhtään, 16. Joo, 16 oikeaa vastausta. Joo, toi aika justiin, kun se näytetään se oikea vastaus, sitä pitää lisätä. Tää on ihan hyvä tää, 16 oikea vastausta, joo. Sitten seuraava kysymys, mikä oli tämän kauden kallein juliste huutonetissä? 271 euroa. A. Cobra. B. Conan Barbari. C. Väkivallan vihollinen 3. D. Anal Master 2000. Koska mä selvästi näen, että siellä tulevia vastauksia, ne
vuotaa niin kuin seuraavaan kysymykseen vielä, mutta mä oon sanonut, että pitää kelata se mahdollisimman eteen se, niin kuin se, että se ole lagia siinä, tai on lagia mahdollisimman vähän. Jep, mutta se ei ollut Laserdisk-osastolla Jyri Kilpeläinen. Mä en tiennyt kun mä tein näitä kysymyksiä. Joo. Se oli vaan kaukosäätimen kuva. Mutta 271 €, mikä oli Kalleen juliste sitten tällä kerralla sitten. Eli B. Conan Barbari 15 vastasi oikein ja siellä oli Anal Masteriakin oli vastattu kyllä. Atte B, Robert Einer, Tutipuntti, Tane, Antti Korhonen, kaikkea, Jyri Kilpeläinen. Siellä on monta oikeita vastasta. Ja sitten hei, mikä oli Bye Bye Jupiter VHS Fix Supervideo-release 84 vuoden, mikä hinta sillä oli? A. 302, B. 229, C. 110, D. 200. Huom, 15 markkaa on E, F, 1 €. Mä en edes muista itse, mitä se oli. Bye Bye Jupiter VHS. Kukaan ei tiedä. Ekstra vaikea. Ja oikea vastaus on D, 200 €. Ja siellä oli 16 väärin sitten meni ja sitten 15 markkaakin joku on. Ainoastaan 4 oikeita vastasi. Leijera, Antti Korhonen, Näke Pilsner ja Esko Asko. Oliko tämä nyt viimeinen kysymys sitten? Slaughter teurastaja VHS myytiin 150 € hintaan. Millä toisella nimellä se on julkaistu Suomessa? A. Väkivallan mies. B. Bronxin teurastaja. C. Teurastajan paluu. D. Ahtisaari ja pyssy. E. Väkivallan liekit. F. Hervannan teurastaja. 6 vaihtoehtoa vastata kyllä sitten. Kukaan ei sanonut, että peli on helppo tai oikeudenmukainen. Joo, tarvii lisätä vähän lisää ilmaanoittavaa. Tämä on säkelin vaikea, kun sä teet sitä testiä tuossa, niin ei se välity se. Kaikki ajat tuntuu tosi pitkältä tuossa. Slaughter teurastaja, oliko se väkivallan mies, Bronxin teurastajan paluu, Ahtisaari ja pyssy. Oikea vastaus on A, väkivallan mies, VTCltä kyllä ja Bronxin teurastaja, ei huono vastaus kyllä. No niin, 2 oikeata vastausta, Sankari ja Tutipuntti. Ja nyt sitten katsotaan montako peliä, kenellä oli eniten oikeita vastauksia. Voiko se olla näin? Kilpailun voittaja Tutipuntti. Se on, Tutipuntti on 7 oikein. 7/8 erää oikein. Tutipuntti on voittaja. Okei. Onneksi olkoon Tutipuntti. Joo. Mä koko ajan twiikkaan tätä peliä. Mun täytyy vähän lisätä vastausaikaa. Vähän pidentää näitä väliaikoja siinä, koska mä huomasin, että siellä vuotaa nämä vastaukset niin kuin edellisestä kysymyksestä saattaa vuotaa seuraavaan. Eli siis toisin sanoen jollain on lägiä sen verran, että se menee seuraavan kysymykseen se edellisen kysymyksen vastaus kyllä. Ei paljon, mutta jonkun verran kyllä. Tutipuntti, onneksi olkoon, Tutipuntti, onneksi olkoon. Tutipuntti on superchatannut ja Tutipuntti on supersäkki jäsen, joten Tutipuntille lähtee todella mahtava palkinto sitten. Elikkä oliko Tutipuntilla vielä oliko Tutipuntilla vielä Videocop Blu-rayta? No, kuitenkin Tutipuntti on tuttu sälli, joten kirjataan Tutipuntti tänne sitten Ja sitten vielä toinen arvonta
Eli leffaralli, ja nyt se on pelkkiä tervehdyksiä vaan. Tässä ei ole oikeaa eikä väärää vastausta, eli don't worry guys. Ja tämän tarjoaa siis Supersäkki-jäsenet, kanavan Supersäkki-jäsenet, joita on, tässä käydään läpi ne. No niin, onko paikalla? Onko paikalla seuraavia Supersäkki-jäseniä? Okei, mun mielestä Mätsi on postittanut ne jo, taisi viimeiset postittaa tuossa keskiviikkona, mutta nythän se torstaille pyhä. Pystyykö se ohjelma kirjoittamaan chatin? Silloin se voisi laittaa kysymyksen tähän ja se. Kyllä se pystyy. Hei, toi on muuten ihan loistava idea. Toi on muuten todella hyvä idea. Silloin periaatteessa sen chattikysymyksen näkisi heti sinne chattiin. Joo. Täytyy miettiä Mulla ei ole semmoista toimintoa siinä, mutta niin kun, kyllä se on mahdollista tuohon apiin pistää kyllä. Ja voihan siellä varmaan, eikö se pysty tuollain siis jos se loisi tonne niin ton Gu et A, lue kysely. Montakos vastausta siellä sai olla Mielestäni se on niin 4 vaihtoehtoa kyllä. Hei, täytyy ihan, en ole miettinyt mutta ihan mielenkiintoinen idea kyllä. Ihan vilpittömästi kyllä. Alright. Noniin. Nyt sitten, hei, mennääs katsotaan kanavan Supersäkki-jäsenet, onko paikalla? Haluan kiittää Hermanon Analmasta. Ja muistakaa jäsenvideot sitten, siellä on koko ajan ollut toi Minds, mä en erikseen muistanut sanoa sitä, että tosiaan. Niin. Joo, siellä on kanavan Supersäkki-jäseniä sitten, joita on sieltä sitten kyseisiä sällejä. Esimerkiksi Rgman, Elisabeth Ron ja J.P. Jalonen ja P. Jalonen ja Juhanimäki Ainali. Ja California Jani, Niko Räsänen, Ossi Los Angeles, Harri Jokinen, Sammontre, Janne S, CB Fin, Niko 75, Zamde, Zamde, Korodei, Mies Velatasta, Te Sampola, Markus Känsä-Kangas, Dream Evil, Mikko Heinonen, Koneero, Jakke Rautio, Savikko 24, Nikoko. Mä taisin muuten viime lähetyksessä unohtaa sanoa nämä kokonaan. Pyydän sitä anteeksi. Juuso Paakko, Te Kaippaaja, Kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketunleipä, Henkmeister, Baritonisti, Kökkö, Freakazoid 85, Danket, Yläpelti, Nappi Ojola, Epis 33 ja Oisku. Kanavan Supersäkki-jäsenet. Seuraava peli on teidän tarjoama teille omistettu niin sanotusti, eli tämähän on sitten Raatteen tie. Eli nyt sitten heitä sinne terkkuja ihan mitä vaan, eli sieltä se lähtee. Oho, tässä lukee Videocop vielä, mä unohdin vaihtaa, mutta ei se mitään. Pistä Videocop terkkuja. Elikkä leffaralli, heitä sieltä vaan kommentteja sinne tulemaan chattiin, ihan mitä vaan, se voi olla vaikka moi. Niin olet mukana leffarallissa, jossa voi voittaa vilmejä. Himmel sukeltakaa, joo!
Lifelong hangover. Fuck you asshole. Sieltä tulee hyviä terkkuja kyllä. Tässäkin voi aikaa olla vähän enemmän lisää kyllä. Pistetään vähän lisääviä aikaa siihen. Tää onnistuu näköjään näin. Vai onnistuu? Kyllä se pitäisi onnistua. Hyvä. Siellä tulee vielä lisää. Siellä tulee se käy. Ai se ei muuten näyttä. Joo, okei. Nyt mä täysin. Sehän ei näy teille, mutta se kuuntelee kyllä viestiä. Se ei näy toi komento sinne teille. Joo. Mä täytyy lisätä vaan sitä aikaa tuohon. No niin, nyt ei enää kuuntele vastauksia. Ja katsotaan nyt sitten, että ketä siellä nyt oli. Miten me nyt saadaan toi näkyy? Perkele. Mennään tuosta tonne takaisin ja nyt sitten niin vittu. Menikö tää taas vituiksi? Ei kun se näyttää vaan noin. Okei, laskekin. No niin, täällä oli nytten mä oon itekin vähän testaan YKK. 17 osallistujaa nyt on tässä. No niin. En tiedä mikä on Nightbot. No niin, pelataan nyt se raatteen tie siitä sitten ja leffaralli alkaa nytten sieltä nytten viheltää ja sieltä äijää tipahtaa kevlarsuoja ja supersäkkien jäsenillä on kevlari, Tutipuntilla oli kevlari, Mikko Heinen, sieltä äijä tippuu, Tutipuntti kaatu, Robert De Niro kaatu, Juuso Pakko kaatu, Tane Norter kaatu, Einari Keskiaho kaatu, Jartse kevlarsuoja, Jaatesakari kaatu, Oisku kaatu, perkele, Friikasoid kevlarsuojas, Jartsa 82, mutta nyt Friikasoidikin kaatu, Juuso Pakko kaatu, Samantre kevlarsuojas, Esko Askos kaatui, ei vitsi, Samantrekin kaatui, perkele, Dream Evil Kevlar suojaa, perkele, ja siellä on Pieran ja Dream Evil on siellä, ja sieltä tippuu, se on, pam, se on Pieran, Pierasin on voittaja. Noniin, lähtöä kommentilla on Pierasin on voittaja sitten kyllä. Noniin. Onneksi olkoon Pierain, mä en tiedä, onko Pierain ikinä voittanut kyllä. Onneksi olkoon Pierain. 132. Hei tässä Pierain, sen ilmoittaudu sinne, että videospace.fi kautta osallistuin, niin sanotaan Pierain on se nimi ja tällainen, niin otan yhteyttä sitten. Mä en muista, oliko sä voittanut aikaisemmin. Okei, mä en nyt halua kellekään tuottaa pettymystä, niin otetaan tähän hetki nyt vielä sitten tätä vapaata selaamista sitten, mutta ei kauhean kauaa kyllä, mutta täytyy valitettavasti sanoa, että nyt on vähän on väsynyttä meininki. Hyvä Pierain, sieltä tuli Pierain ja video.fi.osallistu, niin sieltä vaan mukaan osallistumaan sitten. Kova kamppailu kyllä. Ja edelleen mun täytyy lisätä vaan noita, tiedätkö, melkein kaikkea aikaa voi vaan niin kuin pistää pidemmäksi. Joo. Sitä mä opin tässä nyt sitten näin niin kuin realistiaikaisessa
Ja toi on hyvä idea, että se kysymys näkyisi chatissa. Joo. Se on tosi hyvä idea. Mun täytyy tutkia sitäkin vaihtoehtoa. Silloin se näkisi heti siihen. Eikä siinä menisi aina sitä 20 sekuntia sitten siihen, niin kuin siihen delayhin kyllä. Sittenhän sitä aikaa ei välttämättä tarvitsisi olla niin paljon sitten. Joo, mutta hei, nyt sitten Tequila Slammer piristä. Epäilemättä. No doubt about that. Pitäisikö me vetää yhdet Tequila Slammerit ja sitten katsoa vielä vähän huutoneita? Mitä olette mieltä siitä? Tässä oli nämä Videospace fanituotteet, just Kuselle taas kyltti ja toi Videospace kynä ja sitten toi juoma-alunen sitten. Joo, pitäisi löytyä sitten. Hyvä, ei mitään. Nyt sitten vapaata selailua sitten ja ollaan nyt VHS:n ihmeellisessä. En mä pelaa nyt Uno. Ei, no. Mennään vähän VHS:n ihmeellisen maailmaan. Okei, 120, aika kova pyynti, mutta Kosta ja Final Mission on kova filmi. Tiesittekö siitä? Olen muuten nähnyt tämän tuolla elokuva-arkiston näytöksessä silloin. Ja oli ihan sika hyvä kyllä. Ei taida olla niin kuin edes DVDtä tosta Final Missionista. Ei taida olla. Pitäisikö mun katsoa seksio? Hei, kovat jätkät. Oi, no niin, Kovat jätkät 2. Sieltä löytyy Kovat jätkät 2. Ehdottomasti kovin toimintaelokuva, jota on kuuna päivänä koskaan kuvattu missä. Yläkulma siellä. SummerSlam 89. Pitäisikö se, onko tää joku niinku, tiedätkö, merkki siitä, että pitäisi ottaa slammeri. SummerSlam. Rosavas Here. Jättiläinen taivaalla. Eikö tää ole toi Airportin jatkoosa? Tässä on kyllä Kadonneen avaruuden vangit. Tää on hauska filmi kyllä. Okei, täytyy kyllä myöntää, että mä en ole ikinä nähnyt tätä Kalsar-videon julkaisua, mutta ei saakeli, on kyllä aika kova pyynti 200. Tämähän on tosi yleinen, yleinen, mutta sitten se Mistarin kasetti on kohtalaisen yleinen kuitenkin. Paljon siellä on vielä onko siellä vielä onko siellä enää ketään katsomassa? Lähtikö kaikki vetää? Oho, 144 on siellä vielä katsomassa kyllä. Kaikki on varmaan lähtenyt jo Eurovision osastolle sitten kyllä. Onko Burtin Malonen ihan hyvä elokuva? No ihan ok kyllä jo. Se on nyt toi, onko se 85 vai 86 se action-elokuva kyllä. Siinä oli ihan hyviä toimintakohtauksia, jopa vertakin lensi siinä sitten. Siege, se on kova kyllä. Joo, 12 €. Parempi kuin mitä mä muistin. Severiniltä tuli se Blu-ray, niin se oli parempi kuin mä muistin kyllä. Siinä on muuten Close Encounters of the Third Kind, Laserdisc, ei kun mitä, Super 8. Niin, siis Super 8, siis kaitafilmi. Ai että. Nämähän on sillä, että onko se jotain 20 minuutin versioita niin kuin Hollywood-elokuvista. Tämä oli siis, näitä tehtiin silloin aikaa ennen kuin oli niin kuin videonauhureita. Niin kotikäyttöön myyntiin semmoinen Super 8. Eli siis sä voit niin kuin, siis, niin, siinä on pari 10 minuutin kelaa, mikä niin kuin yhdistää niin kuin parhaat palat siitä elokuvasta sitten. Ja oliko siinä sillä, että monessa ei olisi ääntä mukana, niin. Tai no niissä hifi-versioissa oli sitten äänet, mutta
Aika jännä. Siinä olisikin uusi keräilyvillitys, kun alkaisi keräilemään noita, tiedätkö, näitä Super 8-versioita leffoista. Toihan on sininen yleensä. Ai mikä toi on sininen yleensä? Jaha, Masters of the Universe. Ketkä siellä muuten odottelee Masters of the Universe-elokuvaa innolla sitten, kun tulee tämä uusi elokuva? En välttämättä voi sanoa, että olisin yksi heistä kyllä. Tarvisi joskus nähdä tää Entäs Bob? Tää on kuulemma hauska filmi kyllä, mutta en muista, että mä olisin ikinä nähnyt kyllä. Onko siellä, varmasti siellä monikin, joka on nähnyt, mutta Bill Murray ja sitten Richard Dreyfuss. Ei mitään tämmöisiä, minä seksiosasta, ei mitään tämmöisiä VHS. Mennään nyt K18 oikeasti, ei jaksa. Välineet K18. Fucking ei. Natural Pictures. Oho, tämän voisi melkein katsoakin jo. Joo, siis miksi te ette näe siellä mitään, niin se johtuu juuri siitä. Olispa vaan koneen käyttänyt, niin olisi siisti juttu. Hei, vähän käytetty nukke. Bonnu ja Bunni seksilö. Vähän käytetty. Upea ja aidon tuntuinen. Paino joku 2 kiloa. Hinta lähemmäs 300. Okei, no. En mä voi ei tässä ole hauskaa. En mä halua näyttää teidän näitä, kun se on heti saakeli lähetys menee niin taas tulee joku häläri siitä. Ehkä sit joskus myöhemmin, jos vähän vois katsoa etukäteen jotain hauskaa, mitä voi nähdä. No. Osta. Joo, osta. Mä menin jo pois sieltä, ette päässyt naureskeleen siitä sitten. Ai että Mortal Kombat Annihilation, varaudu uuteen taisteluun. Siinä on seksilelua kerraksi. Joo, se oli vähän käytetty. Joo. Okei, hei. Yksi sivu vielä. Sitten mä oikeasti lopetan. Siis ihan oikeasti. Minä olen väsynyt nyt. Olen nyt todella väsynyt ja joo, en mahda sitä valitettavasti yhtään mitään. Ja mä tiedän, että siellä varmasti on ihmisiä, jotka haluaa mennä katselemaan jotain muutakin ohjelmaa sitten kyllä. Että mutta ei se en mä aina ole väsynyt. Tää nyt on poikkeustapaus kyllä sitten, että kun huonosti on nukkunut viime yön, en ollut ryyppäämässä, en todellakaan ollut. Mutta näin sitten välillä käy, että välillä tulee huonosti nukuttua. Toivon todellakin, että olette nauttineet kuitenkin tästä ohjelmasta. Onhan tämä nyt kuitenkin 4,5 tuntia kohta menty, kynnetty taas näitä, 4,5 tuntia. Oh sweet baby Jesus, kyllä. No niin, joko mummu meni nukkumaan, että pääsit tuleen takaisin sitten katsomaan videopörssiä ja joko Suomen veto meni tuolla Euroviisuissa ohi sitten ja taas tuli 0 pistettä varmasti Suomelle kyllä. Aina se on aina hirveä hypetys, tiedätkö, tulee Euroviisut, niin nyt on Suomella on taas helvetin kova tiimi siinä ja sitten Euroviisut tulee, niin taas tulee just toiseksi viimeisenä tai 0 pistettä kyllä. Joo. Hei, ensi viikolla sitten puhutaan 86 vuoden elokuvista samaan aikaan, samaan kellotaajuudella. Eli tuu silloin katsomaan, niin puhutaan sitten Cobrasta ja Top Gunista ja mitä kaikkea siinä nyt onkaan, mutta paljon on taas puhuttavaa kyllä ja näin poispäin. Niin. Suomen veto ei ole vielä mennyt hyvä. En nyt aio sitä katsella, mutta ehkä sinä katsot sen sitten jo.
Nyt mä lopettelen tältä illalta ja kiitän todellakin paljon seurasta kaikkia katsojia ja tukijäseniä ja supersäkkijäseniä ja uijujäseniä ja superchattajia. Vaikka nyt väsyttää, niin on se aina, kyllä se aina on kiva teille esiintyä ja kertoa teille hyvistä elokuvista ja näin. Mutta huomenna videotalkkia ja huomenna myös jäsenille sitten tulee toi Fight Club 4K-arvostelu sitten. Joo. Hyvää yötä, hyvää Eurovisioa myötä, onni myötä Suomelle, kaikki kunnia kotimaalle ja palataan sitten taas lauteille. Se on moro.